No oikein hyvää uutta vuotta ja hyvää uuden vuoden päivää. Tervetuloa tähän koostevideoon. Eli tässä videolla on kaikki Videospace-kanavan 2025 vuoden uutuuselokuvien, nämä elokuvateatterissa käyntivideot ja arvostelut näistä leffoista. Eli pois lukien nämä kaikki tämmöiset festarihommat ja siis toi arkistohommat tämmöiset. Ei niitä varmaan kauhean monta edes ollutkaan. Ja nämä kaikki videot on ollut siis mitä on julkaistu, eli ei mitään jäsenvideoita eikä mitään semmosia. Tässä ne on vaan sellainen kätevästi yhdessä pötkössä. Ja ehkä kannattaa katsoa, jos on sattunut joku jäämään välistä sitten, että ei ole aikaisemmin nähnyt. Mutta helvetin pitkä video tää on. Tässä on sen takia chapterit, että pääset hyppäämään leffasta toiseen, eli chapterit on siis tässä kuvaustekstissä, jos pistät sen näkyviin. Sieltä sä voit klikata, että pääsee hyppäämään toiseen kohtaan tässä videolla. Nää aika usein käytän tämmöisiä chaptereita näissä Videospacein videoissa kyllä. Ja se piti vielä sanoa, että tämä järjestys on sillä lailla, että paskimmasta parhaimpaan sitten, että mä en nyt tiedä, olisiko tämä ihan näin jämpti tämä järjestys, mitä se nyt tässä on, mutta mä oon mennyt sillä perusteella, että mitä mä tässä videolla sanon ja järjestänyt sitä mukaan. Saattaa olla näiden joidenkin filmien arvosana ehkä voisi nyt muuttua, jos uudestaan ne katsoin, mutta kyllä te tiedätte, että tällainen kun tulee elokuvateatterista, niin se fiilis on ihan erilainen kyllä, että tässä on sitten vähän maskua. Joo, enjoy! Me kävimme katsomassa elokuvissa tämän uutuus Karate Kid-elokuvan, eli Karate Kid Legends. Ja ohjaajana toimii semmonen mies kuin Jonathan Entwistle. Hyvä, saatiin sanottua tää pois alta. Meistä ei kumpikaan olisi muistanut kyseistä nimeä vielä varmaan minuutin kuluttua. Ei vitussakaan kyllä, joo. Mies on siis End of the Fucking World TV-sarjan takana ja se oli itse asiassa ihan hyvä. Ei sano mulle kyllä yhtään mitään. Netflix-sarja on kyseessä. Joo, tätä mä en tiedä kyllä ollenkaan. Ja en mä kyllä oikeastaan ihmettele, että tää on joku tämmönen TV-mies. Nimittäin tää elokuvakin kyllä hyvin vahvasti maistuu ja tuntuu ja look and feel oli kyllä niin kuin TV-tuotantoa lähempänä kuin tämmöistä niin kuin teatterielokuvaa, joo. Kyllä vaan. Ja no mitä tästä nyt voi sanoa, että kisassa, mä näen tän ihan puhtaasti vaan niinku Karate Kidin niinku reboottaukselta. Joo, mihin on saatu jo 2 vanhaa legendanäyttelijää mukaan. No Juani meneekin ainakin tuttuja uria, eli se on sellainen kiinalainen jäbä nimeltä Lee on sitten ja äitinsä kanssa he muuttaa sitten Pekingistä tuonne New Yorkiin. Ja kuinka ollakaan siellä sitten Lee joutuu sitten niin kuin tukkanuottaiselle tämmöisen jengiäijän kanssa sitten, tai tämmönen paikallinen karate-ekspertti. Ja samalla se sitten ihastuu vähän sitten tämmöiseen niin kuin paikallisen pizzerian tämmöiseen pizzerian pitäjän tyttäreen tai joku tämmönen, joku italialainen pizza. Niin. Joo, ja sitten tää tytär olemaan myös sitten tämän kovisjengin johtajan ja karate-ekspertin sitten niin kuin joku entinen heila. Niin kuin kuinka vitun pieni New York voi ollakaan, niin kaikki tuntee kaikkeensa siellä. Joo, sit. Ja siis vittu, niin. No se joutuu sen porukan kanssa tukkanuottaselle ja 1-2 sitten hän lakkaa vastaamasta tälle hänen silloiselle kung fu valmentajalle ja oliko se Master Han? Herra Han. Niin, ja jota sitten esittää Jackie Chan. Joo. Ja Jackie Chanille ja hän ei enää vastaa hänen puheluihin ja seuraavaksi hän ilmestyy sitten New Yorkiin. Joo, eli Jackie Chan vanha tää Sifu täältä tulee, joka on opettanut kung fuuta hänelle, niin tulee sitten New Yorkiin. Tällainen 1-2 vaan. Joo. Ja tää oli itse asiassa mun mielestä elokuvan hauskin kohtaus. Se oli se rakennettiin sillä lailla se kohtaus, että Liin himaan oli niinku murtauduttu. Joo. Sitten sellainen naamioitunut äijä hyppää kaapista ja alkaa hakkaa sitä. Joo, se hakkaa kattilalla. Kattilalla päähän. Ja sitten käykin ilmi, että se onkin Mr. Han ja sitten haha, gotcha. Niinku, mietin, jos mäkin tuun niinku yllättäen kylään jonkin tyyppiin ja mä tuun vaikka sun kaappiin piiloon ja lyön paistinpannulla päähän. Tähän, eikö se ole aika hyvä? Ja sitten erilaisten sattumien kautta tää pizzerian, tän tytön isä sitten joutuu kuseen rahojensa kanssa. Hän yrittää nyrkkeilyottelujen kautta ja saa sitten tosi pahasti turpaansa ja rahaa tarvitaan ja sitten tää Lee, tää nuori poika Lee osallistuu sitten tämmöiseen karate-turnaukseen ja tarvitaan karate-tyyli. Hän on helvetin taitava kung fukaa, mutta tarvitaan karate-tyyli ja kuka sen parhaiten osaakaan kuin Daniel San. Daniel San ja Miyagi-tyyli. Niin, ja Miyagi-tyyli ja sitten käydään. Sitten nämä kaksikko sitten Jackie Chan ja
Ralph Macchion esittämät valmentajat alkaa sitten valmentaa tätä Leetä sitä turnausta varten. Joo, ja siis niin tää pitää vielä mainita tää turnaus, se oli se joku 5 bounce. Joo. 5 bounce tai joku semmonen niinku, siis minkälainen, sähän näitä seuraat tämmösiä vapaa-otteluhommaa, niin onks tää tämmönen turnaus oikeesti olemassa? Mä vähän veikkaan, että kyllä se aika laittomuuksiin kyllä lähtee, jos lapset alkaa katutappelemaan ja siitä maksetaan vielä rahaa. Joo, siis niinku kummallinen turnaus, että se niinku pidetään niinku ensin jossain koriskentällä. Ja sitten seuraava matsi on sitten semmoisessa parkkitalossa. Kyllä. Ja sitten viimeinen loppumatsi on se onkin sitten pilvenpiirtäjän katolla. Joo, kyllä. Mitä vittua? Minkälainen ottelu tää on? Minkälainen turnaus. Siis minkälainen turnaus tää on? Ja siis niinku, huomasiks, tuntuuko susta miltään mikään näistä matsia? Ei. Tässä siis tää oli niin hengetön, vaikka siis koreografiat oli oikeasti kohdillaan. Nämä on tosi taitavasti tehtyjä ja nämä on tosi taitavia tyyppejä. Mutta ei sulla mitään, sulla ei ole sielua sen turnauksen ympärillä. Siinä ei ole rakennettu mitään jännitettä sen turnauksen ympärillä. Ja siis se on vaan joku semmoinen osa tätä elokuvaa, mikä pitää käydä läpi, koska se on ollut myöskin ykkösessä. Joo, ja siis niinku, siis tää kaikki oikein kiteytyy siihen kohtaukseen, siinä kun tää on totta kai, tässä ei ollut mitään niinku efforttia siihen, että tää Lee, se niinku pääsi ensinnäkin tämän turnaukseen, ja luonnollisesti se oli niinku about heti siellä niinku finaalissa. Kyllä. Näillä ei ole minkäännäköistä niinku tämmöinen vastakkainasettelua näillä, tässä ei ketään niinku pahista oikein. Se jätkä on vähän niin neutraali, vaan täysin semmonen niinku massaan uppova tyyppi, siis sen vastustaja. Et se on vaan kusipää. Mut se ei ole likimainkaan niin uhkaava, mitä oli Johnny Lawrence. Ei niin. Tai sitten se jopa siinä kakkosessa oleva kusipäääijä. Joo. Mutta tää oli vaan semmonen tyyppi, että se niinku... Se veti sitä kerran turpaa ja se oli siinä. Ei näillä oo niinku, kun ei näillä, katsoks se ongelma on siinä, näillä ei jaa mitään kohtauksia. Muuta kuin semmosia, tiiäksä, missä ne niinku, vähän niinku nahistelee. Niin. Mutta näillä ei oo mitään niinku keskinäistä dynamiikkaa niinku, eikä oikeastaan kellään hahmolla tässä. Okei, tässä on vielä se sivujuoni tässä se, että tää Lee kouluttaa tätä O'Shea, tätä pizzerian pitäjää niinku kamppailulajeissa. Sitten se häviää. Niin saiko sä tästä mistään, mitä tässä sivujuonessa tapahtui, mitään niinku kuvaa siitä? Taas jotenkin niinku, täällä olisi jotain merkitystä tällä millään. Ei, siis sehän oli ihan typerä sivujuoni kokonaisuutena. Ja kaikille lisäksi, jos sä nyrkkäilet, niin kung fu on vihoviimeinen laji, mihin sä tarvit siihen sivuun. Niinku, koska siis kung fu on ihan oikeesti, se on pilipalilaji, se on kiinalainen kansanlaji, missä ei kilpailla käytännössä ollenkaan muuta kuin näytöstyyliä. Ja sitten niinku, se on osoitettu miljoonaan kertaa, jos tulee ihan oikeasti vähänkin nyrkkeilyä tai painia osaava ihminen kung fuukaa vastaan, niin se kung fuukka ei yksinkertaisesti vaan vittu pärjää. Se vaan alkaa niitä helvetin hienoja liikkeitä tekemään, mutta kun niistä ei ole hyötyä, kun ne on vaan liikkeitä. Ja muutenkin siis se, niin kun, tää pätee niin kun siihen, tähän juttuun myös ja koko filmiinkin, siis että okei, se hävisi. Niin. Sitten se vaan vähän niinku no voi vitsi, no ei mitään, life goes on, eikä mitään. Siis sillä ei ollut mitään merkitystä ja siis sitä mä aikaisemmin olin sanomassa siinä, kun on se lopussa. Kun tää Lee ottaa niinku lukua siinä. Se on niinku, se on niinku tyypillinen kohtaus tän tyylistä elokuvasta. Eli kamppailuelokuvasta. Sut lyödään kanveesiin, sit siinä alkaa tuomari laskee vittu 10, 9, 8, näin laskee. Ja sitten niinku, siinä oli se Jackie Chan kannustaa ja sitten Ralph Macchio kannustaa. Niin no, hei nouse ylös. Nouse ylös, hei. Nouse ylös. Ja sit se tyttöystävä, nouse ylös. Ja sit se tyttöystävän isä, hei, get up. Niin, siis... Tää oli niinku, siis amatööriversio siis tämmöisestä kohtauksesta yleensäkin. Kyllä. Ja sitten tossa oli muutenkin siis niinku sen äidin juttua yritettiin sen Leen ja sen äidin niinku sellaista niinku kemiaa ja sitten niinku, että miten ne on niinku eri linjoilla omista ajatusmaailmasta, että se niinku ja sitten se äiti, kun se niinku ajattelee asioita niin, että väkivalta luo lisää väkivaltaa ja bla bla bla, niin että sitten yhtäkkiä se heitti aikamoisen perskeikan kuitenkin sen äiti. Se oli sitten tuli sinne turnaukseen ihan täpöllä kannustamaan. Mutta siis tää on ehkä just se mun pointti, mitä mä ehkä yritän tässä hakea. Siis tää elokuva on niinku pakkaa kaikki tämmöiset kamppailuelokuva, nuorisoelokuva, kliseet. Mutta kun se niinku käy niinku checkbox läpi, että okei, tää meillä on,
tää me suoritettiin, mutta kun nämä tekijät ei ymmärrä näitä asioita, ne ei ymmärrä, niillä ei ole niinku sielua kertoa tämmöisiä asioita. Että ne, siis kaikki tuntuu vaan ihan se pelkkää pintaa. No niinhän se on. Pelkkää pintaa. Mutta eihän siinä ole mitään muuta kuin pelkkää pintaa tässä leffassa. Tässä leffassa musta tää leffa vaikuttaa siltä, että ne on tehnyt elokuvan ja huomannut, että hei, tää näyttää vähän Karate Kidiltä, ja sitten ottanut mukaan ton Ralph Macchion ja Jackie Chanin ja sitten tehty niinku moderni Karate Kid, jotka on myyty sitten 2 legendalla. Joo, ja siis täytyy kyllä myöntää, että nämä ei kauhean paljon ollut nämä legendat tässä ruudussa. Ralph Macchio oli varmaan maks 10 minsaa. Niin. Ja siis se, että tässä oli tää treenikohtaus. Mennään tuolta alhaalta, niin sä saatat mut tohon Pikku Kakkosen leikkipuistoon. Treenikohtaus oli tässä. Se ei ollut mitään. Mä en saanut mitään feedia tai sellaista riidiä siitä, että tää on oikeesti rankkaa. Niin. Ja siis tiedätkö, kun siinä on Karate Kidissä, vaikka se on vähän lapsellinen, mutta siinä on semmoinen oivallus tästä wax on, wax offista, että se joutuu tekemään turhaan, mutta sitten olikin niin, että ai satana, tässä olikin joku idea. Niin. Tässä ei ole mitään semmoista. Tässä oli jacket on, jacket off. Joo, se on siinä siinä remakeissa, Jackie Chanin remakeissa. Niin siinä se opettaa sitten takkia päälle ja takkia pois. No, mä en muista. Mutta tässähän oli lähinnä se lohikäärmepotku, mitä ne treenaili, ja siihen lisäsi sen liuun. Edelleen. Ihan vitun niin, siis vittu kurkipotkulla on aivan käsittämätön kulttuurillinen merkitys tehty, niin siihen ei jatko-osat eikä Cobra Kai, ei ne keksinyt sitä uudestaan millään. Joo, ja puheen ollen Cobra Kaista, niin tässähän oli vähän linkitetty tää Cobra Kai sillä lailla, että toi Johnny. Joo, William Zabka. Zabka, se palaa ihan siis end creditsissa. Palaa sinne, tai se tulee näkyville sieltä, jaha, mitäs täällä on, hei nyt mä keksin hyvän idean, että perästetään Miyagi-pizza. Joo, pizzeria. Niin, siis tällä varsinkin henkilölle, kuten minä, joka ei ole kattonut Cobra Kaita. Niin se ei sano mitään. Niin, mä oon sanonut, että hei, what? Kuka tää miksi tää, mikä tässä tää juttu on? Mut se kyllähän tää nyt povaa sitä näin, että jos tää menestyy lippuluukuilla edes kohtalaisesti, niin kyllä sillä jatkoa tulee. Että, ja se William Zabkan mukaan tulo vielä siihen, niin kyllä mä oon ihan varma, että jos tää menestyy edes kohtalaisesti, niin nää William Zabka saadaan mukaan varmasti tähän Karate Kid. Mun on vitun vaikea nähdä, että tää menestyisi mitenkään. Ei tää menesty millään. Kelle tää on tosi vaikea nähdä. Mä en näe, kuka on kohdeyleisö tässä. No kun ei tää nuorisokaan, kun ne kattelee niitä erikoisefektielokuvia niin paljon, niin tässäkin niitä oli, mutta nekin oli niin tyhmällä tavalla. Mutta esimerkiksi Miyakin vittu piha oli tehty saatana erikoisefektillä. Mutta sanotaan näin, että jos sä oot killi, joka onkin kiinnostunut tämmöisestä elokuvista, niin mikä syy sun olisi mieluummin katsoa tää kuin se vanha Karatekin? En tiedä, ei mitään. Mä en keksi yhtä ainuttakaan syytä. Olihan meillä vähän kiusallinen tilanne, kun mentiin tonne leffaan, niin siellä oli kakaroita se. Ihan, siellä oli vitusti killejä. Killejä. Oi, Cobra Kai. Me oltiin vittu varmaan vanhimmat siellä leffateatterissa. Joo, no oli siellä muutama muukin vanha, mutta kyllä täytyy sanoa, että mun on vaikea nähdä, että tää on siis killien keskuudessa suosittu, edes killien keskuudessa suosittu. Ja no muutama positiivinen asia varmaan on ehkä hyvä mainita tässä, että oli kiva, tässä oli Kavinskia musiikkia. Joo, 3 eri biisiä jopa soi. Se oli jopa ehkä vähän yllättävääkin kyllä. Joo, ja ne sopi niihin kohtauksiin. Toi heti niinku rytmiä siihen ja heti semmonen, että jes, nyt on hyvä musiikki. Nyt tätä kohtausta katteleekin mieluiten. Että niin paljon vaikuttaa musiikit tohon. Kyllä. Että huomaa, että niin se on kyllä. Ja siis näitä olisi ehdottomasti kaivattu lisää kyllä tässä. Ja sitten mun mielestä positiivista oli myöskin se, että tässä oli oikeasti noihin tappelukohtauksiin panostettu. Se on taitavasti tehtyjä kohtauksia. Mutta kuten sanottu, että kun sä välität noista hahmoista mitään, niin millä helvetillä sä sitten jännität niitä tappelukohtauksiakaan. Koska sä et välitä niistä hahmoista. Niin. Ja kun ei ole onnistuttu rakentaa mitään jännitettä mihinkään kohtaan. Ja se toinen asia, mikä piti mainita tossa, että tää oli ihan hyvin siis oli ihan kivasti New Yorkia kuvattu tässä. Joo, Nykki oli kyllä yksi pääosan esittäjistä tästä kyllä kanssa. Että paitsi tietysti lopputaistelu, mikä oli ihan selvästi siellä kun se oli pilvenpiirtäjän katolla, niin se oli ihan selvästi studiossa. Studiossa oli selvästi. Samoin oli se Daniel
tai siis se Mr. Miyagin piha hän oli ihan selvästi. Että, Ja mua nauratti siinä, kun ollaan pilvenpiirtäjässä, niin kummasti siellä on paljon ihmisiä katsomossa ja ne tappelee siinä, niin siellä ei ilmeisesti tuule edes ollenkaan siellä. Joo, se oli kyllä hämmentävä kans. Siitä olin ihan hämillään. Mutta kolmas positiivinen asia, että oli mukavan lyhyt. No niin, tää ei, siis herra jumala, mieti jos tää olisi ollut niin, että se 2 tuntinen. 2 tuntia 15 minuuttia. Jumalauta. Siinä olisi niinku pitänyt pistää kiväärin piippuja suuhun. Joo, kyllä. Lopettaa kaikki. Mutta kyllä oltiin niin väärä kohdeyleisö, tää ei ole meille millään tavalla, että kyllä tää nyt valitettavasti menee niin, että jos sä Karate Kid franchisesta jotain haluat irti saada, se on se 1 ja Cobra Kai. Eli mitään muuta mä en pysty teille niinku suosittelemaan tästä näin, että tää on niinku ollut nää kaikki 2, 3, 4 ja tää Legends. Niin, ja sitten tää remake. Niin ne on kaikki vitumoisia turhakkeita, siis semmosia niinku, että ihan ääliöelokuvia siis. Ja tämäkin oli aika ääliöelokuva. Siis mä yritin oikeesti tota elokuvaa katsellessa, kun mä huomasin, että okei, tää ei ole kauhean hyvä. Mä yritin niinku sillain psyykata itse, että okei, mä oon nyt killi, mä en oo ikinä nähnyt elokuvaa, tiiäks? Innostunko mä? En mä onnistunut tässä selvästikään. Joo, sulta tuli parinkin kertaa, vittu tää on paska. Ja ihan oikeesti ilman teitä YouTube-katselijoita, mä olisin varmaan lähtenyt vittuun kesken. Joo, mutta no tulipahan nyt nähtyä kuitenkin. Nähtyä kyllä. Ja nyt on tää niinku saanut eräänlaisen pisteen ja toivotan, että se nyt pysyy siinä. Että mä vaan pahoin pelkään, että joko ne tätä jatkaa TV-sarjan muodossa tai sitten tulee vielä 1 jatko-osa. No sanotaan näin, että jos nyt tulee Karate Kid Legends 2, niin mä voin vannoa, että mä en tuu kattoo sitä. Niin. Mä en tuu kattoo sitä. Niinku. Niin. Ja sit tästä leikataan 2 vuotta myöhemmin. Ja sitten Karate Kid Legends 2. Joo. Arvosana. Mulle heikko 2 tähteä. Tää menee sen 2 kanssa käsi kädessä, että ne heikoimmat osat löytyy siitä. Joo. Ei siis mä en voi mitään tällainen, kun siellä oli muutama hyvä tappelukohtaus, hyvä Kavinskin musiikki ja New Yorkia hauskasti kuvattu, hyvin kuvattu. Mutta mä en voi mitään, siis mä oon 1 tähti, 1 vitun tähti, ei voi antaa enempää siis tää on niin hengetön paska ja siis semmonen mitään sanomaton paska. Tämmösiä nykyelokuvat tuntuu aina olevan okei, Tom Cruise Mission Impossible tää uusin, se on ihan vitusti parempi, siis se oli paskaa, mutta se oli sentään se oli jotenkin sentään semmoista paskaa, mikä viihdytti. Niin. Mutta tää oli semmonen, että tää vaan oli että vittu tää on tylsää. Eilisilta elokuva vuodelta 2025 Predator Badlands on semmoisen äijän ohjaama kuin Dan Trachtenberg, joka sitten on mulla ihan tuntematon ohjaaja, mutta se on ohjannut sitten Disney Plus-kanavalle tää Predator Killer of Killers, jonkun sortin. Onko se, tietääkseni se on piirretty elokuva? Ja sitten myös tämän Prey-elokuva, joka on se toinen Predator-elokuva sitten tässä Disney-sarja. Ja ymmärtääkseni useat ihmiset on sanonut, että se on ihan ok tämä Prey sitten näin. Eli tässä tavallaan oli mahdollisuus, että tämä voisi olla vähän, vähän saman tyylistä sitten, että ihan vilpittömästi voisin sanoa, että siis, kun mä kuulin, että okei, nämä on tulossa, ja se on tullut se elokuvia, ajattelin, että okei, ehkä vähän toivoa on, mutta sitten kun näin trailerin, tai oikeastaan vaan osan sitä, niin ajattelin, että selvä pyy, tää on just tätä, tää on just sitä, joten ei mitään odotuksia ollut, kun menin elokuvateattereihin, mutta sain kyllä hieman vähän vähemmänkin. Tässä elokuvassa sitten seurataan Dek-nimestä Predatoria. Eli siis tosiaan tää on ensimmäinen elokuva mun tietääkseni, mä en tiedä näistä Disney-jutuista, mutta semmonen, mikä seuraa predatoreitten elämään. Ja tää Dek on sitten semmonen vähän pienikokoinen predatori, jota kaikki kiusaa sitten. Siitä ei klaani tykkää tällä, ja sen veli, jonka nimeä nyt en muista, niin se sitten treenaa sitä siellä tässä luolassa. Heti tässä kohtauksessa oli sellainen, että tämä oli ensimmäinen kohtaus. Ne ihan selvästi oli tehty CGI-nä nämä Predator-ukkelit, kun ne hyppii tällä. Ja okei, vittu, tää on just tätä tämmöistä Marvel-vitun Disney Star Wars-sarjaa, että hirveä hyppy, kaikki menee näin 1000 ja 100 tällä. Ja sitten sekin vielä, että mistä lähtien Predatorilla on ollut valomiekka, tai tämmöiset myös sen lisäksi semmoisia jotain laser tämmöisiä jotain köysiä tällainen. Okei, joo.
mitä vika oli Predatorin siinä se pitenevä seiväs, mikä esimerkiksi Predator 2 on tässä, niin mikä vika siinä on, mutta nyt tarvii olla lasermiekka. Tämä ilmeisesti kuuluu sitten niinku tuohon sakelin Star Wars-universumiin. Tämmöisen käsityksen mä sain. No, mutta sitten Isukki saapuu paikalle. Predator Isukki. Se alkaa selittää, että joo, vittu tää poika on paska. Se sanoo sille veljelle, että tapa Dick veljesi. Ja sitten veli on sille, pysy vahvana tällä. Ja sitten yhtäkkiä hyökkääkin sen isän päällä. Tässä oli katsotaan treenissä oli tarkoitus se, että niinku sen voittaja ansaitsee itselleen tämmöisen näkymättömyysviitan, joka olemme nähneet monta kertaa sitten näissä Predator muissa elokuvissa sitten kyllä. No, se veli kuitenkin suojelee sitä, mutta kuolee itse siinä ja sitten Dek lentää sinne alukseen sillä valoköydellä ja sitten jostain syystä se alus käynnistyy ja se heittää, se niin kuin vie sen maanpakoon sitten se alus automaattisesti tämmöiselle Genna-nimiselle planeetalle. Siellä on semmoinen huippusaalis nimeltä Kalisk, semmoinen jättiläismonsteri sitten ja sillä on sellainen kummallinen taito, että sen jäsenet kasvaa heti uudestaan, jos vaikka pää lyö irti, niin se pää niin kuin lentää takaisin siihen, menee, se kokoontuu itsestään kasaan, vähän niin kuin T-1000 sitten, että se on niin kuin semmoinen predatoreiden niin kuin kraalin malja, tiedätkö, että se on saalis, jos sä sen nappaat, niin sä oot varmasti kovin predator koskaan. Ja hän haluaa nyt todistaa sitten omalle isälleensä ja koko klaanille, että satana, mä oon niin kuin Apex Predator ja mä aion napata tämän Kaliskin sitten. No, sitten siellä on sitten myös semmonen tämmönen synteetti-ihminen, robotti, Weyland Yutani. Ei tätäkään voi, tämä pitää aina olla sekoitettu näihin alien-maailman juttuihin, niin ne on semmoisia synteettisiä ihmisiä, jotka on tullut sitten sille planeetalle myöskin sitten vangitsemaan tämän Kalisk-hirviön, koska kuvittele mitä se voi antaa asetekniikalle ja lääketeollisuudelle se, että ne pääsee tutkimaan, että miten se kokoontuu kasaan sitten näin. Joo, ja sitten se törmää tähän Tia-nimiseen semmoiseen vaurioituneeseen synteettiseen ihmiseen tämä Dekki sitten, ja se ottaa sen reppuselkään ja yhdessä ne sitten on päättänyt lähteä etsimään tätä Kaliskia sieltä, koska niin kun se sattuu tietämään tämä Tia sitten, että missä se sijaitsee tai miten se voi napata tällä jo. Siis, okei, miksi kaikki pitää puhua niin vitusti? Siinä alussa heti hämäsi, että minä olen veljesi, sinun pitää kuunnella mitä minä sanon tällä. Ei, minä teen niin kuin minä haluan, jotain tämmöinen koko ajan hypyttää tällä. Mun ymmärtääkseni Predatorit ei ole niin kuin kauhean niin kuin tällainen niin kuin verbaalisesti kauhean lahjakkaita. Näissä elokuvissa niin yleensä kuuluu vaan tämmöistä ääntä. Niillä on kyllä tekstiä selvästi niin kuin semmoinen sivistynyt, mutta siis semmoinen tieteellisesti edistynyt kulttuuri. Mitä sillä on niin kuin kehitetty semmoinen oma kieli sitten, ja tämä Tia osaa puhua sitten sitä kieltä, ja se aina vähän niin kuin tulkkaa sen, niin kuin se, mitä ne puhuu siinä sitten, se on universal translator siinä, ja näin. Ja siis vittu tää pitää koko ajan höpöttää, varsinkin tää Tia, että no niin, olemme kaksi seikkailijaa, Dek ja Tia, urhoolliset seikkailijat vieraalla planeetalla tällä. Niinku, tää on niinku selvästi tämmöinen koominen sidekick. Niin, siis tää on niinku heti, niinku tulee semmoinen mieleen, että okei, tää on heti aivan niinku eri puusta veistetty siellä. Tämä on lasten elokuva, vittu. Tämä on lasten seikkailuelokuva. Ja siis se tavallaan niin kuin tietyllä erilaisella käsittelytavalla tämä voisi olla jopa mielenkiintoinen teko. Jos Predator ei vaikka puhuisi mitään, pitäisi vaan näitä ääniä. Ja miksi me voida seurata vaikka niin kuin puoli tuntia ilman mitään dialogia? Se on vieraalla planeetalla. Siellä on kaikkea ihan mielenkiintoisia semmoisia vaaroja. On semmoisia niin kuin partateräpelto ja mitä semmoinen räjähtävä, jotain ihme räjähtäviä matoja ja sitten jotain semmoisia lentävä lohikäärmekin oli ja sitten jotain semmoisia kasveja, mikä ampuu semmoisia tainnutusnuolia sitten tällä. Niin kuin tulee mieleen esimerkiksi Riddickin aikakirjat. Ei ole mikään erikoinen filmi, mutta mun mielestä se on hyvin tehty se alku. Se on se tunnelmaikas alku, missä Riddick on vaarallisella planeetalla ja yrittää niin kuin järkeillä, miten siellä niin kuin kannattaa operoida tällä. Ja myöskin niin kuin siis se vaara vieralta, siis mikä se on se Enemy Mine, toi 80, oliko se 86 vuoden elokuva, vai 85 vuoden elokuva siis se, missä on Dennis Quaid ja näin, kun ne on siellä niin kuin tuntemattomalla planeetalla sitten, niin
jotain sen tyylistä vähän niin kuin survival-meininkiä. Ja sit ne vois niinku sekin voisi olla vielä se Tia siinä, mutta niillä ei ole tapaa kommunikoida. Siinä voisi olla mielenkiintoista sellainen, vähän niin kuin tässä Enemy Mineissa, ne niin kuin pikkuhiljaa oppis toisia ja oppis kommunikoimaan jotenkin muuten kuin sillä, että okei, mulla on Universal Translator tässä. Niin kuin. Mutta kun ei ole aikaa tehdä mitään semmoista, tää on pakko olla täynnä niin kuin hirveä määrä niin kuin CGI-mättöä. Niin kuin. Joo vittu, se ottaa sen Tian selkäänsä tällä, hakkaa sen puun sillä että se on niin kuin just kaatumassa, se hyppää siihen puun kyytiin ja se puu kaatuu ja sitten se hyppää sen yhden niistä jotain ihme mammuttiolioita, se hyppää sen päälle ja sitten se oli, niin tässä oli monta kertaa semmoinen niinku cool Matrix-hidastus, niinku, tiedätkö, että se hyppää jonkun voltin. Sitten tossakin se pisti miakaan, se mammutti tulee, se oli sellainen miakka tällä, se valomiakka. Se monsteri niinku meni halki siitä sellainen coolista siinä niinku, sen hidastuksen aikana. Niin, oi vittu. Mutta ei tässä vielä mitään. Niin on, siis ihan kamalaa paskaa, saatana. Niiden seuraan liittyy vielä kolmaskin seikkailija. Semmoinen isosilmäinen apinamainen olio, jota sanotaan Buddyksi sitten. Niin. Se on just semmoinen niin suoraan Star Wars, semmoinen aika söpön näköinen tämmöinen. Ja no okei, täytyy ihan suoraan sanoa, yksi kohtaus vähän niin kuin nauratti mua. Se on missä se apina sylkäisee Predatoria ja hän mirkkaa omansa. Ja totta kai tää on istutus sitten myöhempään varten sitten, joo. Totta kai. Siitä se seikkailu urkenee, ja sitten siinä oli vielä se Tian niin semmoinen kaksoissisko, semmoinen toinen synteettinen, joka ei ole läheskään näin mukava. Se on semmoinen kylmä bitch sitten se Tia, ja se johtaa näitä synteettisten äijien armeijaa, jotka niin sitten pyrkii ensinnäkin kaappaamaan tämän mukaan tämän Kaliskiin ja sitten myös tämän Predatorin, että Bioase Division sai jotain tutkittavaa sitten siellä Weyland Yutanilla tällä, ja tämä on niin turvallisesti tehty elokuva. Kyllä tässä pari Predatorin päätä lensi irti ja sitten yksi käsi lensi irti kyllä, mutta tässä ei ole niin ihmisiä ollenkaan. Tämä on kaikki on niitä synteettisiä robotteja. Ne on robotteja, mitä voi vapaasti sitten hävittää ja pistää halkipoikki pinoon tällä. Ja ne on vielä sekin semmoinen yksi kohtaus, kun se on siellä jossain huoneessa tällä ja sitten se, oliko se Tia, joka käyttää sitten jotain juttua siinä, niin sitten näkyy, että ilmeisesti sen pää räjähti, mutta ei saanut edes synteettisen ihmisen pääräjäytystä nähdä. Tämä on niin vittu mamu-elokuva, tämä on niin mammanpoika-filmi, tässä ei ole absoluuttisesti mitään. Ja millään ei ole mitään painoarvoa, tämä on aina se, mitä mä valitan. On CG-nä isoja kohtauksia, hirveä ryminä tällä, hirveätä jyrinää ja örinää tällä, mutta kun se, okei. Millään ei ole mitään siinä on painoa eikä painoarvoa. Esimerkiksi siinä on yksi kohtaus, missä tämä Kalisk paiskoo tätä Predatoria sillä ympäri seiniä tällä, mutta en mä tiedä, ei näillä ole mitään, näillä järjettömän näköisillä ilmalennoilla, ei näillä ole mitään vaikutusta. En mä näe, että missään kohtaa se olisi jotenkin vaurioitunut tai mitä, että missään kohtaa mulle ei tule fiilis siitä, että okei, hei, nyt nämä on oikeasti vaarallisessa tilanteessa. Ei, siis tää on niin vitun Marvel-tyylinen seikkailu sitten, vaikka nyt en ole juuri mitään Marvelita nähnyt, paitsi saatana hevon paska Marvels-elokuva, vittu se oli paska. Vähän sen tyylistä. Tää on vain vähän sitä parempi. Ihan oikeasti vain vähän sitä parempi. Jos nyt täytyy jotain positiivista sanoa, niin kyllä mä sanon, että tää on kuitenkin ihan hyvin tehty elokuva. Nämä maisemat on ihan hienoja tässä ja myöskin vaikka Mats haukkuisi alimpaa helvettiin sen Predatorin maskeerauksen, mitä on selvästi CGI-enhance, niin se oli ihan ok. Joskin mä oon eri mieltä siitä designista, siis se on surkein näköinen. Tiedätkö? Se on selvästi tuotu inhimillisiä piirteitä siihen Predatorin ulkonäköön. Että se on ja sit, ei vittu, siis isoin synti tässä, tää on just tää ongelma nykyelokuvissa, varsinkin tämmöisissä studioelokuvissa, tämmöisiä ehkä nuoremmille suunnituissa elokuvissa, että kaikki pitää selittää, puhumalla selittää, tiedätkö, siinäkin se alkaa keskustella ihan oikeasti, ketteis. Predator alkaa keskustelemaan tunteistaan siinä. Muistanko mä oikein, että siinä oli kohtaus, missä se hali sen, vähän hali sen apinaolion kanssa, tälleen. En mä nyt spoilaa, että mikä se nyt oli se sylkäisyn tarkoitus tällä, mutta ei tässä ole mitään yllättävää tässä elokuvassa, että varmasti ne, jotka on nähnyt leffoja, niin tulee todellakin hyvin ymmärtää, mistä tämä
mihin tää on niinku koko ajan menossa tällä. Voisinko mä suosilla tätä? No en vitussakaan, en hevon vitussakaan, että ehkä siis just siinä ja siinä, tiedätkö, sä oot nuori, sä oot vittu 9 vanha, 10 vanha, ja sä et ole nähnyt niinku näitä vanhoja, niin, ja sä oot muutenkin sun kuvallinen, tiedätkö, semmonen, sä ymmärrät sellaista kuvallista kieltä niin kuin hyvin, mitä on just nämä Disney, Star Warsit ja Marvelit, niin ehkä siinä tapauksessa tästä voi saada jotain niin kuin nautittavaa irti ja näkee vähän niin kuin erilaisia CGI-monstereita kuin sitten Marvel-elokuvissa, mutta absoluuttisesti ei mitään asia. Jos sä oot näiden elokuvien fani, niin ei se ole mitään syytä katsoa tätä. Niin kuin. Tää oli tosi turhauttava ja niin typerän lapsellinen elokuva. Se vitutti mua. Tää vitutti mua heti alusta lähtien kyllä. Ja se täytyy sanoa, että tämä oli Cinemadrome-elokuva ja ensi-ilta-elokuva ja yleensä Cinemadrome-filmit, kyllä ne myy loppuun niin kuin melkein joka näytös. Nyt oli melkein, taisi olla kaikki myyty loppuun sitten. Tämä ei ollut myyty loppuun, toi Predator Badlands. No se tietysti voi johtua myös siitä, että se on muuallakin näytettävissä tällainen, mutta Mä en muista nähneen sellaista Cinemadrome-näytöstä, missä yleisö ei olisi taputtanut lopussa. Lopputekstit tuli, niin kaikki poistui vain hiljaa kuin maansa myyneenä, niin poistui katsomosta kyllä, ja en todellakaan syytä mitä. Siis tää tuntui pitkältä, tää tuntui ärsyttävältä, ja jopa niin kun Mätsin poika, niin mikä on 13 vanha, niin sekään ei tykännyt. Jopa sekään ei tykännyt tästä. Tämän ikäraja on 12, PG-13 Jenkeissä, ja voi pojat, sen kyllä huomaa. Tämä oli ilmeisesti $100 miljoonan budjetilla tehnyt, mutta se niin kuin ainoa positiivinen tässä on tosiaan se, että kyllä tämä näyttää siltä, tämä on aika kallis elokuva, ja sen mä voin sanoa, että niin kuin, vaikkakin mä kritisoin sitä, että nämä action-kohtaukset, niin, niillä ei mitään painoarvoa, niin ne on silti niin kuin hyvän näköisiä kyllä. En mä sitä lähde väittää. Ja ei ollut mun mielestä, mä en muista, että tässä olisi ollut mitään sellaista niin kuin silmiin pistävän huonoa CGI-tä kyllä missään vaiheessa sitten kyllä. Mutta tylsä elokuva tää oli jo paska elokuva. Vielä se, niin kuin se kun tämä tilanne oli ratkaistu, sitten siellä piti olla vielä yksi action-kohtaus siellä perässä. Ja tässä vaiheessa mä olin, että ei mun tarvitse nähdä yhtään vitun Predator-miekkailukohtausta. Niitä on ollut tässä ihan vitun liikaa jo. Mä en olisi kattonut tätä elokuvaa, siis jos ei mulla olisi tätä kanavaa. Mä en olisi missään olosuhteissa edes niin kun, yrittänyt katsoa tätä, koska niin kun se traileri näytti jo siltä. Että tämä ei ole selvästikään mulle tehty elokuva. Eikä varmaan kellekään, joka niin kuin arvostaa näitä vanhoja elokuvia, joka on niin kuin yhtään samalla aaltopitoudella ja saman ikäinen, niin ei ole mitään syytä. Apassi antoi tälle 1 tähden, Catchmatch antoi 0 tähteä, se ei tykännyt senkään vertaa, mutta mun arvostelumittapuulla niin kuin ei 1 on alin, mitä voi antaa. Ja se on juurikin se arvosana, minkä mä tälle annan. 1 tähti, 1 vitun tähti, ei todellakaan tarvitse ikinä katsoa. Mä en näe mitään syytä, että tämän parin pitäisi missään olosuhteissa palata. Ehkä sitten just joku niinku 50 vuoden päästä sitten joku Predator-retrospektiivi, niin kai siinä sitten, ei vittu, tarviiko siinä sitten katsoa, se voi olla, mutta niin kun, näin ainakaan niin kun ihan puhtaana elokuvallisella viihteellä, niin ei tällä ollut kyllä mielestäni yhtään mitään arvoa kyllä, että 1 tosiaan tähtiä. Nyt on käyty katsomassa Jurassic World Rebirth sitten, ja tässähän tulee meitsin mielipiteitä sitten kyseisestä elokuvasta sitten. Joo, eli tää on tämän vuoden elokuva, ensi-ilta-elokuva, ja tän on ohjannut se äijä kuin Gareth Edwards, eli sama jätkä, mikä on muun muassa 2014 vuoden Godzilla-elokuvan takana sitten. Ja tän on käsikirjoittanut se David Coeb, joka on muun muassa semmoisen mestariteoksen käsikirjoittanut kuin Tom Cruisen mummy, ja on ihan sillä sitten Maailmojen sota, se Spielbergin versio, ja sitten mitä kaikkea Angels ja Demons ja näin, mutta siis semmonen hyvin tyypillinen mainstream-mies sitten on tässä. Elokuvassa näyttelee Scarlett Johansson ja joukko muuta tyyppejä, mikä nyt ei välttämättä ollut meikäläiset kauhean tuttuja sitten kuitenkaan, että Scarlett Johansson on ainoa tämmönen castista, joka sitten soittaa meikäläisen kelloja jollain tasolla.
Elokuvahan kertoo siitä, kun tää Scarlett Johansson, joka on semmonen joku tämmönen, en mä tiedä, ex-marine, joku tämmönen kova armeija chikki, joka on sitten vähän niinku ruvennut yksityisyrittäjäksi sitten ja vähän niinku tämmönen palkkasoturi sitten ja sitten tämmönen lääkefirman pamppu pestaa sitten tämän Scarlett Johanssonin sitten tämmöiseen hommaan, että nyt perhana pitäisi mennä sinne semmoistelle dinosaurussaarelle sitten ja sieltä pitäisi sitten hakea tämmöistä dinosaurusten DNAta, koska tätä tarvitaan jostain syystä sitten tämmöiseen sydäntautitutkimukseen, että se saattaa pidentää sitten ihmisten elinikää tai jotain. Ja tätä tarkoitusta varten tarvitsee 3 helvetin ison dinosauruksen DNAta. Eli no sitten lähtee tämä semmonen, tämän Scarlett Johanssonin mukaan tietysti lähtee tää lääketehtaan mies ja sitten lähtee semmonen dinosaurustutkijamies, koska jotenkin tosi ontuvasti selitetään se, että niin kun ilman tätä jätkää niin ei tunnisteta näitä dinosauruksia. Sure, whatever. Sitten Scarlett Johansson palkkaa sitten vanhan tämmöisen armeijakaverinsa myös sitten kuskaan tätä venettä tänne huippusalaiselle saarelle sitten ja näin. Sitten siihen mutkia tulee vähän matkaan. Tässä on tämmönen meksikolainen perhe, joka haaksi rikkoutuu siinä. Mä en tajua, onko tää juttu, että purjeveneellä yritetään mennä Atlantin yli. Kai se voi olla. Mä en tiedä hevohelvettiäkään purjeveneilystä sitten. Mutta tää perhe oli lähtenyt sitten ylittämään Atlanttia ja kukaan ei ollut varmaan kertonut niille sitä, että se on se päivän tasainen alue, missä näitä vedenalaisia dinoja saattaa liikkua. Niin ne sitten vetää kumoon tämän perheen veneen siinä. Ja sitten tietysti tää Scarlett Johanssonin porukka menee pelastamaan ne ja ottaa ne mukaan tänne saarelle huimaan dinosaurusseikkailuun sitten. Sitten mä en oikein voinut käsittää sitä, että okei, tässä tää juoni on. Ne menee paikasta toiseen, etsii näitä dinoja. Sitten niillä on semmonen pyssy, mistä lähtee semmonen jonkin sortin veripumppu, mikä menee dinoon kiinni. Ja sitten siitä lähtee semmonen raketti, että se veri lentää ylös ilmaa siellä putkilossa ja sitä kautta ne saa. Mennäänpäs tästä, että saakeli monen tuuli tässä, että ne saa sen veren siitä sitten talteen. No siinä mennään sitten paikasta toiseen, etsitään dinoja, vesidino löytyykin heti sitä rannalta ja sitten ollaan menossa etsiin sitä maadinoa ja sitten ilmadinoa. Ja tietysti jossain vaiheessa nämä porukkoiden tiet erkanee ja tää perhe lähtee erilleen siitä sitten omaan dinosaurusseikkailuunsa. Joo, tässä siis oikeesti, siis mä mietin siinä, kun tää elokuva oikeesti alkoi, siis tässä meni varmaan 3 varttia tähän pohjustukseen ja kaikki selittää, käytännössä selittää kameraan kaikkea, hei, minä haluan tehdä sitä, minä teen sitä, koska minulla on sitä ja sitä. Okei, siinä menee 3 varttia näin. Ja sit kun se periaatteessa seikkailu alkaa, niin sit mä en voinut uskoa sitä, että okei, tässä tää on. Tää on sitä, että ne etsii näitä vitun dinosauruksia, ne saa tätä vitun DNAta. Sitten mä varmaan pyörätiellä. Niin, mennään tästä pois. Niin. Joo, siinä se oikeastaan on. Ja siis, siis hahmot on ihan vitun tyhjiä. Ihan vittu siis tää on kaikki nähty niin monta kertaa tää. Tää tulee mieleen toi Jurassic Park 3 tästä monellakin tasolla, että siinä kanssa tultiin saarelle ja yritettiin mennä paikasta A paikkaan B ja selviytyä siinä sitten. Sitten, niin joo vittu. Tää leffahan mä unohdin selittää sen, mutta tää oli tää alkukohtaus sitten, missä näytettiin 17 vuotta aikaisemmin sitten, että siinä oli se joukko tiedemiehiä, joka teki sitten mä menin pois tästä tieltä, että pyörätiellä. Niin, kato, sillä saarella tehtiin semmosia DNA-kokeita. Ja ne kehitteli siellä dinosauruksia, koska tavalliset ihmiset olivat jo kyllästyneet perusdinosauruksiin. niin ne oli kehitellyt geneettisesti vielä hurjempia dinosauruksia. Oli syntynyt sitten kaikista pahin tämmönen D-Rex. Sitten tää D-Rex on justiin, se on semmonen, jumalauta, kerrostalon kokoinen, ton kokoinen jättiläisdino. Se on T-Rex, mutta helvetin isompi. Siis sillä on semmonen miksi se on vasarapää, talttapää. Vasarapää semmonen, vähän alienin näköinen. Joo.
niinku, vois kuvitella, että niinku, okei, kässärissä lukee, me tarvitaan D-Rex, vittu, tää on kaikista kovin vittu Rex ikinä. Niin siihen olisi käytetty edes vähän mielikuvituksen, mutta ei ollut. Ei oltu käytetty. Tässä ei mitään mielikuvitusta yhtään missä. Ei tarinassa, ei hahmoissa. Tää menee siis semmoisella tylsällä pietillä kokonaan läpi tämän koko keston. Ja kestosta puheen ollen vittu 2 tuntia ja 14 minuuttia. En katsonut nyt sit, koska alkoi lopputekstit, mutta kyllä mä sen vittu voin todistaa teille katsojat, että monta kertaa oli sillä lailla, että mä olin okei, hei, hohoi ja tää kestää ja kestää. Mä katsoin monta kertaa kelloa. Tää ei vetänyt missään vaiheessa mua messiin. Ja siis se on sikäli kummallista, kun tässä on kuitenkin tosi paljon tämmöistä toimintaa, varsinkin siellä loppupäässä. Mutta kun se ongelma on siinä, ja aikaisemminkin on sitä valittanut, siis se kun sulla ei mitään kiintoa näihin tapahtumiin eikä hahmoihin. Ja sit kun sulla ei mitään sellaista build-upia, sitä ei rakenneta sitä jännitystä. Mitä Spielberg osaa hyvin tehdä ensimmäisessä elokuvassa? Kohtauksia rakennetaan ja sit siinä on payoffi. Mä oon tätä aikaisemminkin sanonut. Mä toistan itteeni, mä tiedän. Mutta tässä oli mun mielestä yksi hyvä kohtaus, missä oli vähän tämmöistä rakennettiin jännitystä ja sitten tuli payoffi. Ja se oli se kohtaus, missä on mukana dinosaurus ja T-Rexi. Siinä oli sellainen kohtaus, että tää tyttö, meksikolaisperheen tyttö, tää Teresa, kun sen nimi oli, niin menee sellaista venettä hakeensa tästä jostain kontista ja pikkuhiljaa alkaa huomaan, että kaikki, joka ei olekaan kunnossa tässä kontin lähettyvillä ja sitten huomataan, että saakeli siellä on tämmöinen T-Rexi pötköttelemässä, vetelemässä sikeitä ja se yrittää mahdollisimman hiljaa mennä sitä ohi ja sitten, no, saatte itse katsoa, jos haluatte nyt katsoa, niin mitä siellä tapahtuu. Mutta se oli semmoinen kohtaus, missä mä aidosti ajattelin, että okei, tähän on vähän nähty vaiva. Tähän on vähän panostettu. Tässä luodaan tämmöistä tunnelmaa ja sitten se lähtee. Okei, tämmöisiä lisää. En mä tiedä. Mun mielestä mä en sano mitään samanlaista touchia mihinkään muuhun näihin lukuisista action-kohtauksista. Se on varsinkin ongelma siinä, että tää loppu on mun mielestä ihan pannukakku. Tässä oli pari homagea sitten, voisiko niin sanoa, siis tohon ensimmäiseen Jurassic Parkiin sitten. Niin. Ei mitään semmoista niin alleviivaa kuin esimerkiksi Karate Kidissä, mikä oli ihan sikapaskaa. Ei mitään semmoista ollut tässä. Tää oli aika semmonen hajuton ja mauton elokuva, ihan suoraan sanottu. Scarlett Johansson on ihan hyvä näyttelijä tällä ja varmaan ne kaikki muutkin, mutta ei tää elokuva oikein anna mitään semmoista kamalasti kiinnostavaa tekemistä kenellekään tai mitään kiinnostavaa repliikkiä. Ei mitään kiinnostavaa backstorya. Ja siis tää on ihan fine, tiedätkö? Mä voin jopa sen sanoa, jos mietitään tätä semmosena RKO 40-luvun näinä viidakko-seikkailuelokuvina. Niissä on hyvin paperinohuituoni siinä, että joku porukka lähtee viidakkoon ja okei, täällä on dinosauruksia ja näin. Joo, sellaisena siis B-elokuvana tää on varmaan ihan fine, jos sä tykkäät katsoa erilaisia tämmöisiä dinosaurusvinjettejä, erilaisia kohtauksia, missä dinosaurukset tekee jotain ja ihmiset on toissijaisia siinä ja yrittää vaan selvitä. Niin mä yritin katsella sitä sellaisena, mutta ongelma tässä on sitten tää pituus. Ja tää tuntuu pitkältä. Tää todellakin tuntuu helvetin pitkältä. Mä sen sanoin jo aikaisemminkin. Sanon sen vielä kerran. Mä painotan tätä asiaa kyllä. Ja sitten tässä oli vähän tämmöistä politikointia, koska tää oli tää meksikolaisperhe siinä sitten, niin totta kai se piti sivaltaa sitten, että älä se sano se sille, niin se oli ärsyttävä se Xavier, semmonen tosi slacker äijä. Ja siis kukaan näistä hahmoista ei kasva mitenkään. Tiedätkö, miten yleensä jollain hahmolla, sekin on ongelma tässä. Nyt joo, tulee mieleen tässä, että siis semmonen vähän hahmon semmonen payoffi siinä, että sä oot ensin tämmönen, sulla on joku luonneongelma, mutta sä pystyt voittamaan sen jossain kohtauksessa. Kyllä tässä vähän oli yritetty tehdä semmoista, mutta ei se mun mielestä kyllä kauhean hyvin tullut esille eikä toiminut kyllä. En mä en saanut mitään tämmöistä periaatteessa nautintoa kenenkään näistä hahmoja NS-kasvuhommasta, kasvutarinasta. Ei mitään semmoista kyllä. Ei. Niin, se poliittinen konteksti tässä, että se isä sanoi sille Xavierille, mikä oli sen tyttären poikaystävä, että älä pidä itseäsi huonompana, että koska muut pitävät tai jotain tämmöistä. Ja sitten mua nauratti siinä, että
Meniköhän se multa ohi? Mutta mun mielestä ne ei kyllä sanonut toisilleen sitä, että joo hei mennään sinne kylään ja tavataan siellä. Mutta niin kun mä naurattiin se, kun nämä kaksi erilaista porukkaa erkani toisistaan, niin missään vaiheessa tää niinku Crack Elite Team ei niinku ollut huolissaan siitä, että niinku, okei, mitä se perhe, nää on meidän vastuulla. Mitenköhän vittussa ne selviää, satana? Tää on täynnä vittu dinosauruksia, vittu. Siis kukaan ei vittu, edes Arnold Schwarzeneggerin tiimi ei niinku varmaan selviäisi kauhean montaa yötä täällä yksinään, mutta ei ne mieti sitä. Että kenties tässä oli tämmönen hienovarainen myös poliittinen konteksti, poliittinen niinku sanoma siinä, että joo ei valkoisia. Amerikkalaisia ei kiinnosta meksikolaiset. Tai siitä mä ajattelen vähän ehkä liian syvällisesti tämmöstä niin pliisua ja tasaista elokuvaa kuin tämäkin oli sitten. Sanotaan nyt positiivisiakin sitten, ettei pelkkää paskaa. Mä aina yritän jotain positiivista keksiä. Efektit on sinänsä ihan hyviä, että ainoastaan muutama kohtaus pisti silmään siinä. Se, mikä jäi mieleen, niin silmiin pistävänä oli se, kun siellä oli semmonen kohtaus, missä ne kiipeilee sellaista vesiputousvuorta. Niin se näytti kyllä niin studiolla kuvatulle kyllä. Mutta toisaalta taas sitten, mä veikkaisin, että suuri osa tästä oli kyllä kuvattu jossain studiolla, niin tää ei näyttänyt sillain silmiin pistävän niin kuin kökölle koko aikaa. Että täytyy antaa siitä propsit. Ja muutenkin siis nämä dinosaurus CGI, niin kyllä ne aika hyvin tehtyjä. Siis nykyään saadaan kyllä kohtalaisen vakuuttavia dinoja tehtyjä tällä ihan niin kuin, mä vähän vaikea, että tässä ei ollut mitään edes animatroniksia käytetty. Siinä oli se semmonen typerä idea sekin. Siinä oli semmonen varmaan killejä varten tarkoitettu semmonen vauva-dino sitten, mikä lyöttäytyy sen tytön, sen meksikolaisperheen tytön niin kuin hoteisiin sitten. Mä katsoin oikein sitä, että okei, toi on aika vakuuttavan näköinen. Siis mä uskoisin, että toi on oikeesti niin kuin tässä kuvassa mukana tää dino, mitä se ei varmastikaan ollut. Niin siitä propsit, mutta muuten siis tosi tyhmä juttu, että niin kuin, tää oli semmoinen niin ihan hyvin pärjännyt ilmakin. Siis se täytyy sanoa, vaikka mä haukuin sitä alkupuoliskoa, niin mä olin iloinen siitä, että jes, onko kerrankin Jurassic Park-elokuva, jossa ei ole kiluja. No ei ollut. Kyllä siihen kilu saatiin siinä sitten about vähän reilun puolen tunnin jälkeen sitten siinä, että jaaha, oli sillä. Ja okei, toki korjatkaa, jos on väärässä ja näin. Mutta mun laskujen mukaan tässä elokuvassa niin kaikista Jurassic Park-elokuvista vasta 7, niin tässä oli toinen kerta, kun dinosaurus kuoli ihmisen suoran toiminnan seurauksena. Ja siinä oli semmoinen kohtaus, kun Scarlett Johansson ampuu useita kertoja pistoolilla dinosaurusta ja sieltä oikein vuotaa verta. En mä suosittele tätä elokuvaa, en sitten missään tasolla. Siis tää oli sitä just ajan ja rahahaaskuuta kyllä. Että niin kun, oliko tää paskin? No ei. Verrattuna Karate Kidiin, niin vittu tää on Stanley Kubrick-tason mestariteos kyllä. Ei siinä mitään. Mutta se ei todellakaan paljon sanottu. Siis ei tää niinku vituttanut kattoo näin. Mutta kyllä kuulee aika niinku, tiedätkö, aika niinku tyhjin käsin saa kyllä elokuvateatterista kävellä ulos. Ainakin meikäläinen kyllä. En tiedä sitten, jos ei ole kauheasti nähnyt niinku tämmösiä fantasia, science fiction, action elokuvia, niin ehkä se silloin voi olla eri asia. Tai muuten vaan on ihan sikavannoutunut Jurassic Park-fani, niin kenties silloin asia on ihan erilainen. Siinä kun elokuvateatterista kävelin ulos, niin joku semmonen, mua ehkä vähän vanhempi naishenkilö käveli siinä jonkun kanssa ja sanoi, että ei kyllä jaksanut oikein kiinnostaa, että siinä lopussa varsinkin aloin miettiä kaikkia työasioita ja sen semmosia. Mä käännyin ja sanoin, että sama juttu. Ja sitten me naurattiin, joo. Joo. Kyllä näillä eväillä, heikoilla eväillä, niin meikä antaa tälle filmille kyllä sanotaan 2 tähteä. Hyvin heikot 2 tähteä. En mä nyt vitti alemmas pistää, koska jos puhutaan nyt ihan Jurassic World-sarjan saavutuksista, niin siinä sarjassa, siinä kastissa, tää ei ole kyllä yhtään huono. Että voisiko melkein sanoa, että niinkin oudolta kuin se kuulostaa. Voisiko tää periaatteessa sanoa, ihan jos näin vilpittömästi mietitään elokuvallisia ansioita, kai tää saattaa ehkä jopa olla paras Jurassic World-elokuva. Mutta tässä kohtaa tahdon todellakin painottaa sitä,
Tämä ei ole paljon sanottu. Ei missään nimessä kyllä. Olemme tulleet juuri elokuvateattereista, missä kävimme katsomassa tämän ehkä kesän eniten kauhulla odotetun elokuvan The Naked Gun, eli Mies ja alaston ase. Oikeastaan jatko-osa, ei ole remake, niin, vaan niin kuin jatko-osa ja ohjannut semmonen äijä kuin Akiva Schaffer. Mies tosiaan niinku pitkän linjan Saturday Night Livein ohjaaja. Se on tehnyt muuten Saturday Night Liveien näyttelijöiden kanssa semmoisia yksittäisiä pikkuelokuvia, mutta Saturday Night Liveista hänestä niinku tuli se. Joo, sen verran mäkin katsoin. Ei tosiaan, mä en ole todellakaan seurannut Saturday Night Livea niinku tyyliin niinku silloin 90-luvulla ehkä. Niin. Mutta niinku, ei ole kyllä pitkään aikaa tullut seurattua. Mutta tässähän sitten Frank Drebin Junioria näyttelee herra Liam Neeson. Ja sitten naispääosissa näemme sitten vanhan pitkästä aikaa Pamela Anderson, joka mulle tulee mieleen edellinen juttu tulee toi Baywatch tulee mieleen. Joo. Ja se oli Dwayne Johnson elokuva kyllä sitten. Se sen jälkeen taisi tehdä muuten Barbariankin. Ei, siis Barbarihan on paljon vanhempi. Onko mukaan? Eikö se ole 96 tai jotain? Siis Baywatch jo. Siis mä tarkoitan tää leffa. Joo, niin. Siis Baywatchhan on siis leffa. Mä en oo sitä leffaa nähnyt. Joo, sun kannattais katsoa, se on vitu hyvä. Niin mä ymmärsin. Joo, mutta okei, tää elokuva nyt sitten tosiaan niin kertoo siis Frank Drebin Juniorista, joka sitten alussa pysäyttää tämmöisen pankkiryöstön sitten. Ja tässähän on tää kohtaus, mikä trailerissakin nähdään, missä Frank Drebin on pikkutytöksi naamioitunut ja tappaa niitä sitten pankkirosvoja tällä. Mutta sehän on ihan oikeasti liittyy tähän elokuvan juoneen, että semmonen Blood Device-laite varastetaan tuolta pankin tallenholvista ja tämän kyseinen tallenholvin omistaja sitten myös löytyy kuolleena. Siis se kenen se holvi oli, se lokero oli, niin sen sisko sitten lähtee selvittelemään ja sehän on Pamela Anderson ja se oli tää Beth sitten oli sitten. Niin se joku Davenport. Beth Davenport, just näin. Se sitten niin tulee ensin tänne Police Squadin toimistolle kyselee vähän, että mikäs homma, että veli on tapettu. Ja Frank Drebin lupaa sitten selvittää tämän kyseisen rikoksen. Ja jäljet hän johtaa sitten sylttytehtaaseen, että siellä on tää Richard Kane-niminen äijä, joka oli semmonen vähän niinku tämmönen Elon Musk-äijä. Joo. Ihan selvästi. Joo. Niin, että se on tämmönen IT-alan mammuttiyritys, joka on sitten kehittänyt kaikessa hiljaisuudessaan tämmöinen laitteen, jolla voi calm people up or calm people down. Mielialasäätyminen. Niin. Joo, ja se sitten uutena vuotena yrittää käynnistää tämän laitteen sillä lailla, että koko kaupunki tulee hulluksi, tai oikeastaan koko maailma tulee hulluksi. Niin. Joo. Mutta eihän nämä Mies ja alaston ase elokuvat yleensä mitään juonielokuvia ole. Että tässäkin niin kuin, lähinnä niin kuin keskiössä on tämmöinen yleinen kohellus ja sanailu ja absurdi huumori ja näin. Niin. No mitä mieltä? No kun ei ole odotuksia yhtään ollut, niin kyllä mä niinku sieltä löytyi muutama semmonen todella näppärä vitsi. Semmonen näin, mitä ei välttämättä ihmiset niinku tajua, että mitä se tarkoittaa. Esimerkiksi Janet Jackson läppä oli yksi. Että kun se on niin suuttunut siitä Janet Jackson läpästä, että mitä tapahtuu vittu Super Bowlissa. Niin sehän oli 20 vuotta sitten. Joo. Ei minulle. Niin, jos muistatte mikä se tapahtuma oli, niin siinähän oli se tissinäky siinä. Että niin sitä ilmeisesti Frank Drebin Jr. on katsellut sitä videolta uudestaan ja uudestaan kyllä. Musta Liam Neeson oli hyvä. Ei siis, ketä muuta sä siihen olisit voinut oikeasti laittaa. No. Se olisi varmaan pitänyt olla lähinnä joku koomikko sitten, mutta mun mielestä Liam Neeson se oli just sitä. Mun mielestä Liam Neeson vähän niinku tekee ehkä, se ei yritä olla niinku Frank Drebin, vaan se on ehkä tekee pilaa niinku tästä Taken-hahmosta. Joo. Eli, ja mun mielestä ehkä, jos verrataan nyt Frank Drebinia ja tätä Frank Drebin Junioria, niin siinä missä Frank Drebin Leslie Nielsenin hahmo niin on semmonen vähän siis hölmöilevä, mutta hyvä sydäminen, mutta niinku semmonen mikä hölmöilyllään saa niinku asiat tehtyä, niin tässä tää Liam Neesonin Frank Drebin Junior, niin se on ehkä vähän tämmönen väkivaltainen mies ja siis hyvin tämmönen niinku ilkeämielinen mies. Ja mä en nyt oikein tiedä sitten, että no tietysti tässä on varmaan niinku elokuvan tekijät halunnut vähän uusia uria hakea
tässä, mutta ei tää mun mielestä kauhean sympaattinen hahmo kyllä ollut tää. Ei, ja siis ei tää kyllä ihan pienille lapsille, tai siis semmoiselle ihan niinku teini-ikäisellekään oo. Niin, jos mietitään, siis tässä on aika paljon toimintakohtauksia ja just tämmöisiä niinku hakkaamiskohtauksia ja siis semmoisia niinku humoristella tavalla väkivaltaisia kohtauksia. Niin, siis sehän repii siltä saatana yhdeltä kädet irti ja alkaa hakkaa niinku torso, tai sillä niillä irtonaisilla käsillä munille. Ja jos nyt oikein muistelin, niin mun mielestä 2 ihmiseltä lähti pää irti tässä. Niin, ja yhdeltä lähti kädet irti. Niin siis se keltä lähti ne päät, niin oli vielä silleen, että se roikkui pöllössä kiinni. Ja potki sitten pyöräilijöiltä päitä irti. Joo. En mä tiedä, siis niinkun... Okei, no sä sanot, että ei ollut mitään odotuksia. Ei ollut kyllä mullakaan. Mutta niinkun, en mä kyllä mitenkään voi kehua tätä. Siis sanotaan, että tässä oli joitain ihan hyviä juttuja. Mutta niinkun suurimmaksi osaksi suurimmaksi osaksi nämä vitsit ei kyllä ainakaan mulla osunut maaliin kyllä. Siis siellä on jotain niinku tosi kummallisia vitsejä. Okei, mä en tajua, pitäisikö tän olla hauska. Mutta toisaalta siinä oli kummallisia vitsejä, mikä mun mielestä oli oikeasti hauskoja. Ja tästä pitää ehkä mainita niinku ehkä kaikkein parhaimpana niinku tää lumiukko-kohtaus. Niin, siis Last Christmas-kohtaus. niin. Eli tässä on tämmönen rakkausmontaasi sitten, missä ihan niinku on musiikkimontaasi, niin kuin yleensä tämmöisissä elokuvissa monesti on, mutta siinä menee jokin mökille ja manaa sitten lumiukko henkiin ja lumiukko tulee niiden sänkyyn kanssa leikkiin sinne ja sitten ne syö sen lumiukko ja se lumiukko kostaa. Se oli ihan vitu outokohta. Se kesti koko sen biisin ajan. Joo, se biisi oli se We can stand this dream together, holding it forever, nothing's gonna stop us now. Siis, toi oli mahtava siis siinä, että okei, toi oli niinku mini-elokuva keskellä elokuvaa. Ja, siis tommonen, että okei, mä en odottanut tämmöstä. Esimerkiksi se oli ihan hauska se, kun siinä oli se, kun tää tämmönen flirttailupuhe siinä, että tää Frank Repin ja sitten ne Beth puhuu, että minulla on kalkkuna uunissa. Haluatko se on keskeltä pinkki? Joo, mä ihan ehdottomasti haluan myös salmonella. Joo, ja siis se oli jotenkin niin kuvottava. Ja se jatkui pitkään siinä, niin joo, ihan hauska. Tällä. Ja olihan se suihinottokohta, NS-suihinottokohtaus ihan hauska, koska kun siinä meni sitten koiran nussimiseksi sun muuta. Et se oli kyllä suoraan Austin Powersta nussittu se kohtaus. Niin kuin sä sanoit, niin kun mä rupin miettimään, niin siinähän on se, että Austin Powersin sehän on joku nakki tai joku on siinä etualalla tai jotain. Niin. Ja hakataan pesapallo. Ei kun toi tennismailla hakattiin perseessä ja mitä kaikkea siinä on. Se oli ihan hauska. Ja sit se oli kans ihan hauska se, kun toi Frank Repin niin lavastetaan syylliseksi. Se on niin tyhmä, että se ei tajua sitä. Tiedätkö, että ota veitsi käteen. Puhu nauhuriin, että minä tein sen. Okei, joo, haluatko sä tänne? Niin. Ja siis niinku, muistaaksä sen kohtauksen, kun... just tultiin elokuvista ulos. Mutta siis siinä, kun se Frank Repin oli siellä autossa ja se ampui, se auto oli niinku automaattiohjauksella ja se ampui sen tuulilasin rikki. Sitten kaikkea niinku tuli vastaan sinne tiellä, niinku pellejä, millä oli ilmapalloja. Joo, mä tajuan mitä siinä haetaan, mutta musta vähän tuntuu, että hei, tää kohtaus, niinku, siis tää on niinku, 30% siitä, mitä se voisi olla. Niinku, jos se olisi vaikka niinku ollut vanhassa alastomassa aseissa. Niinku, ja moni juttu tässä tuntuu sillä, että ei oikein niinku mennä sinne päätyyn asti. Ei todellakaan. Mut sitä lopusta täytyy sanoa sen verran, että kun mä oon ihan varmaan yksi isoimmista kamppailun lajeja kautta vapaaotteluystävä. Niin jumalauta mä tunnistin puolet, ketä siellä oli niin siellä kehäneessä vähän läheisyydessäkin. Joo, että niin mä tunnistin käytännössä kaikki. Eli tosiaan tässä on niin loppukähy, mikä sijoittuu niin vapaaottelumatsiin. Niin. Sitten, että niin siellä tapahtuu erinäisiä juttuja, mutta ei nyt varmaan tarvi mennä niin spoilaamaan. Ei. Sitten kyllä. Joo, no. Mulla ei enää merkitä mitään, mutta sen pitää kyllä sanoa, että siis tässähän oli cameoita oli kyllä paljon. Että oli. Toi Priscilla Presley nähdään yhdessä kuvassa. Weird Yankovic. Weird Al Yankovic. Hei, jos nyt aletaan miettiä, niin eikö se tee Weird Al Yankovicista ainoan ihmisen, joka on kaikissa näistä? Priscilla Presley kanssa. Niin, no Priscilla, joo, aivan. Mutta muuten siis ihan Yankovickin niin oli tosiaan ainoa. Joo. Ja sitten Dave Bautista oli. Joo, se oli ihan hauska rooli. Se oli ihan hauska rooli. Siinä oli Dave Bautista, mikä tuli
siellä niinku pitää sitä puhetta siinä ja sitten niinku ihmettä, että kuka tää äijä nyt puhuu. Ja sitten toi Liam Neeson tulee paskalta ja sitten sä oot hyvin vedetty puhe. Ei kyllä oikeastaan. Mä vähän mokasin pari näistä repliikeistä ja no ei se, hyvin se meni kyllä. Hyvä, ei se meni. Nähdään sunnuntaina. Ja sitten ne tyypit hyökkää sen kimppuun, että ei vittu, en mä edes oo tässä leffassa, että niinku älkää mua hakata. Niin. Ihan hauska joo. Mutta suurin osa näistä vitseistä, niin kuin sanottu, mun mielestä ei kyllä toimia. No. Mä oon ihan varma, että tälle tulee jatko. Niin mäkin luulen kyllä. Että nyt ne aukaisee uudestaan tän ja miksei, no mä en tiedä. Kyllä luulisin, että tälle oma katsojaporukka löytyy. Että niin, ja siis niinku, täytyy sanoa, että niinku, komedioita nykyään ei enää kauheasti tuu elokuvateattereihin. Ei tuu. Että siinä mielessä, jos niinku on hirveä komedian nälkä, niin kai se siinä mielessä on sillain jossain määrin suositeltava kyllä. Mutta niin kun... no, mutta etenkään tän tyylisiä komedioita ei tehdä, siis ei oo tehty vittu vuosikausia. Ei todellakaan kyllä ole. Että siinä mielessä propsit kotiin ja propsit myös kotiin sieltä, pisteet kotiin siitä, että vittu tää ei ollut pitkä elokuva. Lopputekstit pyörähti niin varmaan 80 minuuttia. Joo, oli mutta mennyt. lopputekstikin piti saatana melkein kokonaan katsoa, koska se oli yhtä iso vitsi. Joo, ja siis okei, täytyy sanoa vielä yksi hauska kohtaus niin, oli siinä. Mennään tosta yli. Että oli lopputeksteihin, niin kun oli tää otettu Naked Police Squadista, tää pysäytysruutu-sketsi oli otettu. Eli ne on siellä niin jossain kylpylässä niin. Sitten. Hei, mitä vittu, kaikki pysähtyi. Nyt siinä vaan toistepäin, että tausta pysähtyi ja ne alkoi elää. Niin, että ne ihmetteli, että miksi kaikki muut on pysähtynyt. Niin. Joo, okei. Se oli ihan hyvä. Joo. Se oli ihan hauska. Ja siinä muuten kuultiin sitten toi vanha tuttu musiikki. Kyllä. Siis muutenkin mä tykkäsin soundtrackista. Tässä oli hyvä poppia, semmoista kasaripoppia ja sitten Eniaa tosiaan alkoi tulee siinä lopussa. Kiinnitti sä muuten huomioon siis tää score-musiikki. Niin se oli semmonen niinku ihan toimintaelokuva. Joo. Että niinku vähän kummallinen ehkä. Ja tää oli muutenkin vähän kummallinen komedia, koska oikeesti lopussa alkoi olla nämä aikamoisia kauhuelementtejä. Niin oli joo. Joo, että niinku, siis niinku just tää niinku sanoin, niin tuntuu vähän niinku sellainen vähän niinku skitsofreeniselta filmiltä. Niinku, onko ne yrittänyt olla niinku oikeasti toimintaelokuva, jännärielokuva vai niinku tämmönen screwball komedia-elokuva? Vähän tulee semmonen, että okei. Ne hakee linjaa, joo. Sillisalaattilinja, että niinku johtuuko se sitä Saturday Night Live taustasta, ohjaajan taustasta vai ei? Zuckerillahan ei ollut mitään tekemistä enää vissiin tämän kanssa. Joo, ja Zuckerihan oli sanonut, että hän ei edes aio katsoa tätä. En yhtään ihmettele. Ja siis tämähän yritettiin tehdä jo siis 90-luvulla piti tulla se Naked Mission, missä olisi ollut Leslie Nielsen niin kuin Tom Cruise hommissa. Joo. Ja sitten 2000-luvulla 2018 ne yritti viimeksi, mikä sitten roolin piti mennä Daniel Craigille. Ja sen leffan nimeksi piti tulla Naked Gun 4 ja It was Norbert's fault. Ja siinä vaiheessa tuli tää rasismi-asia, että alkoi tulee pinnalle, niin ymmärsin, että tuotantoyhtiö oli sitten, että okei, että tää ei nyt jatku tästä. Eli tää oli viimeisin Zuckerin yritys, kun se halusi niin tuonne herättää henkiä. Mutta miksi just nyt tää on tehty? Mitä sun mielestä, miksi tää on nyt tehty? Mä luulen, että tää homma on lähtenyt liikkeelle covid-aikaan jo. Niin. Että se projekti on lähtenyt siitä liikkeelle, koska siis ihan oikeesti niinku, joko oli vittu käsikirjoittajat lakossa tai oli tosiaan covidi päällä, niin sitten oli tämmöiset niinku tyhjäpäiväiset remakeit kautta niinku rebootit kautta jatko-osat niinku heräs henkiin. Niin. Joo, ja siis tää on nimenomaan tätä justi jatkoa tämmöiselle Hollywoodin niin kuin franchise. Tavoitellaan niin kuin vanhan ajan franchise ja niin kuin epätoivoisesti kaikki niin kuin tommoset, mitä kaikkea idioita niillä ikinä tuleekaan. Ja tää oli yksi näistä, no mitäs? Niin. Oliko sä sanomassa? Mä olin sitä, että mitä mieltä sä olit siitä että miten toimi Pamela Andersonin ja sitten ton Liam Neesonin kemiat. Ihan ok. Ja se mun mielestä jotenkin kamalan sweet, siis se, että ne on oikeasti löytänyt toisensa ilmeisesti kuvauksissa. Oikeassa elämässä. Ja siis se, että kerrankin on tämmöinen niin vanhoja ihmisiä tämmöisessä. Kyllä. Oliko se niin hyvä kuin Leslie Nielsen ja Priscilla Presley, niin no ei kyllä ollut. Suositteliko sä tätä elokuvaa? No, en mä oikein, siis jos sä oot nähnyt nämä kaikki muut aikaisemmat, niin
käykää nyt ihmeessä katsomassa tää niin pois alta, mutta en mä niin voi sanoa, että tää olisi mitään hyllykamaa. Joo, ei. En mä oikein usko, että tää tulee ikinä katsottua uudestaan kyllä. Mutta ehkä just tämmöisenä kesähelteinä, jos ei ole mitään tekemistä, sä oot vielä niinku vaikka elokuun lomalla, niin kai se siinä silloin menee, mutta niinku, näillä varauksin niin me suosittelemme sitä, mutta niinku, jos et sä yleensä tykkää komedioista tai et oo tykännyt niistä vanhoista, niin ei ole mitään syytä kyllä mun mielestä kyllä mennä kattoon tätä elokuvaa kyllä. Joo, tuskin mä tän näen enää uudestaan. Mä annan tällä 2,5 tähteä. Joo. Eli siihen puoleen väliin se niin vaan menee, että... Joo. En mä tiedä, no... Mulla kato paino se lopun, kun näki ne ottelijat ja sun muuta. Musta se on aina jotenkin siistiä, että oikeita vapaa-ottelijoita saadaan niin oikeisiin rooleihin tonne elokuviin. Että... Joo. No mulle tää nyt ei ole mitään väliä. Niin. Mä sanon 2 tähteä ja siis kyllä tää on huonoin näistä alastomasaseista. Kyllä se joo. Kyllä se 3 on parempi, vaikkei sekään kauhean vahva ole kyllä. Tän on ohjannut semmonen äijä kuin Joakim Rönning, joka on norjalainen ohjaaja. Se on vähän tämmönen Disney on go-to-ohjaaja. Se on muun muassa Pirates of Caribbean, Dead Men Don't Tell No Tales -elokuvan ja Maleficent-elokuvat ohjannut. En todellakaan ole kumpaakaan näistä nähnyt kyllä, että niin kuin ei ole tuttu tää ohjaaja sinänsä aikaisemmin. Tässä näyttelee pääosassa sitten Jared Leto, Greta Lee, Evan Peters, Gillian Anderson, Jodie Turner-Smith ja Jeff Bridges, kyllä. Ja tämähän on myös 3D:nä nähtävissä sitten tämä elokuva. Ei nyt menty katsomaan 3D-näytöstä sitten, kun mä jostain luin, että tämä ei ole suunniteltu niin kuin 3D:tä varten, että tämä on jälkeenpäin tuotettu niin kuin 3D. Että eikö ne jaksaa tehdä tuommoista kikkailua? Eri asia, jos tämä olisi ollut tehty niin kuin 3D:tä silmälle pitää, niin sitten se olisi kiinnostanut kyllä. Mutta tosiaan Catchmatch oli meikäläisen mukana. Käytiin tuossa eilen sitten sunnuntai-iltana käymään tuo Plevonan Iisense-salissa, jossa on siis ainoa Plevonan ainoa 4K-projektori, ja se oli ihan 2D-näytös. Niin tosiaan niin tämä elokuva kertoo sitten siitä, että on tämä Encon tietokonefirma ja tämä edellisen osan tämä Sam Flynn, joka oli siis Kevin Flynnin eli Jeff Bridgesin poika, niin se on lähtenyt meneen sieltä ja firma on jäänyt sitten ilman sitä ja siihen on tullut uudet omistajat sitten tai sellainen vetonaulat sitten, semmoinen kuin aasialaiset siskokset näin ja toinen niistä on kadonnut sitten ja sitten on tämä tämmöinen Dillinger Company kanssa sitten ja mulle tulee aina mieleen tästä Dillingeristä, mulle tulee se pizza mieleen, niin kuin, hirveä niin kuin tämmöinen informaatiotulva, mitä mä just selitin tuossa, niin tulee siinä alussa, että uutislähetystä ja tällä. Ja mun mielestä toi on vähän huono tapa aloittaa elokuva, tiiäksä. Semmoinen niin kuin expositio dump niin kuin jysätään katsojan niskaan siitä, että niin kuin, ja ne, varsinkaan ne, siis mä voisin kuvitella, että jos ei ole nähnyt näitä aikaisempia elokuvia, tai ne, jos on niinku tosi niinku, kauan kun on nähnyt, niin siinä saattaa äkkiä olla niinku ihan tuuliajalla, että okei, ketä nämä hahmot, ja miksi mun pitäisi välittää tällä. Mutta se on, millä on merkitystä, on se, että on 2 firmaa, ne kilpailee tuolla, tai on vähän niin kuin sellainen fuusioitumassa tai jotain tällä. Ja sitten tällä Dillinger-korporaatiolla, ne on kehittänyt tämmöisen niin kuin Ares, suojelubotin ja niillä on sellainen oma gritti, sellainen punaisen hehkunen gritti, missä on kaikki tosi punaista neonväriä ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten tämä Jared Leto näyttelee tätä Tron Aresta. Mä en edes tiedä, minkä vitun takia tämän leffan nimi on Tron. Siis Tron oli sen turvallisuusohjelman nimi tässä ensimmäisessä osassa, mitä näytteli Bruce Boxleitner, niin itse asiassa tässäkään, tämä Tron Legacykaan ei pitäisi olla niin kuin Tron, mutta Tron on ihan siisti nimi, mä ymmärrän se, ja se on tunnistettava nimi, niin mä ymmärrän se, että niin kun Disney haluaa pitää sen, mutta niin kun, tässä ei todellakaan ole ketään, jonka nimi olisi Tron, ei mitään siihen hahmoon viittaa vaikka, mutta ehkä nyt voidaan sanoa, että tämä Tron on niin kuin se itse niin kuin tämä The Grid, se digitaalinen maailma sitten, niin. Joo, niin niillä on se tosiaan Tron Ares sitten, tämä Jared Leto, ja niillä on semmoinen tekniikka, miten laserilla voidaan niin kuin, rakentaa niin kuin, 10 sekunnissa niin kuin, joko panssarivaunuja tai tällainen niin kuin, ihmisiä, siis eläviä niin kuin, keinoälyolentoja tällainen, niin kuin, se tulee se laseri tällainen, niin siis tämä on Star Trekin tekniikkaa kyllä, niin
siinä on vaan se niin kuin rajoitus sitten, että nämä niin kuin 3D-printatut tankit ja nämä kaikki, ne on muuten ihan aitoja tällä, mutta ne niin kuin selviää vaan 29 minuuttia. En tiedä miksi just 29 minuuttia, mutta näin se nyt vaan on. Ja sitten on tosiaan tämä Dillinger-yhtiö, Encon-yhtiö, niin siellä sitten on tämä Eve Kim, jota esittää tämä Kretaliini. Se on se toinen niistä omistajista, koska toinen niistä aasialaisista muijista oli hävinnyt johonkin. Ja ne on siinä alussa sitten menee sitten sen Alaskan tutkimusasemalla, mikä jossain Alpeilla on tällainen, jossain siellä lumisessa paikassa, niin sieltä löytyy semmoinen puuttuva koodinpätkä, semmoinen niin kuin pysyvyyskoodi. niin kuin, kuinka niin kuin yksinkertaisesti voi selittää tämän niin kuin pysyvyys. Ja se tarkoittaa sitä, että se niin kuin murskaa tämän 29 minuutin rajan. Ja nyt kun sitten 3D tulostaa niin kuin tyyppejä, niin saakeli, että sitten niin se elääkin lopulta. Mä en vittu ymmärrä, tää niin kuin menee liian vittu yli hilseen. Siis niin kuin elokuva, joka vaikuttaa, tää on taikuutta, niin mä en enää usko, siis mä en niinku usko, että se voi olla olemassa. Ja siis varsinkin niinku se, että niinku, se missä niinku Tron, nämä elokuvat sijoittuu tänne The Gridiin, mä uskoisin, että siellä voidaan niinku luoda tällä. Mutta en mä oikein usko, että niitä voidaan tuoda tällä lailla oikeaan elämään. Mutta näin se nyt tässä elokuvassa nyt vaan on ja koitetaan nyt kestää se sitten. No sitten tietysti tämä Dillinger-firma ja siellä on se, tämä, joka näyttää Evan Peters, joka muuten on siinä, oliko se siinä, mikä tämä on, Dahmer-ohjelmassa, se Dahmer-murhaaja, niin se on sitten se Dillingerin johtaja ja ne hintaan mihin hyvänsä haluaa tämän kyseisen pysyvyyskoodin pätkän, jotta niin tulee markkinajohtaja. Mutta täytyy sanoa, että 29 minuutin rajoituksellakin taas ennennäkemätöntä tekniikkaa ja aivan taatusti niin kuin, tällä olisi paljon käyttötarkoituksia. Mutta ne haluaa sen ja sitten tämä justi Eve Kim, niin se sitten niin kuin pakenee näitä Tron Ares ja sitten tämä Jodie Turner Smithin esittämä Athena, semmoinen musta mimmi, semmoinen, nämä on kovia niin kuin tämmöisiä niin kuin Tron maailmasta tulleita tappajia sitten, niin ne niin kuin tulostetaan tähän maailmaan, yhtetään se kovan kuulosta, ne tulostetaan tähän maailmaan ja ne lähtee jahtaan tätä, mutta sitten kun ne saa sen kiinni tämän Eve Kimmin, niin se rikkoo sen muistikortti, mutta sitten nämä kusimunat täältä Dillinger-firmasta, niin ampuu samanlaisella saakelin pistoolilla, millä toi Kevin Flynn joutui digitaalisen maailmaan, niin ampuu sen niin kuin omaan digitaaliseen maailmaansa, niin kuin, eli semmoinen skanneri, mikä tuhoaa sun molekyylit ja skannaa sut digitaalisen maailmaan. Siellä ne sitten alkaa kovistelemaan sitä, että ei saatana, me pitää extract this information tämän muijan päästä. Ja sitten Jared Leto, se oli 1 sekunnin ajan nähnyt sen, että hänellä on myötätuntoa minun kohtaan. Niin nyt se alkaakin puolustaa sitten tätä Eve Kimmin esittämää hahmoa. Ja yhdessä ne pakenee sieltä sitten täältä Dillinger-gridistä Tron-maailmasta ja tulostuu sitten oikeaan maailmaan. Ja siellä niiden pitää löytää tämä, ensin vältellä näitä Dillinger-yhtiön tätä metsästysjoukkoa, jota johtaa tämä mustamimmi Athena. Se muija on tässä nyt sitten se niin sanottu MacGuffin, mitä ne Dillingerit haluaa, koska se muija on nähnyt sen koodi. niin se on jotenkin sen niin muistiin tallentunut sitten, mutta koska ihminen ei pysty niin hakemaan muistissa tuolla lailla sitä, niin nämä menee sinne vanhalle toimistolle, missä on se vanha käyttöliittymä, koska sinne tietokoneeseen on syvälle haudattu sitten tämä pysyvyyskoodi sitten. Mä en tiedä minkä vitun takia, miten se on niin tehty sinne, niin tässä on yhtään mitään järkeä tässä tarinassa kyllä, niin kuin näin. Joo. Mutta siis justiin tämä muija Eve Kim, se on se MacGuffin, mitä tässä etitään, ja kaikki etsii sitä. Tämä on tämmöinen niin etsimisseikkailu-elokuva. Ja tässä on niin kuin liikaa niin kuin ekspositio, liikaa kaikkea tapahtumia, liikaa niin kuin toimintaa. Tämä on hirveän meluisa elokuva. Jos mietitään Tron Legacyä, siinä on niin kuin tosi upean näköinen elokuva tällä, ja siinä on tosi paljon aikaa niin kuin, fiilistellä. Sitä fiilistellään sitä maailmaa, niin kuin tässä ensimmäisessäkin. Tässä mennään niin kuin toimintakohtauksesta toiseen, hirveä kiire, jopa niin kuin tämä, ja sitten kaikki hahmot, näin ei ole niin kuin edes hahmoja, nämä on niin kuin tämmöisiä ekspositiokoneita, että okei, hei, mulla on semmoinen juttu, että tiedätkö,
se jopa tämä niinku Jared Leton hahmo, se selittää tälle Eve Kimmille sen niinku historiikin, tiedätkö, että minä olen lukenut siis kaikkea, että sinä olet sitä ja sinä menetit lapsesi ja sinä olit menossa hakemaan tämän pysyvyyskoodin, koska sinä haluat erota Enconista ja sinä haluaisit antaa sen vain Enconin käyttöön, jotta sinä voit rauhassa eläköityä. Eikö se olikin juuri niin? Siis tämä on paskaa kirjoittamista, tämä niinku vittu show not tell on semmoinen mantra, minkä näiden vittu elokuvan käsikirjoittajien pitäisi lukea kyllä ja niinku sisäistää se niinku vittu kuten saakeli 10 käskyä. Niinku, vittu, tää on just tämmönen nykyajan elokuva justiin, niinku, että siis hirveä määrä niinku tauhkaa, hirveä määrä mäiskettä. Se olisi hyvä asia niinku Rocco Siffredin elokuvassa, mutta niinku tämmöisessä elokuvassa ei oo. Mihinkään ei ole mitään aikaa tehdä. Ja siis, Jared Letolle, niin kuin aina kaikki sanoo paskaa Jared Letolle, ei mulla ole mitään kauhean mielipidettä suuntaan eikä toiseen tästä kyseisestä näyttelijästä. Mun mielestä se on ollut hyvä Fight Clubissa ja sitten tuossa Blade Runnerissa ja varsinkin Requiem for a Dreamissa ja sitten kaikissa näissä pienissä rooleissa, mitä mä oon nähnyt, niin se tekee mun mielestä ihan hyvän roolisuorituksen tässä. Ja se on sellainen tarpeellisella tavalla semmoinen niin tietokonemainen, tämmöinen robottimainen, mutta silti siinä on niin pilket tämmöistä inhimillisyyttä. Olisi kiva olla nähdä niin jotain hahmohetkiä niin enemmänkin, mutta kun tämmöisessä elokuvassa ei ole aikaa semmoiseen. Ja esimerkiksi niin hyvä niin esimerkki tässä on se, että kun tämä Ares, niin se on sitten täällä oikeassa maailmassa printattuna ja menee sellaiseen kauppaan siinä, niin tässä olisi ollut mielenkiintoista, jos se vähän explorattaisi sitä, että miten se reagoi ihmisten kanssa ja miten se tutustuu maailmaan. Vähän tämmöinen fish out of water, just, että se ottaa vaikka joku sipsipussi, poksahtaa ja tällä. Niin, esimerkiksi tulee mieleen Starman, missä oli myös toi Jeff Bridges, minkä vähän aikaa sitten katoin. Siinä oli just tämmöistä hyvää kerrontaa siinä, että mitä ufomies tekisi maapallolla. Niin jotain tämmöistä, yrittäkää saada, että se olisi elokuvan tuntunen, eikä vaan jatkuvaa tämmöistä videopeli-actionia, ihan kattelis, kun joku pelaa videopeliä tässä. Se on monta kertaa sanonut tällä kanavalla se, että jos sun elokuva on koko ajan tämmöistä minua ja milskettä, tiiäksä, että koko ajan on actionia, niin siis lopulta se ei tunnu miltään. Se on tärkeää, että sulla olisi ne tiiäksä, suvantokohdat, jotka sitten rakentaa paitsi hahmoja, tarinaa ja myös sitä jännitettä seuraavaa kohtaa. Mulla olisi mielenkiintoista se, että ymmärtäisi jotain painoarvoa tässä tarinassa, mutta kun se ei oikein välity tästä, kun koko ajan juostaan paikasta toiseen ja jopa nämä ekspositio selitetään kesken takaa-ajon. Ja sitten tässä ärsyttää tällainen tämä on yllätyksettömyys, että tässä on kaikki on tosi suoraviivasta tällä. Voisiko tämä rakentaa edes jotain mysteeriä siihen, että sanotaan vaikka näin, että tämä alkaisi sillä, että Tron Ares tulee sinne maapalloon, että hei, nyt jotain on kummallista. Se ei hajoakaan 29 minuutin jälkeen. Tässä on jotain erilaista tässä. Sitten se pakenee sieltä. Sitten käy ilmi, että tämä muija, joka on hävinnyt, se olisi vaikka kirjoittanut sen joku koodin sinne ja pistänyt sinne. Ja se olisi jotenkin saanut sen viestin sieltä vanhasta Jeff Bridges-maailmasta sieltä. Ja periaatteessa avattaisi pikkuhiljaa tätä, että mistä tässä on kyse, että on tämmöinen pysyvyyskoodi. Sen sijaan, että se heti alussa selitetään, mikä tämä on. Miksi se on siinä, kuka sen teki ja mistä sen backupin saa sitten, koska se ei voi aivoistaan sitä hakea, vaan se pitää mennä sinne vanhaan maailmaan ja sieltä hakea se. Ja sitten tulla tämä yllätysbonuksena tämä, että mennään tähän Tron-maailmaan, siis se, kun tässä se pitkään jo puhuttu, että hei, meidän pitää mennä sinne toimistolle, että me päästään sinne vanhaan, accessään vanhaan tietokoneen. Joten katsojana mä tiedän jo, mitä tässä tapahtuu. Ja niin tapahtuu jo. Ja siis tässä mennään tosiaan sinne 80-luvun Tron-maailmaan, missä on Jeff Bridges sitten vanhana. Jeff Bridges on, se on ehkä about 5 minuuttia tässä elokuvassa, ei sen enempää. Ja lisäksi Gillian Andersonikin on tässä. Se on se joku ilkeä äiti tälle pahan yrityksen johtajalle, tai tiukkapipoinen äiti, ja ihan turha hahmo. Miksi ei voisi olla vain yksi hahmo? Miksi tässä tarvitsee olla äitihahmo? Miksi ei Gillian Anderson voi olla tämä pahishahmo tässä? Joo, tämä loppu on älytön, kun ne tulostaa niitä laitteita, niitä tankkeja.
uskotaan se nyt sitten, mutta sitten ne tulostaa semmoinen recognizer-laitteen, niin se on kerrostalon kokoinen semmoinen jättiläisavaruusalus, niin se sitten lähtee lentämään siellä niin kaupungissa tällä, ja sitten tämä musta mimmi on siinä sen ohjaajana tällä, ja se yrittää jahdata tätä, että ne saa se Eve-Kimi edelleen kiinni siinä sitten. Okei, täytyy kyllä sanoa, että se on visuaalisesti hieno juttu, hienosti tehty, ja se, että niin kun, tää on, kautta linjan tämä on tosi visuaalisesti upea elokuva. Niin jos joku sanoo, että tämä ei ole hyvän näköinen elokuva, niin mä en yhtään kyllä ymmärrä semmoista kritiikkiä. Ja ne virtuaalimaailman kohtauksen takaajat kaikki, varsinkin se yksi talo räjähtää, kun ajaa vesiskootterilla siellä digimaailmassa ja sitten se niin räjähtää se semmoinen joku, en mä tiedä, onko se laituri tällä. Niin vau, hienosti tehty ja varmasti käytetty tosi paljon aikaa tämmöiseen niin kikkailuun näiden niin CGI-efektien kanssa. Että jos tää oli upean näköinen tää Tron Legacy-elokuva, niin on kyllä tääkin, että mulla ei mitään ongelmaa sen kanssa. Mutta se just, että tulee se recognizer-laite tästä alkuperäisestä elokuvasta ja sillä lennetään kaupungissa, eikö siellä niinku kukaan tulisi sanoa, että hetkinen, mikäs tää tämmönen UFO? Niin kuin missään ei ole ketään muita ihmisiä kyllä tässä. Ja eikö se olisi vähän liian iso? Ja mä en niin vittu usko, miten se laite tulos? Se on liian iso laite, että se ei mahtuisi edes siihen hangariin. Niin mä en tiedä, miten se niin kuin yhtäkkiä tuli, mutta semmoinen vaan tuli. Sitä on todella huonosti käsikirjoittu elokuva kyllä. Niin kuin ihan kautta linja. Repliikit on tosi paskaa. Ja niin kuin siis semmoista niin kuin, just tämmöistä niin kuin yksinkertaistettua selitystä ja siis niin kuin selitetään, että mitä tässä nyt tapahtuu, koska niin kuin ilmeisesti tässä niin kuin ei uskota, että katsoja niin kuin ymmärtäisi yhtään mitä. Ja kyllä se varmaan niin on, koska niin kuin tämä on hirveän niin kuin tämmöinen, tässä on paljon materiaalia, hirveän tämmöistä silppusta materiaalia, niin voisi se olla kyllä näin, että niin kuin siitä ei ymmärtäisi mitään. Että ehdottomasti tämän olisi pitänyt keskittyä vaan tähän niin kuin Tron Arekseen ja näin. Ja ei pyyhkiä kaikki muut. Tämmöinen kuin firman kikkailukin tällään, niin tarvitaanko tämmöisessä elokuvassa tosiaan tätä? Tavallaan se on vähän liittyy tähän niin kuin ensimmäiseen elokuvaan, että siinä oli vähän kanssa tämmöistä, mutta niin kuin, on toi nyt vähän nähty kyllä tommonen niin kuin systeemi. Monta kertaa kyllä. Niin ja se piti vielä sanoa, että siis mikä tämä niinku ihme juova, mikä tämän moottoripyörän perseestä tulee, kun siinä, mä ymmärrän, että se on siinä niinku digimaailmassa sillä, että tulee semmoinen niinku seinä, että sä et voi niinku törmätä siihen. Mutta miten vitussa nämä moottoripyörät, jotka on 3D-tulostettu, niin miten niistä tulee tämmöinen viiva perässä? Mitä se niinku on? Onko se jotain muovia vai mitä se on? Se leikkaa ainakin poliisiauton kahtia, niin mä en tajua, että mitä se matsku on. Niin. Ja eikä kukaan ei ihmettelisi tätä ollenkaan. Hetkinen, mitä nämä kaaharit on? Mistä tulee tämmöistä jotain lasimaista ainetta perseestä ulos? Täytyy jotain positiivistakin sanoa, että kuten sanoin, hyvän näköinen elokuva, upeita tehosteita. Lisäksi tässä oli Nine Inch Nailsin musiikit ja täytyy sanoa, että ei tämä nyt ihan niin kuin Tron Legacyn taso ollut, mutta tosi hyvät ja tosi robustit äänet, tosi rouheet soundit kyllä, että se on enemmän tässä industriaalimusiikkia. Siinä ei nyt ole niin hienoja juttuja kuin tuossa oli, mutta niin kuin, siis hyvin sopivat musiikit kyllä niin kuin kautta linjan kyllä. Se on myös positiivista tässä se, että tämä on niinku jatko-osa. Tämä ei ole niinku rebootti, remake eikä mitään, vaan tämä selvästi jatkaa siitä niinku edellisestä osasta. Niin, vaikka nyt oli aika lailla niinku hahmot niinku vaihdettu siitä, mutta eipä nyt mulla sillain kamalasti niinku tullut ikävä kyllä tätä Sam Flynniä, mikä tässä oli tässä Tron Legacyssä, mutta niinku tähän on otettu nyt ihan uusi porukka tällä näin. Ja vähän ihmettelin kyllä, että mitenkä Disneyn seulasta on päässyt tämmöinen kohtaus läpi, että siinä on se musta muija, mikä on se NS-pahis muija, ja Jared Leto, valkoinen mies, vetelee sitä turpiin siinä, niin kuinka tämä nyt on oikein päässyt läpi? Olisi hyvin voinut kuvitella, että Tron Ares on sitten tämä musta muija, siis se, jota esitti tämä Jodie Turner Smith, joka ymmärtääkseni on siinä Disney Acolyte Star Wars-sarjassa sitten on joku sorti isokin tyyppi. Ei minä en todellakaan ole nähnyt tätä kyseistä sarjaa kyllä. Kyllä tämän katsoi tämän elokuvaa eikä tehnyt mieli kuristaa ketään niin kuin sen elokuvan jälkeen. Että ei se nyt sinänsä niin kuin vituttanut kyllä. Että näin, mutta niin kuin, voisinko mä suositella tätä elokuvaa, niin en mä varmaan. Että, siis jos on Tron-fani, niin et sä menetä mitään, jos et sä näet tätä elokuvaa. Ja tää selvästi petaa niin kuin jatko-osaa sitten, että jätetään niin kuin, eräs tärkeä hahmo eloon, se nousee sieltä tällä ja sitten jätetään se, että okei, tämä yksi lähtee niin kuin etsiin itseensä tällä ja näin.
Mutta mä en millään jaksa uskoa, että tämä on saamassa jatko-osaa, koska tämä oli tosiaan 180 miljoonan budjetilla tehty elokuva. Siis tämä on maailmanlaajuisesti tuottanut vain $60 miljoonaa. Ja kun tämä on näin kallis elokuva ja siinä on vielä mainostukset siihen päälle sitten, niin reilusti $400 miljoonaa pitäisi olla varmaan se tuotto, että tämä niinku olisi niinku break even, eli pääsisi edes omille. Mutta jos sun ensi viikonloppu on maailmanlaajuisesti 60 miltsiä, niin ei saakeli. Mä valitettavasti joudun sanoa kyllä, että nyt tästä tulee aikamoinen floppi kyllä Disneylle, että varmasti tulee häviää rahaa sitten kyllä. Että nähtäväksi jää sitten, että tuleeko tästä joku tämmöinen kulttielokuva, mutta pointti on siinä, että kun tehdään näin kalliita elokuvia, niin silloin ne rahat pitäisi tehdä niin kuin tässä ensimmäisellä elokuvateatterikierroksella. Kotivideo tuo jotain, streaming tuo jotain, mutta ei se millään pääse noihin lukuihin kyllä pelkästään niillä sitten jo. Mä annan tälle leffalle 3 tähteä. Kyllä se nyt viihdytti sen kestonsa ajan, mutta tuleeko sitä katsottua uudestaan? En mä oikein usko. Häijyt 2. Joo, eli edellisestä tapahtumasta 26 vuotta. Kuten edellisestä elokuvastakin. Joo, ja Jussilla hän on poika, joka voi aika huonosti. Hän on ihan samanlainen kuin Jussi itsekin, todella lapsellinen iso poika. Joo, eli Konsta Karhu, mikä haluaa olla tämmöinen iso diili. Iso diileri, siellä Kauhavalla, kun tämä oli sitten Pohjanmaalla. Ja sitten tekee tämmöistä huumebisnestä siinä ja sitten eräänä päivänä sitten iltana joutuu sitten vankilaan. Keikka menee vituiksi. Siellä hän lusii sitten 4 vuotta, tai 2 tai 4 vuotta, ei oikein tiedetä. Ja palaa sitten maailmaan takaisin. Ja hänellähän on sitten tytär on siinä ja sitten myös on mummi, jota näyttelee Sari Havas. Joo, niin. Sitten yrittää sitten vähän päästä elämän syrjään kiinni taas, että menee sinne jokin seurakunnan automaalle ruohonleikkariksi. Joo, ja siellä on semmoinen pappi vittuilla. Joo, ei siinä meinaa häijyäijän kauhean kauan hermot kestä, koska sit lähtee ja sitten pitäisi jostain rahaa saada, niin ja hän ajattelee, että hän tekee kerrallaan semmoisen vähän isomman keikan. Ja sitten, että hänen ei enää tarvitse sitten jatkaa niitä yhdessä vanhan kaverinsa Jalo ja sitten tyttöystävänsä, tyttöystävänsä, mikä nimi olikaan nyt onko se Terhi tai joku? Terhi, niin ja niillä oli semmoinen, olisi muuten pitänyt kysyä, tää oli mulla mielessä tämän Think Point, että olisi pitänyt kysyä, että oliko se niiden se autotalli tai se autoverstas, oliko se oikea paikka? Ihan vitun siistin näköinen. Oli kyllä, joo, se näytti, että se oli sen kuin paikkerimesta. Niin just semmoinen oikein viimeisen päällä tramee paikkerimesta, mutta kuitenkin tekee keikkaa ja sitten tulee vähän mutkia matkaan, nimittäin yksi jätkä saa luodin päähänsä sitten ja sitten myös käy ilmi, että Samuli Edelman, eli sitten edellisestä osasta tuttu Jussi, niin ei olekaan kuollut, vaan onkin huumegangsteri Amsterdamista ja ne on heiltä ostanut ja heidän miehen niin sanotusti tappanut. Joo. Ja sitten hän lähtee sinne Suomeen kostamaan tai hakemaan rahojansa takaisin huomatakseen, että se olikin hänen poika, joka sitten ampui sen hänen apurinsa. Joo. Tässä näin pähkinänkuoressa elokuvan tapahtumat ja nyt sitten, onko tämä nyt niin merkittävä kuin ensimmäinen Häijyt? Ei. Valitettavasti ei. Ei missään. Ja siis siis harmittaa sanoa se, koska mun mielestä siis lähdetään siitä, että kaikki näyttelijätyö on tässä siis tosi hyvä. Niin ja ensimmäinen, voisiko sanoa melkein puoli tuntia. Niin. Oli oikeasti todella solid tavaraa. Se tosi hyvin pohjustettiin, että tässä on tulossa jotain tosi paljon isompaa. Sitten se vähän hajoaa, tiedätkö, kaiken näköisen, että leffa ei oikein tiedä, mitä se haluaa olla. Tiedätkö. Onko se sitten tämä kasvutarina ja draamatarina, vai onko se tämmöinen huumekingiksi, Rags to Riches ja sitten Kingin Downfall tarina, niin ei oikein osata valita sitä. Ja myöskin se, että se mikä mun mielestä tekee ensimmäistä häjyistä siis sellainen muistettava ja merkittävä, se on nimenomaan päähenkilöiden kemia. Ja sehän on buddy-elokuva ja semmoinen veijari-elokuva.
Mutta kun tässä on periaatteessa meidän yksi päähahmo, ketä seurataan Joo, tässä. eli siis tätä Konstaa. Niin, ja sinänsä hyvä hahmo, ei Niin, siinä mitään. Ja sitten kun siinä alussa luodaan semmoinen kuva, että se jalo olisi niin kuin hänen se vähän kamerinsa, mutta sitten kun ei nyt millään pahalla, niin mä en ihan oikeasti uskonut sitä jalon hahmoa missään kohtaa. Sanoitko, että se on siinä laitapuolen hyökkääjä? Joo. Se näytteli. Ja se oli siinä vitun hyvä. Ja tässä se oli sitten tällä. Musta vähän tuntuu, että tämä käsikirjoitus ei ole kauhean loppuun asti mietitty, että siinä saattaa ehkä olla ongelma. Mulle tuli vähän semmoinen ongelma itse, kun mä tunnen aika paljon alamaailman ihmisiä. Niin nämä ihmiset, mitä mä näin tässä ruudulla, niin mä en tunnistanut heitä siitä. Nämä oli kaikki mitä mä heistä jotenkin oletin, niin kaikki oli jotenkin feikkiä ja päälle liimattua ja kukaan ihan oikeasti olisi noin pelottava. Ei mä pelännyt missään kohtaa mitään. Just joo, ja sitten mikä mua pisti silmään, aina kun jotain pahisäjiä, niin. Ne on aina niitä kaljuja bodareita. Joo, mä tajuan, että siis mä voin nähdä sen, että on tehty castingi. Niin. Etitään kovan näköisiä jätkiä. Kyllä. Mutta näillä ei mitään persoonaa. Okei, miksi sä oot kalju ja tatuoitu ja tommonen uhkaavan näköinen? Siis mä haluaisin tuntea edes yhden näistä henkilöistä, mutta nämä on tämmöistä tykiruokaa. Niinhän ne on. Ainoastaan se yksi oli, että se oli niin helvetin iso ja korsto äijä, mutta se oli pohjimmiltaan ihan puhas hippi. Se ei edes halunnut tappaa kärpästäkään. Joo, niin. Sekin oli vähän jotenkin ristiriitainen hahmo. Vähän puoliksi kehitetty hahmo, että okei, miksi sä oot tommonen? Okei, mä vähän kiinnostaa. Ja sit semmonen hirveän totinen elokuva, että tässähän soi koko ajan tämmönen haikea musiikki ja tämmönen, mikä vähän on siinä ensimmäisessäkin, mutta tässä se ehkä vähän oli, se oli koko aika. Ja siis tuntuu, että ei tässä ole semmoista huumoria. Kauheasti. Se loistaa poissaolollaan tässä. Valitettavasti. Ainoa, mistä sä sitä huumoria sait revitty, oli just se hippiäijä, kun se tuli ja se touhusi. Että sormet lähti ja siitä valittiin. Ja siis mä odotin sitä, kun Samuli Edelman tulee kuvaan, ja by the way tulee vasta mittasin aikaa, tunti ja 3 minuuttia. Niin tulee kuviin ja niin sit kun se matkustaa Suomeen takaisin, niin siinä olisi odottanut vähän tämmöstä vähän huumorin kukkaa, että se jotenkin pomottaa sitä sen tummahipiäistä kaveria tai jotain tämmöstä, mutta kun sitten tuntuu, että voisiko tätä olla rajusti lyhennetty tai jotain, että tästä olisi poistettu juttuja. Esimerkiksi selvästi tuli mieleen siinä kohtauksessa, kun tää sanon mummi toi. Havas. Niin kun se yskii siinä ja sitten on tällainen. Ja ihan selvästi näkee, että se voi huonosti. Niin ja siinä on semmoinen kohtaus, että se yskii tällä ja sitten se nenäliinä ei näytetty. Niin sitten Edelman on näin. Niin. Ja se loppuu siihen, okei, mä voin kuvitella, että ne on kuvannut, että sillä on nenäliina veressä. Niin. Okei, vittu, ja sitten joo, vittu, mulla on syöpä, mä kuolen 5 kuukauden päästä. Jotain tämmöistä. Mutta joo, mä ymmärrän, että on haluttu ehkä vähän nopeuttaa tätä. Mutta se olisi tuonut jotain tunnetta tähän hommaan ja sitten niin sanotusti sielua tähän leffaan ja lihaa luitten ympärille niin sanotusti. Sä tunnet tämän kanssa yhtään mitään. Tää on aika tunteeton ja mitään sanomaton elokuva sen takia. Niin. Siis sekin just, että kun on vaikea ymmärtää sen Konstan motiiveja tässä. Se haluaa olla huumekingi, mutta se haluaa myös olla vai haluaako se edes olla hyvä isä tässä? En mä tiedä. Sitä tuputetaan sille, mutta ei se tunnu reagoivan tähän yhtään mitään. Ja sitten se tuntuu, että se poukkailee niiden ajatuksensa kanssa kohtaus toisensa jälkeen. Että tässä se haluaa olla kovis ja seuraavassa se puhuu sille Terhille, että hän lähtee meneen täältä näin. Että mulla ei ole täällä enää mitään. Ja siis okei, mitään nyt spoilaamatta siis lopusta, mutta musta tuntuu, että loppu ei ole oikein osattu päättää. Että okei, ne lähtee nyt menee, hei lopputeksti. Hei ja sitten nähdään vielä, ne on toisessa maassa, sitten tapahtuu jotain, sitten tulee vielä yksi kohtaus. Okei, koska tää loppuu? No siis selväähän se on, että jos tää on suurmenestys taloudellisesti, niin 3 tulee. Mä lasken sen näin. Se on että ne on tehnyt sitä, ne on tehnyt sen että tässä on 2 mahdollisuutta. Tulee tai ei, mutta siis eikä sitä voi kyseenalaista sitä loppua. Että selvästi se niin auki jätettiin. Musiikit oli tosi hyvä. Oli, ja se oli tuotu tähän päivään. Se modernisoitu se huuliharppumusa. Se ei tunnu enää 90-luvulta, vaan se tuntuu 2020-luvulta. Eikä ollut mitään vitun räppiä. Okei, tässä oli yhdessä kohtauksessa oli räppi, mutta se vaihtoi kanavia. Samuli Edelman vaihtoi kanavia, se löysi sen neppunormaalin, mutta turhaan siihen murheellisten laulujen maan. Pieniä huumorin kukkia, mitä tässä oli, ja mä tykkäsin niistä. Vähän enemmän tämmöistä, vähän ehkä liikaa, vähemmän tarinaa olisi ja enemmän
enemmän niinku, tiedätkö, hahmohetkiä. Niin. Jos mä olisin sen kohtauksen tehnyt, kun sillähän oli se ulkomaalainen kaveri siinä vieressä ja Niin se laittoi sen ääneen oli kovalle ja se äijy, what the fuck is this shit? Pistää jotain räppiä, don't fucking touch that. Vetänyt niinku kuonan. Joo. Se oli yksi kohtaus, mikä sai ääneen naurut, oli siinä, kun tää Eksä niin potkaisee munille Samuli ja Edelmanin hahmoa. Se oli ihan aidosti hauska kohtaus kyllä. Mutta vähän liian myöhään sekin tuli tässä kyllä, että niin kun positiivista oli niin kun tekninen toteutus, ei siinä mitään vikaa ole. Ja näyttelijäsuoritukset, ei mitään vikaa. Ongelmia mun mielestä on... Aleksi Pardin käsikirjoitus. Vai oliko? Oli se Pardin. Niin, no kuitenkin. Siis tarina mun mielestä vähän ontuu kyllä nyt valitettavasti kyllä. Ja huomasin, siinä oli se 1,5 tuntia 45 minuuttia, mikä olisi voinut jättää helposti. Tiivistää se vaikka varttiin 20 minuuttia. Toinen näytös kokonaan niin kuin tiivistetty jotenkin ja näin olisi saatu niin kuin elokuvan pituus lähemmäs 90 minuuttia. Jotenkin näin. Mutta niin kuin, me emme ole elokuvien tekijöitä, jotka tekivät näitä teatterielokuvia, niin emme päätä näistä. Mutta niin kuin, vielä tähän loppuun, niin no mitä luulet? Tuleeko tää olemaan niin merkityksellinen elokuva kuin Häijät? Ei todellakaan. Siis teknisesti ei tää tuonut teknisesti mitään uutta. Tää oli takuuvarmaa työtä. Ja sitten näyttelysuoritukset oli hyviä. Ja se on ihan varma, että se Terhin ja sitten se Konstan näyttelijät, niistä tulee tulee tulevaisuudessa niin kuin varmasti uusia Edelmanneja ja Sari Havaksia. Et siitä jää asiakin. Ja etenkin täytyy myös nostaa se lapsinäyttelijä mukaan. Se oli oikeasti tosi hyvä se lapsinäyttelijä, joka tähän saatiin. Se täytyy sanoa kanssa. Koska se on varmasti elokuvatuotannolla ihan vittu painajainen semmoinen rooli niin kuin kirjoittaa. Katsokaa vaikka Lucio Fulsin House by the Cemetery, niin tiedätte mistä me puhumme. Sama vesseli on muuten Uudet barbaarit -elokuvat. Mutta kaiken puolin joo. Niin. Suosittelisitko tätä elokuvaa? No siis kyllä mä niin kuin Suomi-faneille ja Suomi-elokuvafaneille ihan varmasti ei ne pety. Mutta tässä niin kuin ongelmana minä, että kun se Häijyt ykkönen, no se nosti sen rimaan niin saatanan korkealle, niin tää kakkonen ei käynyt edes siellä hipasemassa, vaan se menee rajusti ali. Tämä oli vähän niin kuin jälleen uusi suomalainen elokuva, tämmöinen draama-elokuva, missä on vähän huumebisnes ja tällainen, että niin kuin, ei mitään niin kuin tuo uutta oikein. Eikä ole kauhean muistettava elokuva suoraan sanottua. Mutta voisinko mä suositella tätä? Niin mä sanoin, että okei, jos ei sulla ole mitään tekemistä, sä haluat mennä elokuviin, niin ei tää huono vaihtoehto. Kyllä tässä nyt viihtyy sen pari tuntia, vähän vajaa mikä tää kesto oli. Ja myöskin se, että jos sä oot pitänyt sitä ykkösestä, niin kyllä se melkein kannattaa silti käydä sitä katsoa. Mutta onko tää välttämättä semmonen elokuva, mikä pitää nähdä, niin isolta kankaalta, niin ei varmaan, että varmaan sitten se suoratoisto sitten on se. Multa tulee tähtiä semmonen heikko 3. Et siihen mä sen niinku saan. Mä en kuitenkaan viitti olla liian tyly, koska siis tää ilta oli muuten erikoinen. Ja semmoinen näin, että oli elokuvassa ja oli kiva saada puhua niinku tekijöiden kanssa. Todellakin. Joo, ja sitten toinen yksi asia, mitä mä vielä haluaisin sanoa. Paljon sulle tuli tähtiä? Sano vaan, niin mä paljastan. Niin toinen asia, että niin huhuthan on pitkään leijonnut, että Toni Halmeesta on tekemässä elokuvaa. Ja nyt ei tarvitse kyllä harvata, että kuka tulee Toni Halmetta esittämään. Meidän tää Konstan esittää. Joo. Onko se vähän lyhyt siihen? Ehkä, mutta vittu se oli isossa kunnossa. Ei siinä mitään vikaa, mutta niinku, eikö Halmehan on satanamoinen kaappi? Joo, mutta siis mistä sen tiedät? Jos siitä tehdään elokuvaa tosiaan, jos se huhu pitää paikkaansa, niin kyllä niin kuin mä veikkaan kuka tulee Halmetta esittää. Muuten habitus kyllä sopisi oikein hyvin. Mä annan 3 tähteä ja heikot 3 tähteä. Mä oon ihan samoilla linjoilla. Siis sillä että niin paremman puutteessa ja varsinkin nyt kun ei se nyt kauheasti kotimaisia elokuvia varmaan mene, jotka pyörii niin kuin vähän tämmöisen alamaailman toiminnan ympärillä, niin siinä mielessä ihan hyvä valinta, mutta niin kuin, kyllä se varmaan on semmoinen, mikä voi sitten myös niin kuin odottaa kotisohvallekin katsottavaksi kyllä sitten näillä puheilla. Uusi Toxic Avenger vuodelta 2023 ja muistatko kuka tän oli ohjannut? Se joku kummallinen nimi. Joo, se oli joku
Vittu mä en muista, ihan oikeesti mä en muista. Kuitenkin se oli tehnyt 3 muutakin leffaa aikanaan. Ei mitään ihmeellisintä. Näyttelijänä hän on kuulemma enemmän tunnettu. Täytyy se sanoa ihan nopeasti, että heti niin kuin alkuun positiivisena asiana, että tässä nyt ei ainakaan oltu suoraan lähdetty tekemään niinku remakeä, niinku sellainen, tiedätkö, otettu sama juoni ja tehty vaan niinku uusilla kameroilla ja uusilla efekteillä. Tää lähtee ihan uusille urille, että niinku Peter Dinklage kaikista ihmisistä näyttelee tämmöstä Winston Goodell vai mikä tää on, Kui, semmoista niinku tämän BHT-kemikaalitehtaan työntekijä tai siivooja. Ja sitten sillä on oliko se tyttöystävä kuollut, jolla oli poika sitten ja niillä on vähän hankalaa siinä sitten sen pojan kanssa sitten. Ja sitten se saa vielä kaiken päälle sitten kaupan päällisestä tietää, että hänellä on joku aivosyöpä sitten ja päättää sitten mennä ryöstämään tämän tehtaan sitten rahavarannot ja tässä yhteydessä sitten käy myös ilmi, että se tehtaallahan on tämmönen tapporyhmä, semmonen bändi. Ja myöskin tää tehtaan johtaja Kevin Bacon, niin Bozo on sekaantunut tämmöisiin hämärähommiin sitten joo. Ja no tässä ryöstön yhteydessä sitten tämä kyseinen Winston joutuu sitten kemiallisen jätteen kanssa tekemisiin ja muuttuu sitten yllättäen Toxic Avengeriksi. Joo. Ja sitten hän se sitten sattumien kautta niin julkisuuteen päätyy. Hänen yksi pahoinpitely, kun se repii siltä yhdeltä käden irti. Ja sitten siitä tulee vähän niin kuin eräänlainen sankari. Siinä alkaa se PHT:n touhut alkaa myöskin sitten julkisuudessa selviämään, että ympäristöä tuhotaan ja ihmishenkiä tuhotaan ja mafian kanssa ollaan tekemisissä. Ja sittenhän tässä oli vielä tietysti minun rakastamani lehtinainen tai joku tämmönen siis journalisti, joka sitten oli saanut vihje näistä ydinsaasteita tai näistä ja lähti tutkiin sitä. Ja tää musta mimmi sitten lyöttäytyy tän Toxic Avengerin kanssa sitten yhteen siinä sitten. Ja siinä samalla sitten yritetään vähän parantaa välejään poikansa kanssa, jonka hän on niin kuin vähän kadottanut silloin, kun tyttöystävä oli kuollut, niin siinä sitten aletaan vähän sitä suhdetta korjaamaan myös. Eli tässä on niinku lähdetty ihan selvästi tekemään niinku oikeaa elokuvaa tästä aineksista kyllä. Ja se mikä mua vähän niinku pisti silmään heti, että niinku, mistä tää sun mielestä kertoo tää elokuva? Tässä on hirveästi kaikkea. On. Siis tää on kyllä aikamoinen sekametelisoppa siis silleen, että tässä tapahtuu ihan vitusti. Varsinkin nyt kun katsottiin toi ensimmäinen tuossa ihan niinku pohjille niinku ihan puoli tuntia aikaisemmin, niin kuinka niinku siis se, vaikka ei se nyt mikään Oscar-voittaja elokuvataiteen mestariteos ensimmäinen ollut, mutta kuinka niinku selkeä se on, mistä se elokuva kertoo siinä ykkösessä tai alkuperäisessä. Tässäkin tuntuu vähän, että Toxic Avenger on välillä niinku sivuhahmo tässä. Joo. Tähän on tungettu ihan vitusti kaikkea. Eikä mua kiinnosta. Siis juoni on niin epäkiinnostava kuin vaan voi olla. Tässä näyttelee pääosaa kyllä. Mun mielestä se, että tässä vittu kiroiltiin niin saatanasti. Ja tässä oli niin absurdeja kohtauksia, niin käsittämättömiä kohtauksia. Ja mun mielestä tässä oli tosi paljon myöskin hauskoja just niitä. Tässä oli muutama aika toimiva juttu kyllä. Mun mielestä siis se tuli mieleen siitä, mikä oli musta hauska se, että tää musta mimme menee, että hei okei, mulla on suunnitelma, siellä on pari varttia ja kato sitä, että mulla on suunnitelma semmoinen hey guys, tällaista. Ilmeisesti ne vartijat säikähtää ja ne on niin yllättyneitä, että ne vahingossa ampuu toisensa. Oho, oli hyvä suunnitelma. Ei tää ollut kyllä mun mielessä, mutta okei, toimii hyvin. Se oli ihan hauska ja muutama muukin hauska se kusemiskohtaus. Missä se kusella sudattaa tää Toxic Avenger näitä kahleita. Se oli aika hyvä kanssa. Kusinaamalla. Ja sitten Elijah Wood oli. Se oli kyllä, jumalauta, että oli kyllä harvinaisen samannäköinen pingviinimiehen kanssa, mikä oli Batman Returnsissa. Joo, mutta siis mä tarkoitan sitä, että, että ei ole juonielokuva. Niin kuin se ensimmäinenkään, mutta siis kuinka niin kuin keskittynyt niin se on siihen, mistä tämä on Toxic Avenger. Mutta tässä oli liikaa mun mielestä hahmoja, liikaa kaikkea niin kuin juonen pätkiä, tiedätkö? Joo. Mulla on vaikea niin kuin, tai siis sellainen, no ei tää monimutkainen elokuva, mutta okei niin kuin vaikea niin kuin löytää sitä niin kuin sellaista punaista lankaa tästä. Ja siis pituus 102 minuuttia. Se oli vähän liian pitkä. Niin, että niin kuin, siinä mistä se on 84 minuuttia vai mikä 82 ensimmäinen tai alkuperäinen, niin
niin vähän liikaa läskiä ympärillä oli tässä elokuvassa. Ja mikähän siinä on muuten, että nykyään niin kun, ei oikein osata niin kun lopettaa noita elokuvia. Toikin tuntuu, että toi niin sen loppukähyn jälkeen toi jatkuu varmaan joku 10 minuuttia vielä. Pre-credit sequenceja tai post-credit sequenceja ja kaikkea tulee siihen. Mun mielestä tarpeettoman pitkältä tuntui se loppukin kanssa. Mä en oikein tykännyt siitä, että siinä piti rakentaa se poika-isä-suhde. Joo. Koska siis tää on semmonen elokuva, joka vittu, jossa ei saa olla lässytyssä pätkääkään. Mutta siis pitää olla semmonen suoraviivainen. Jos tosta olisi jättänyt ton poikajutun pois, sen olisi saanut hyvin 90 minuuttia. Niin. Ja sitten se olisi voinut olla semmonen tosi niinku jämäkkä. Joo, siis virtaviivaisuutta olisi kaivannut kyllä tässä. Joskin tää oli parempi mitä mä oletin tehdä. Siis paljon parempi. Mä olin ihan vittu varma, että mä saan maksimissaan 2 tähteä tälle. Mutta. Joo. No CGI-efektejä on vähän haukuttu, mutta tiedätkö, mä oon nähnyt huonompiakin core-efektejä CGI-nä tehty. Siis kyllä tässä niitä oli, mutta kyllä tässä nyt jonkun verran praktikaalejakin oli tossa. Ja kyllä. Ei tämä mun mielestä niitä sillain ollut sillain, no ehkä sen takia kun osas niin kuin olettaa tai osas niin kuin odottaa niitä, niin ne ei tuntunut niin siis ärsyttäviltä, mutta kyllä olen nähnyt parempiakin efektejä kyllä, mutta niin kuin, myös huonompiakin kyllä. Mutta siis tää oli tosi huono se aivojuttu, kun se yläpää lähti irti. Se oli oi vittu saatana. Se oli niinku, se ei ollut oikeasti, se oli tosi huonosti. Se oli melkein yksi huonoimpia CGI-efektejä. Mä itse asiassa odotin, että se olisi potkassa sitä vielä sinne niin aivoihin sitten, mutta kun se oli siellä just tällainen otollisessa asennossa siinä niinku, missä sun lähtee? Se lähtee tuolta Koskipuistosta. Tää tulee hyvä just sinne päästä. Niin, mutta mitä sä tykkäsit tuosta itse Toxic Avengerista? Siis Peter Dinklage, se oli siis se alku oli hyvä. Mä tykkäsin siitä, mun mielestä toi leffa oli oikeesti ihan sika hyvä siihen asti, kunnes se muuttui. Niin mullakin vähän tuntui siitä, että okei, nyt tää lähtee se oli vähän... se taitekohta, mikä alkoi viemään sitä alaspäin sitä leffaa. Lähtee vähän laukalle. Siis kun sulla on vähän niin kuin toisen näytöksen ongelma, että sulla on esitetty nämä niin hahmot tässä. Sitten kun se alkaa se tapahtumat niin etenee, niin tää on tätä. Niin. Mutta tarkoitan sitä, että se maskeeraus. Hei, se oli... Mun mielestä se melkein se alkuperäinen oli parempi. Alkuperäinen on parempi, mutta siis sanotaan näitä, jos... Siis, ei tää mun mielestä nyt ihan paskaa. Ei ollutkaan. Siis sitten sinähän oli se hauska puoli, aina kun se tappeli, se joutui sen silmänsä tunkea takaisin tuonne kuoppaansa. Ja se oli hyvä. Mutta sitten kun oltiin liian päiväsaikaan, niin se ei näyttänyt kauhean hyvältä ne maskeeraukset. Niin, no en mä tiedä. Siis tähän elokuvaan toi sopi ihan ok. Joo. Ihan ok. Jos ette tiedä, niin se Peter Dinklage esitti siis sitä alussa sitä Toxic Avengeria ja sitten se itse Toxic Avengeria esittää sitten nainen, jota sitten Peter Dinklage on dubannut äänet siihen. Onko se joku tuttu se nainen esittää? Ei tainnut olla. Ainakaan mä en tunnistanut häntä. Niin mutta jännä. Ei sitä kasvolta oikein voi tunnistaa. Joo, mutta kyllä siinä jotenkin näki, että ei vittu. Siinä oli jotenkin semmoinen, feminiiniset kasvopiirteet oli kyllä. Mä sanon heikko 3 tähteä. Mä sanon 3 tähteä kanssa, koska siis mä en voi antaa tällä vähemmän, koska tää oli ihan oikeesti todella viihdyttävä elokuva ja tää meni siihen keskimuottiin. No niin, rakkaat kasvot, ollaan täällä Siperiassa ja Speak Easyssä ja nyt ollaan just tultu elokuvista katsomassa uusin Tom Cruise-elokuva, eli Mission Impossible The Final Reckoning, kyllä. Ja tämähän on jatko-osa sitten parin vuoden takaiselle Dead Reckoning Part 1, mutta tässä ei ole enää Dead Reckoning Part 2, vaan tää oli nyt sitten Final Reckoning. Koska sehän vähän floppasi se edellinen, tiedätkö, että se budjetti oli 160 miljoonaa jotain semmoista ja toi vaan niinku mitä, takaisin 300 miljoonaa. Mikäs toi Reckoning on suomeksi niinku? No olisiko se niinku tilinteko? Niin, tilinteko, niinku, että viimeinen tilinteko. Että käytännössä nyt puhutaan niinku viimeisestä Mission Impossible elokuvasta. Tekijät kauheasti uhos, että jää viimeiseksi, mutta mä vähän epäilen. Joo, sen verran vahva franchise. Siinähän oli heti jo lähtökohta jakso 3, kun löydettiin, katsokaa kun netti niin vangittiin. Joo, kaikki vangittiin tuommoiset tietokoneen tieto. Joo. No se meni semmoiseen putkeen.
Niin, tai ideahan on nyt se, että tiedätkö, on tää Entity-niminen AI-järjestelmä. Se on virus. Niin, se on virus, joka on levinnyt ympäri maailmaa. minkä Joo. AI on kehittänyt. Niin. Ai, mä luulin, että se ja- on kaikki tieto. No joo, no siis tavallaan sä oot ihan oikeassa, mutta siis sehän hallitsee niinku kaikkea tietoa. Ja sitten meille näytetään kuvia, missä se niinku, tiedätkö, lähettää ilmeisesti fake news kaikille. Kaikki on niinku heti mellakoin, kaikki uskoo heti kaiken, mitä niinku... Se AI on pahin saatana populisti, mikä vaan voi olla. Joo, tää selvästi on niinku tämmönen analogia nykymaailmasta, tiedätkö, Niin, että niinku niin. halutaan kertoa vähän tämmöisiä fake news, tiedätkö, että niinku sillä voidaan järjestää tämmöistä kaaosta, mutta nyt se on vaan puettu sitten tämmöiseen niinku AI-pahiksen muotoon sitten. Joo, ja se vangittiin pieneen tämmöiseen kapseliin, ja se kapseli annettiin sitten Cruiselle hienosti pakattuna. Se on siellä. Siinä tulee varmaan jotain juttua vielä. Tämä arvostelu sisältää spoilereita. Niin, no ei se mitään. Siellä se on Joo. paketissa. Joo, siis leffahan alkaa siis about siitä, mihin se edellinen jää kiinni. Sähän se just katoit vähän Joo, mä aikaa katsoin sitten. eilen sen. Joo, niin... Ja sitten tähän käyttää hirveästi aikaa niin kuin siihen, että se muistelee sitä. Ensimmäinen 45 minuuttia, väitän, että 40 minuuttia oli muisteluita ja siitä näin, että miten niin kuin kerrottiin, mitä tapahtui edellisessä tapahtumissa silleen, että varmasti jokainen vittu ymmärsi. Joo, ja sitten niin tähän oli sekoitettu niitä muitakin Mission Impossibleita, eli siinä kolmososan se, että se pöllii sen jonkun minkä viruksen. Se Jäniksen käpällä vai mikä se niin, on. että siis se ei ollutkaan biologinen ase, vaan se olikin sitten virus, Niin. siis tietokoneen viruksen alku. Niin, siinä mentiin jo niin pitkälle, kun se roikkui sieltä katolta. Se on ensimmäisessä. Se on ensimmäisessä. Niin siitä jo alettiin. No Joo. siis tässä tämä niinku Tässä oli fiilistelee kaikki, paljon. siis Joo. melkein kaikki Joo. väitän. Ja sitten voisiko sanoa niin, että tässä on jopa fanserviceä, siis että siinä on se mies siitä, joka työskentelee siellä Holvissa siinä ensimmäisessä Mission Impossible. Sillä on aika isokin rooli tässä. On itse asiassa Niin, joo. joo. Sillä on melkein isompi kuin Simon Ja se on Peggillä. säästänyt sen puukonkin vielä. Niin just. Okei, siis no, mistähän tässä nyt lähtisi niinku. Tässä on ihan sikana kaikkea niinku. Okei, meillä on se avain jumalauta, sitten meillä on se sukellusvene, mihin se avain käy. Sieltä löytyy sitten tämä ydin tässä Joo. lähdekoodi. Joo. Ja sitten meillä on vielä sen Lutherin keksimä se Black Se pilleri, mikä Niin. niinku Se pitää tunkee sinne ohjelmaan, niin sitten se menee sekaisin se AI. Joo. Joo. Mä haluaisin kuulla erityisesti sun mielipiteitä. Mitä sun mielestä tässä tapahtuu? Niin selitäpä- Kaikkea, juu, kivasti. Kivasti oltiin ympäriinsä ja tämmöinen, joka ei muista kauheasti, niin tämä oli kaikki uutta. Joo, siellä mentiin oikein hienosti ja lentokone, kuulkaa, lensi ihan valtavasti. Ja täällä nämä asiantuntijat sanoo, että se on itse mennyt siellä tämä Cruise. Niin Tom Cruise, että eikö se nyt ollut Kyllä. No itse asiassa Abbasi sanoi, mä en ole seurannut, mutta niin kuin ilmeisesti tämä Signature-stuntti oli tässä tämä Kyllä, lentokone. lentokoneessa roikkuminen. Ja sillä oli semmoista valjaa, millä se oli kiinni siinä. Että se oli, Joo, hienoa. Se, mitä mä oon nähnyt niin kuin pikkasen niin kuin backstake-matskua, oli just, että se oli niin kuin, ne oli monta tuntia pyörinyt siellä taivaalla. Että Cruisesta on ottanut kaiken irti, että nyt kun kerran täällä ollaan. Niin, Joo, mutta koiravaljakollakin mentiin, ja monenmoisella. Siis tässä mennään mitä? Mikä se Lontoossa, sitten oli se joku Praha, mikä se Itäblogin maa oli Joo. siinä. Niin, Kremlin. Sitten mentiin Juman kautta Pohjoisnavalle, Joo. Barentsin merelle ja sieltä mentiin Kongoon. Etelä-Afrikkaan. Kaikki menee niinku, tiedätkö, 10 minuutissa, aina niinku joka paikkaan. Niin. Joo. Ja Se mutta oli sitten kovaa mutta sitten kun liikkuvista. siellä paikalla norkoiltiin, niin Ne. saatanan pitkään. Että juuria myöten, niin kuin, että Siis kun mä luulen käsikirjoittaja on ymmärtänyt, että tää on ihan helvetin sekava elokuva. Siis tässä ei ole niinku päätä eikä häntää. Tässä on niinku... Mulle tuli fiilis, tiiäksä, kun mä katsoin, että okei, mä katselen niinku, tiiäksä, traileria, 3 tunnin traileria, niinku, missä on otettu niinku parhaat kohdat, niinku, hirveä hengästyttävä vauhti eteenpäin, tai 3 tunnin monta asiaa niinku, erilaisista tapahtumista. Hyvin harvoin tää pysähtyy niinku, esimerkiksi niinku, kertomaan niinku, siis, tai fiilistelee jotain kohtauksia. Tämän sanottaneen voisin sanoa, että okei, esimerkiksi se sukellusvenekohtaus, se oli aika hyvin tehty. Siinä oli niinku jännitys. Se oli vähän pelottava. Siinä oli etenkin se pommihuone oli Joo, jännittävä. se oli se oli pelottava. kuuma. Siis tää oli ensimmäinen kerta, kun mun mielestä tässä elokuvassa elokuvan tekijät maltto niinku keskittyä niinku, luomaan jotain. Okei, me halutaan kertoa niinku jännittävä kohtaus tässä. Eikö se ole ihan hyvä? Oli kyllä, mutta kattokaa, se oli viihdyttävä elokuva.
kun siellä tapahtui niin paljon kaikenlaista koko aika, niin sehän oli kauhean viihdyttävää. Niin. Tässä tulee ruokaa nyt sitten. Joo, kiitos. Oi, nyt tuli sapuskaa, mutta tässä ei jutella enää kauhean kauan. Niin, mutta joo, olit sanomassa. Niin, sitä, että viihdyttävä elokuva. Ei huomannut ollenkaan, että 3 tuntia meni. Niin, siis vähän vajaa 3 tuntia pituus on. Ja se oli muuten hauska tässä, kun tässä ainakin meillä täällä Tampereella oli semmoinen kuuluttaja ennen elokuvaa, mikä sanoi, että pitäkää kännykät pois ja tällä. Ja se sanoi, että tervetuloa katsomaan tätä Mission Impossible, taitaa olla tekijöillekin Mission Impossible tehdä näistä elokuvista välillä niin kuin lyhyitä. Etenkin nää siis vittu, tää ja edellinen. Edellinen 2 tuntia 45. Mitäs tää oli? 2 tuntia 50 jotain. Vähän samaa aikaa hankkaa. Mitä te tykkäsitte muuten näyttelijöistä? No siis kyllä. No okei. Ihan hyviä tähän sopivia näyttelijöitä kyllä. Ja siis näin, mutta en mä nyt tiedä, onko tää nyt semmonen niinku, oliko tässä niinku mahtavia suorituksia niinku, tiedätkö? Ei tää oo semmonen elokuva. Mikä se on se mies, jolla keuhko pistettiin? Se on Simon Pegg. Eli niin, se on kiva. Joo. Se on niin, silloin kun se tuli 4. osassa mukaan, niin silloin se toi vähän niinku komediapuolta. Joo, tähän. kyllä. Eli niin, ensimmäinen 3 oli niinku aika vakavia elokuvia. Joo, kyllä, mutta se on hauskuutus. Joo. Hän osti niinku matkamuistoja täältä sitten. Niin, täytyy olla, katsokaa, tämmönen popcornipönttö. Ja sitten tän sai, kuulkaa, täyttää sit mieleisellä juomalla. Kyllä. Eli otimme siis leijona viinaa. Kyllä, siellä oli sillä mentiin. Siellä oli pelkkää scotchia ja leijona viinaa vierekkäin. Niin, mutta hei, kattokaa, siis sanoisin vain, että Tom Cruisella oli vähän liian pitkä tukka. Se häiritsi minua ihan valtavasti. Niin, eikö ollutkin? Kyllä sille sopisi lyhyempi. Silleen häirinnyt. Mua niin alkaa pikkuhiljaa Cruisessa näkyy se, että ei se ole enää mikään nuori jatka. Ei ole ja leikelty varmaan. Olisiko vähän leikelty? Mutta se on aina ollut semmoinen babyface, mutta nyt se alkaa näkyä. 62-vuotias ja niin kun siihen nähden esimerkiksi tappelukohtaus siellä sukellusveneessä. Se oli hyvä. Tosi hyvä. Ja juoksee lujaa. Kauhean lujaa. Kyllä. Ja sitten tietysti tämä, mistä jo mainittiin, tämä lentokonestuntti, niin jos se on edes osittain tehty oikein, niin siis aivan uskomaton suoritus. Kyllä. Ensinnäkin se drone-kuski, joka on lentokone perässä ja väleissä mennyt, niin se on ihan käsittämättömän taitava kuvaaja ollut. Siis kun se täytyy kuvatakin, eikä roikkuu. Siis tää just niin kun mä puhuin sitä sukellusvenekohtauksia, niin tää lentokonekohtaus, se oli se iso highlight. Niin siis siinä oli niin rakennettu sitä tunnelmaa. Okei, ei tää ole missään vaiheessa realistinen elokuva. Niin, no ei, mutta viihdyttävä elokuva ja ei tää huono ollut. Niin. Ei tämä huono ollut. Mutta siis jos sä vähän, actioni oli hyvä, näin. Ja tää on hienosti kuva. Siis hienon näköinen elokuva ja siis mä pystyn näkemään sitä. Tää on suurimmaksi osaksi tää on varmasti ihan oikeesti kuvattu oikeissa lokaatioissa. Ja siis se lentokonekohtauksen vielä palatakseen, niin se kun ne lentää ne 200-tasoilla siellä solassa. Joo. Ihan mahtavaa. Joo, kyllä. Joo. Mutta siis jos sä hetkeksään pysähdyt miettimään, mistä tää kertoo ja miten nämä tapahtumat, niin ei näissä ole mitään järkeä. Esimerkiksi se, kun se tulee sieltä veden alta, sieltä sukellusveneestä. Joo, mä sanoin puolta tuntia aikaisemmin jo Villellä. Anna mä arvaan, miten tässä käy. Että toi Mimmi löytää sen tarkan paikan, mihin se tulee sinne jään läpi. Kato, kun sillehän annettiin laite, että ne löytää se. No silti, miten ne on kaivannut sen sitten paksun jään läpi? En tiedä. Ja sitten se tasapainotuslaite. Kattokaa. Tasapainolaite, niin se oli vielä semmoinen, että se on varmaan kestänyt vittu hirveän kauan kasata semmoinen teltta. Se oli niillä heti valmiina siellä. Ei kun se antoi sen sukkula, sehän sanoi, että nukkumaan. Se antoi sille semmoisen, se oli siellä reessä jo. Semmoinen. Mutta hei, kattokaas, ihmisen toiminnot menee hitaaksi, kun se on vähän niin kuin jäätymispisteessä. Joo, niin ne selitti siellä jo. Niin. Ja sitten se vietiin sukkulaan nukkumaan ja se oli hienosti siinä taas. Siis, eikö teidän mielestä ole kummallista, niin kuin Abbasin kanssa puhuttiin kesken leffan, niin eikö se yhtään kummallista, kun näytettiin, kun se sukellusvene haaksi rikkoutui, niin ne miehistö, kellui sieltä
ulos. Sitten kun Tom Cruise menee sinne, niin se on vittu täynnä. Se on, ihan se on tyhjiötä täynnä. Niin. Se on ollut 12 vuotta sinne. Sinne on niinku ilmeisesti kaikki laitteet toimii ja siellä on ilmaa sisällä. Niinku miten se on mahdollista? Mä en tajua tätä. Siinä on ilmalukot. Niin, mutta kun osa... Joo, mutta kun siellä tuli valotkin päälle. Niin tuli, ja se mä ihmettelin kyllä se akut varmaan 18 vuodessa. Ei, ne oli turvalukot, tai siis, turvavalot. Joo, ja siis kun tämä jos tarkoittaisi, kun te saat vähänkään miettiä näitä, että niin onko tämä järkevä elokuva, niin ei. Eihän sitä tarvitse miettiä, kun vaan antaa mennä. Ajattelee viihteen. Sillä Gabrielilla, sillä on 6 megatonnin ydinpommi, se toisen Lontoon. Niin. Miten se on tuonut sen sinne? Se oli vaan joo, se oli raahannut sen sinne vitun Wingravesin kellariin. Sitten sillä on, nyt meillä täytyy vähän nostaa panoksia. Nyt meillä on 30 megatonnin pommi täällä Kongon siellä luolassa. Miten se oli tuonut sen sinne? Ja miksi se toi sen taas keskelle jorpakkoa? No toi on miten se on tuonut sen? No mutta tommosilla autoilla, kuorma-autoilla. Ja mikä se lähetin on siinä sitten, kun se pistää sen mustan pillerin kiinni siihen laitteeseen, niin se ilmeisesti niin kuin siellä luolassa, niin se tulee se viesti siitä, että okei, nyt se on kytkenyt sen sinne. Joo, siellä oli kato keskus. Siellä oli kato semmonen tietokeskus. Kyllä. Ja sinnehän se vangittiin. Tämä on ihan selkeä juttu, nää ei nyt oikein. Olisi voinut mullekin kertoa. niin, mutta siis sillain, että... Ja siis tää on ihan loistava filmi, siis semmoisen niin porukalla kattoessa, että aina kysellä, että miksi nyt? Miksi se tekee näin? Ei kysytä. Niin ja sit se kun vittu vartin välein raahataan edellisestä osasta joku äijä siihen, joka on pyörinyt. Fanservice niinku just, se on se Kittridge on se pahis äijä, se on vieläkin töissä siellä. Ja ihan samanlainen mulkku. Mitä se oli se vaaleamies? Mikä vaaleamies? Joka oli siellä presidentin kansliassa, joka tuli ammuskeleenkin. Se on kauhean hyvä näyttelijä. Niin siis se toi sitä Fincherin sarjasta. Joo, siis Mindhunterissa. Niin, mikä sen nimi on? Mä en muista, mutta se on vaikka missä elokuvassa. Se on hyvä äijä. Joo, on. Se on semmoinen perus. Joo, eli... Ja sitten Angela Bassett näytteli Amerikan presidenttiä siinä, joo. Ja sitten se oli se, mä en muista kuka tää taskuvaras siinä oli. Mutta se... Joo, mutta koko ajan siinä on rakennettu 2 osan verran romanssi. Että tulee, mutta ihan lopussa ollut niinku, ne ohjaaja varmaan itsekin tajusi, että ei vittu noilla kipinä pätkääkään. Meillä tosiaan leikataan pois niitten romanssiläppä tästä. Joo, mutta kauhealla vauhdilla mennään. Siis niinku eteenpäin, varsinkin siinä alkupäässä, kun niillä on niin hirveästi juonta, mitä pitää selittää. Niin kun siinä, mä olin sellainen, niin kun siinä just mä ajattelin, että okei, tää on niinku montaa sitä traileria. Tässä on koko ajan uutta ja vähän niinku vähemmän matskua. Niinku, leikatkaa rohkeasti vaan pois niinku asioita. Jo käsikirjoitukset, ei kaiken tarvitse olla ainakaan pidempää kuin edellinen. Vai oliko se niinku sun mielestä sopivan pito? Oli se hyvä. Joo, ei mulla ole mitään. Kaikki oli kivatti. Joo. Ennen kuin arvosanat annetaan, niin siis mikä on paras Mission Impossible? Kyllä mulla on selkeä, mikä mä tykkään. Mulla on 3. Joo, no missä Philip Seymour Hoffman on pahiksena niin. Ja se on niin vitu hyvä siinä. Mä en osaa sanoa. Mikäs siinä on se pääidea? No siinä oli just se Jäniksen käpälä, mikä luuli, että sen on tätä ydinasetta, mutta se olikin se virus. Se on se 3. osassa. Joo. Siinä se muija tapetaan ensimmäisen kerran sen lähellä, tyttön kaveri tapetaan. No nyt mä en ole kattonut kyllä näitä vähän aikaa, mutta täytyy sanoa varmaan ehkä se ensimmäinen tai sitten se, missä on Henry Cavill. Mä en muista. Se on Fallout. Niin, kun oli tappeli siellä vuoristossa. Siellä helikopterilla. Ja siinä on just tämmöistä meininkiä, mitä yleensä odottaa. Että niin, se oli yllättävän väkivaltainen muiston kanssa. Semmoista meininkiä, mitä näitä filmeiltä on sopiva odottaa. Ja siis sekin siis niin tässä oli hyvä, tosi paljon hyviä juttuja. Tiedätkö, mä tykkäsin ja pitkä oli kyllä, mutta ei sillain niinku vaivaksi asti, vaikka hirveä kusihätä oli pakko mennä kuselle. Pakko mennä kuselle, mutta niinku en viittinyt lähteä kuselle, koska niinku se oli siinä kuitenkin sellainen vähän imua. Näin, mutta niinku, jos malttaa olla vaan miettimättä kauheasti niitä tapahtumia, niin kyllä tästä varmaan pystyy nauta, kuten hän joka ei mieti mitään. Kyllä, oli aivan kiva ja lyhyt vaan tukka Tom Cruiselle, niin vieläkin on kivempaa. Siinä mitään väärää on, jos menee viihde edellä. Joo.
Kyllä, se on hieno. Me ollaan vähän sellaisia Villen kanssa, että on katsottu niin paljon, että meidän on pakko syväluontaisemmin nämä asiat vähän Mutta niin kuin tämä oli semmoinen fantastinen. Täällä oli fantasia-elokuva. Joo, nimenomaan Ei fantastinen todellinen. on oikea sana. Ja siinä oli vielä hauska, mä nauran oikein ääneen siinä, kun se menee siihen arkkuun ja sieltä tämä on virtuaalitodista. Älä vastusta kipua, se vaan tuottaa kipua. Niin kuin se tietokone tuli sen niin kuin aivoihin. Mutta onko tämä niin kuin Matrix yhtäkkiä? Niin kuin, se niin kuin esitti niitä kuvia, että joo tämmöistä. Mutta jos se sattuukin, jos menee aivoihin. Kappas sattuu olemaan tommonen arkku. Niin kuin. Siis kaikki tässä tapahtuu niin tosi niin kuin tämmöinen plot convenience. Mystisen arkku tuli. Joo. Siis asioita tapahtuu, kun on käsikirjoitettu. Mutta hei, sanotaanko me katsojille, että kyllä kannattaa mennä katsomaan. Sano arvosana 1–5. No kyllä se 4 on. Oho, okei. 4 tähteä mammalta. Joo. Multa tulee 2,5. 2,5. Kato, kun tässä on kuitenkin semmoinen, niin kuin, mun mielestä 3 jälkeen, silloin kun tuli se kevyempi ote tohon, eli siitä tuli vähän semmoinen niin kuin jenkkien vastike Bondille. Niin, että, se on kyllä, juu. Siitä tuli vähän semmoinen, ja ikärajat laski 12 melkein järjestäen ja tälleen. Että siitä semmoinen, sen takia mä sanoin, ja 3 mä tykkään tosi paljon. Joo. Kyllä mä sanon 3 tähteä. Tää oli kuitenkin tosi viihdyttävä. Ehkä jopa vahva 3 tähteä. Ja siis se, että niin kun, mä arvostan sitä, että tää on aidon näköinen elokuva. Tässä mä en nähnyt yhtäkään niinku semmoista niinku, esimerkiksi joskus voisi tehdä vaikka ne koirat, ne vankkurikoirat. Ne saatte mutta ei tässä ollut kyllä tehty. Ja ainoa mikä mä huomasin CGI:llä selvästi oli tehty se sukellusvene. Se oli oikeastaan ainoa, se sukellusveneen pyöriminen siinä. Mutta se olisi vähän vaikea kyllä oikeesti. Joo, mä kanssa alan miettiä. Mutta mitkä ne oli ne pompulat, jotka oli siellä, kun se meni koiravaljakolla? Oliko ne jotain satelliitteja tai jotain? Ei, mitä ne oli tutka-asema. Tutka-asemat, oikein. Se oli niin kaunis kohtaus. Siis kaunis kuva. Siis paljon kauniita kuvia tässä. Kyllä. Ja siis kyllä tästä niinku, varsinkin jos niinku on vähän sillain tykkää hölmöistä filmeistä, niin kyllä tästä saa niinku, siis sellainen niinku nauruja saa irti kyllä niinku, jos vaan jaksaa katsoa ja sen 3 tuntia sitä, niin saa varmasti. Siihen kannattaa varautua, että perset tulee kipeäksi. Kyllä. No niin. Kyllä vaan, olimme katsomassa uutuuselokuva Avatar Fire and Ash, eli 20th Century Disneyltä tuli kutsu meikäläiselle, että nyt olisi tämmönen kutsuvieras näytös tässä. Come on, Ville, we need you. Come on, let's go. Pyydettiin tänne Helsinkiin ja tossa tennispallossa se nyt oli tällä ja tiistai, mikäs 16. päiväkö tää nyt on vai miten? Kyllä. Joo. Aatto lähti mun kanssa mukaan sinne katsomaan, koska Aattohan on tunnetusti varsin suuri, ainakin James Cameron-fani, Kyllä. Mutta onko Aatto Avatar-fani? Kyllä vain. Ja siis tämähän oli hieno, koska niin kun ensi-ilta on täällä Euroopassa vasta huomenna keskiviikkona, eikö niin? Joo. Ja saimme kuulla, että Jenkeissä se on itse asiassa vasta perjantaina sitten. Joo, se on. Joten hyvä euro. Kyllä. Mutta onhan se aina hieno päästä tollain etukäteen katsomaan. Niin, ja varsinkin kyseessä Tapauselokuva. Niin, nimenomaan tapauselokuva. Sä sen sanoit. Ehkä vuoden isoin elokuvatapaus. Tarkoituksella jätetty tällainen ihan niinku vuoden loppuun sitten. Suoraan niinku tänne, varmaankin tää tähtäimessä on niinku joulunpyhät sitten siinä. Kyllä. Jumalauta, pitkä ainakin oli. Pitkä elokuva. Melkein 3,5 tuntia. Jumalauta, että siis... Joo, mä sanoin jo tosta Avatar Sakelin kakkosestakin, että niin, jumalauta, tää on pitkä, mutta tää on vielä muutaman minuutin pidempi. Että... Niin älyttömän iso elokuva niin kuin joka tavalla, niin kuin tuossa äsken käytiin läpi, että niin kuin tosi paljon isoja hahmoja ja visuaalisestihan se on niin kuin ihan pöyristyttävän täynnä tavaraa, että ehkä liikaakin, mutta onhan se upeata seurattava. Siis niin kuin siinä loppukähyssä, joka on todella iso ja pitkä, niin aina välillä mä heräsi sillain, että hyvä Jumala, miten vitussa tää on tehty, miten vitussa tää on kaikki tehty. Niin ja siis yksi pointti, mikä mulla tuli siitä mieleen on, että kyllä mä nyt tykkään tästä paljon enemmän kuin sanan Transformers-elokuvat, Michael Bay. Ne on semmosia, että mä en jotenkin voi sietää niitä, koska ne on just niitä, niin kuin mitä puhuttiin, että kauheasti tapahtuu ja mikään ei tunnu miltään. Millään ei ole mitään väliä ja niinku kaikki on CGI:llä tehty, että tässä nyt sentään on nähty tosi paljon vaivaa siinä kuvausvaiheessakin, että on niinku kuvattu juttuja oikeesti, vaan sen päällä on sit vaan vielä 3 vuotta post-production. Joo. Siis how dare you, kuinka sä kehtaat haukkua Michael Bayn Transformers-elokuva? Ne on elokuvataiteen merkkiteoksia. Ei vaiskaan. Siis mä oon ihana, siis
siinä mielessä samaa mieltä kyllä, että tämä on ihan upean näköinen elokuva kyllä ja tosiaan hengästyttävää seurattavaa. Miettii, että kuinka paljon ihan peruskuviinkin on mennyt aikaa ja miestyövuosia koko tämän teoksen tekemiseen kyllä. Ja herää väkisinkin kysymys siinä, että eikö joku tuottaja tai tuotantoyhtiö sanota, hei, look Jim, että vähempikin varmaan riittäisi. Mitäs jos me tehtäisiin tästä vain 2,5 tunnin elokuva ja otettaisiin joku $80 miljoonaa sillä pois budjetista? Niin, siis vois kyllä kuvitella, että saataisiin 3 näytöstä enemmän per päivä per teatteri tai jotain. Niin kuin puhuttiin tuossa aikaisemmin, että kun Titanic oli ylivoimaisesti kaikkien aikojen menestynein elokuva nykypäivän dollareissa, niin se varmaan sai aika free ride sen jälkeen, että se tienasi niille tuotantoyhtiöille ja studioille niin tolkuttomasti rahaa, että ne oli varmaan, okei, sama mitä haluat tehdä, okei, tässä on blind check. Niin, tässä ole hyvä, mene tekemään semmoinen elokuva, mitä sä haluat kyllä. Mutta se ei välttämättä ole pelkästään positiivinen asia. Ei tietysti. Kyllä mun mielestä jonkun olisi pitänyt tulla tässä sanoa, että me voidaan nämä ja nämä asiat jättää pois ihan hyvin. Tästä tulee silloin helpommin seurattava ja pureksittava elokuva. Että mennään kohta siihen yksityiskohtiin, mikä mun mielestä on ihan turhaa tässä. Mutta liian pitkä mun mielestä, mutta mä yllätyin kuitenkin. Mä sanon nyt positiivista. Mä yllätyin, että tää oli paljon parempi mitä mä ajattelin hirveän kakkosen jälkeen. Niin mun mielestä tää on huomattava parannus siinä mielessä, että ensinnäkin tässä on enemmän toimintaa. Ja musta tuntuu, että tässä on paljon korkeampi tämmönen henkinen panos myös tässä. Hahmoilla on selkeät motiivit, mitä ne haluaa tässä. Ja paremmin fleshed out nämä kaikki ristiriidat, mitä sieltä tulee. Ja tosi kaksijakoinen, että alkupuoli ei toiminut yhtään niin hyvin ja siinä enemmän huokailtiin ja oli niitä siirappisia kohtauksia ja sitä perhedraamaa ja varsinkin se perheen teinit ja lapset, mitä ei aina jaksaisi, mutta sitten se tokapuolikas oli paljon parempi, että sitten kun se Everstin hahmo alkoi nousee sieltä ja sitten tää pahis alkuperäiskansan naisjohtaja, niin sitten se juoni sai imua siinä. Joo, ja mun mielestä siis kaikki kohtaukset, missä on tää Everest, ne on hyviä. Ja ne kantaa tätä elokuvaa, ne vie tätä elokuvaa eteenpäin ja sitten sanon Stephen Lang. Mä yritin miettiä Stephen Lang-nimeä tuossa aikaisemmin, mutta Stephen Lang vetää mun mielestä ihan kevyesti elokuvan parhaan rooli. Ja tää koskee kaikkia Avatar-elokuvia kyllä. Ja mun mielestä tässä se saa vielä paljon enemmän tätä lihaa luitteensa ympärillä kyllä tässä. Ja sit se pojan, mulla jäi päähän se Monkey Boy, miskä sitä sanotaan monta kertaa. Muistatko sä mikä sen hahmon? Spider, niin. Joo. Se Spiderin hahmo, joka aikaisemmin leffassa ärsytti meitä, niin sekin alkoi jotenkin toimia siellä loppupäässä, kun tuli se isä. Meneekö tää nyt spoileriosastolle sitten, mutta ei siis se on, mun edellisessä osassa on kerrottu, että se on isä ja Joo, niin kun tulee tää isä-poikasuhde, niin se kohtaus siellä vähän sellissä siellä kaupungissa. Se oli sillain että okei, että eihän sitä nyt tiedä, jos kun ne tuntui just lämpeävän nyt sitten tää Everstin isän kanssa, että jos... Niin just, mielenkiintoinen plot device niin sanotusti kyllä joo. Mutta hei, ennen kuin mennään spoilereihin, niin mitä sä sanot, suosittelisitko tätä elokuvaa? No ehdottomasti siis tosiaan vaikka ei olisi tykännyt tästä juonestakaan ja tällainen pelkästään ton visuaalisuuden takia, niin ei tämmöisiä kokemuksia oikeastaan ole muita. Mä sanoisin, että on vaikka joku 25 € arvona. Että menkää katsoa, jos menette, niin menkää katsoa se johonkin Tennispalatsi tai Plevna tai Kinopalatsi ykköseen, jos on mahdollisuutta tai ainaksi. Mä kyllä voin kompata sua siinä mielessä, että nimenomaan tää on elämys. Tää on iso elokuva. Tää on okei, toi nyt vähän hämäs, mikä tässä oli tää 48 framein tää 3D-kuva. Mutta kyllä siihen kummallisesti tottu siihen sitten, että se kuva näyttää vähän pelimäiseltä, eikä ihan vähääkään. Ja 3D-efektistä en mä oikein osaa sanoa. Mä unohdin kokonaan, että tää on 3D-elokuva. Niin, mutta siis on se miellyttävän hyvin tehty. Siis näissä lentokohtauksissa, missä on sillain, että sulla näkyy joku
joku 100 metriä tai puoli kilsaa niin kuin syvyyttä siinä kuvassa, että siinä näkyy sitä maailmaa, niin siinä on selkeästi niin kuin eri tasoja on tässä ja sitten tuossa 10 metrin päässä ja tuolla 50 metrin päässä ja tuolla 100 metrin päässä. Ja se kaikki niistä toimii, että se syvyysvaikutelma on aivan upea. Siis nimenomaan, mä tarkoitan, että tässä ei ole kauheasti käytetty sellaista gimmickiä, että jotain lentää kohti, vaan tää oli... Niin, ehkä loppupuolella siinä valtavassa taistelukohtauksessa oli niitäkin, mutta ei hirveästi. Ehkä se on niin kuin, että ne on jo koettu niin kuin niissä aikaisemmissa, että ei tarvitse sillä alle viivata sitä katsojille. Mutta kuitenkin niin kuin, siis se, mitä varmaan Cameron näissä niin kuin, eniten hakee näissä avatareissa, kuten nimikin vähän alkaa antaa olettaa, niin tämä on niin kuin avatar, sä siirryt niin kuin toiseen maailmaan. Ja kyllä mä sanon, että se immersio toimii aika hyvin. Okei, kyllä mä katsoin kelloa muutaman kerran, mutta niin, tämä silti oli niin kuin semmoinen niin sellainen trippi toiseen maailmaan, että siis nimenomaan jos sen katselee, niin varmaankin justiin nyt kannattaa käydä katsoa sitten isolta kankaalta sitten ja mielellään tällä 48. No okei, en mä tiedä. Kyllä tämä varmaan voisi toimia ihan hyvin kyllä niin kuin ilman 3D:täkin kyllä. Että mutta suosittelen kyllä sitä 3D:tä, onhan se harvinainen semmoiseksi on tarkoitus. Elämys ja tällainen, että tämä on tosiaan tämmöinen real 3D, että kuvattu kaikki suunniteltu alusta lähtien sitä varten, eikä vaan niin kuin jälkituotannossa tehty sitä 3D-efektiä. Mä en huomannut tollain, mitä sä sanoit, 48 kuvaa, että olisi huomannut pelimäiseltä tai näin. Ainoa outo, mitä mä huomasin, oli, että siinä oli tosi paljon semmoista niin kuin vihreätä ja violettia, vaaleanviolettia ja tommoista värimaailmaa. Jos sillain käänsi päätään vähän tällainen, niin sitten ne niin kuin muuttu myös ne värit siinä niin kuin sun näkökentän ylä- ja alarajoilla. Joo. Ainakin tuntui. Siis pahimmillaan sen näkee, tai silloin se on niin eniten selvä se 48 freimiä. Niissä kohtauksissa, mitkä on kuvattu siellä ihmisten baseissa, missä siis se on suurimmaksi osattu kuvattu niin kuin oikeasti, niin siinä se näyttää sillä, että okei, tämä niin näyttää TV-kuvalta tai siis semmoista studiokuvalta. Ja se johtuu nimenomaan sitä korkeammasta framerateista. Ja minkä takia se on korkeampi framerate on se, että koska tämä on 3D-elokuva, niin se ei näytä sitten sellainen jerky se liike siinä, kun sen täytyy niin kuin, tiedätkö, projektoida niin kuin 2 freimiä niin kuin siinä, missä se normaalisti projektoisi 1 framein, koska se niin kuin välkkyy sillä lailla, että se näyttää 3. You tech nerd, mä en tajunnut tosta mitään, mä zoned out niin kuin 3 sekunnin jälkeen. Saanko mä sanoa jotain leffojen nimistä? Joo. Tää nyt on ehkä tylsää jäädä niihin, mutta siis niin kun mun mielestä tämän ensimmäisen leffan nimi, sehän oli pelkkä Avatar, niin loistava, lyhyt ja ytimekäs, niin kuin mikä tää on, niin kuin saa mielenkiinnon. Sitten se toinen, se Way of Water, okei. Ihan hyvä nimi vielä. Tää on ihan paska nimi mun mielestä, tää Fire and Ash. Tää kuulostaa just tämmöseltä vitun 3. osalta tai 5. osalta ihan leimi nimi ja sit se on niinku negatiivinen nimi ja sä tiedät, että ei ne nyt sitä tähän päätä, että tää on vaan tämmönen väliosa ja sit tulee joku vitun final solution vielä. Mutta tää oli mielenkiintoinen. Mitä sä sanoit siitä, että mitä Cameron oli sanonut jossain haastattelussa tästä? Ja siis Cameron oli sanonut, että wouldn't it be cool if this would be the last one? Ei mitään muuta siis, mutta vähän tuntuu, että se vähän petaili sitä, että okei, että eiköhän se ollut tässä. Ja tää on syönyt siltä jo nyt 15-20 vuotta sen elämästä, 20 vuotta vähintään varmaan, jos mietitään, että koska on alkanut kirjoittaminen ja pre-productioni siinä ensimmäisessä. Ja sit jos se on puhunut, että se tekee joku 5 tai 7 osaa näistä, niin kuka niitä jaksaa käydä katsoa ja jaksaako se vielä itse tehdä näitä joskus 80-vuotiaana, kun nää nyt ei kauhean kovaa vauhtia myöskään tipahtele tonne teatteriin. Siis musta vähän tuntuu, että se voisi olla järkevää, että jos ne tekee niitä lisää, niin Cameron on sellainen executive producer. Niin just. Hei, ota nyt easy, take it easy välillä. Ja mietitään muita välillä. Niin antaa nyt muut nuoret klopit hoitaa nää raskaan studiotyöskennely sitten, mitä se ikinä pitää sisälläänkään. Ai niin, ja semmoisen jutun mä vielä kuulin kanssa. Cameron on ilmeisesti hirveästi ollut kehittämässä kautta sijoittamassa niin just tämmöisiin uuteen elokuvan AI-tekniikoihin. Että mä en nyt sitten tiedä, että onko se hyvä uutinen vai huono. Että kai sitten seuraava Avatar, niin se on kokonaan AI tekemä sitten. Että niillä on varmaan paljon referenssimatskua sitä varten kyllä. Joo, niin, kyllä.
Mä annan tälle elokuvalle 3 tähteä. 3 tähteä. Tää oli viihdyttävä kokemus. Huolimatta siitä, että tää on vähän raskas, mutta tää oli viihdyttävä kokemus. Ja visuaalisesti aivan omaa luokkaansa kyllä. Ja vittu, kun tunti lyhyempänä, niin tää voisi olla niin kuin ihan mestariteoksia, mutta ei. Tämmösen ei sitten Cameroni ei usko lyhyihin elokuviin. Joo. Mun on tosi vaikea sanoa, mutta sanotaan nyt, että mä annan tälle 4 tähteä näin niin kuin elokuvateatterissa käytynä kokemuksena, mutta se voi hyvin olla, että jos mä otan seuraavan, mä en esim. Sitä 2 en ole nähnyt sen jälkeen, kun mä kävin sen kerran leffoissa. Se voi hyvin olla, että jos mä nyt näen tämän 3 seuraavan kerran 10 vuoden päästä telkkarista, niin että mä annan sille 2 tähteä. Mutta tämmöisenä visuaalisena kokemuksena, kun tää oli elokuvateatterissa, niin se oli aivan hieno. Okei, täällä ollaan Koskikeskuksessa ja käytiin kattoon tuo Cineatlaksessa sitten tää Nobody 2, jonka on ohjannut sitten tää Timo Tjahjo. Joo, se oli aika erikoinen. Se on ilmeisesti Indonesiasta päin. Joo. Jostain sieltä. Headshotin ohjaajasta hän on kysymys. Joo, ja Night Comes for Us on ohjannut myös. Eli kyseessä on siis, jätkä osaa tehdä kyllä ultraväkivaltaisia elokuvia. Kyllä, joo. Eli tää elokuva siis jatkaa sitten Hutch Mansell on palannut sitten jälleen kerran kuvioihin ja tällä kertaa ne lähtee sitten perheen kanssa vähän tämmöiselle Holiday Road lomalle sitten, että ne menee sitten sen mikä tää oli, joku tämmönen vesipuisto? Joo. Vesipuistomestaan sitten. Sataaks tuo pihalla? Ei nyt näytä mennään. Vesipuisto lomalle sitten ja mennään tosta tonne päin. Joo, kuinka ollakaan, niin tätä pikkukylää sitten, missä tää vesipuisto on, niin johtaakin sitten semmonen armoton rikollislauma, jota johtaa sitten Sharon Stonein esittämä pahis muija sitten. Joo, se on kyllä aika brutaali, sanotaanko näin, semmonen mimmi. Se pitää niinku pistää niinku kunnolla, se pistää koko sukujanan niin sanotusti kylmäksi. Joo. Mutta täytyy sanoa, että oli tosi kiva nähdä Sharon Stonea pitkästä aikaa. Todellakin, siis voiko enää arvokkaammin rouva vittu niinku vanhentua? Maan kautta tää kuuma milfi kyllä. Ja niin kyllä on Connie Nielsenkin siis toi, joka siis on perheen äiti. Eli kaikkihan edellisestä osasta palaa tähän. Myös Christopher Lloyd ja sitten tää räppiäijä. Niin periaatteessa sama homma on, tai sama jengi on kasassa ja tää vähän tuntuu kyllä samanlaiselta kuin se ykkösosakin kyllä. Joo. Mutta oli kyllä jännä juttu tosiaan, että kun siinä alun alkaen tässähän piti pääosaa esittää siinä ykkösosassa, niin muun muassa Colin Hanks. Niin. Ja sitten ne kakkosen nähden se sai sitten niinku kytäksi. Serifiksi, kaupungin serifiksi, joka oli täysin mätä. Joo, se on yksi niistä pahiksista kyllä. Ja jännä, se on kyllä jotenkin hämää kyllä toi Colin Hanks, kun se on niin Tom isänsä näköinen. Siis 80-luvun Tom Hanks ja Colin Hanksia sä et enää nykyään erota. Ne on aivan kuin samaa. Ihan kuin 2 Mariaa kyllä, isä ja poika. Joo. Mutta tässä Tom Hanks. Colin Hanks heittää kyllä ihan hyvän pahisroolin. Joo. Ja kyllä toi on jälleen kerran ilo katsoa Bob Odenkirkkiä, siis Hutch Mansellillä, joka on siis perheen isä, mutta samalla niin kuin erittäin kova tappaja. Entäs toiminta? Toiminta oli sitä samaa mitä siinä ekassa, mutta mä koin, että tässä oli enemmän leikkauksia. Ekassa oli enemmän semmoisia, että yhdellä otolla saatettiin vetää jopa minuutti. Tässä se oli silleen, siinä oli koko ajan tasasta leikkausta. Mutta mikä mua eniten vitutti tässä toiminnassa oli se, että ne meni ja saatanan kusipäät laittoi nu-metallia noihin toimintakohtauksiin. Joo, ei musiikkivalinta ei ollut kyllä niin hyvät tässä. Joo. Ja niin, musta tuntuu, että tässä oli ehkä vähän enemmän painotettu tuo actionin niin ammuskeluun kuin siinä ensimmäisessä sitten. Joo, ja sitten mä tykkäsin siitä, että tässä oli meidän one-linerita lenteli sitten. Joo. Koko ajan tuli Jesus fucking Christ, motherfucker. Joo, ja siis oli muuten hauskat suomennokset. Joo, oli kans. Kyrpänaama, persesyylä ja paskanaama ja mitä kaikkea oli. Siis niin musta tuntuu, että vittu toi suomentaja on nähnyt juhlajätkiä. Joo, se oli kyllä hyviä käännöksiä. Siis mielikuvitusta käytetty ja mun mielestä tossa on niinku hienoa, että suomentaja voitti meinaan itse alkuperäisen tekstin. Että, joo, täytyy sanoa, että niinku oli hyvin käännetty elokuva. Kyllä siitä ei pidä kyllä niinku kiistää kyllä. Kyllä. Vähän Christopher Lloyd on tässäkin vähän tuntui vähän turhaalle hahmolle. No siis se oli suurimman osan sitä ei ollut niinku, se on yksikseen siellä mökillä ja se ei tee mitään. Joo, no
Se on tosi mä olin kanssa vähän siihen pettynyt, että olisi ollut vähän niin kuin enemmän. Samoinhan Rsaakin vaan ilmestyi Niin, sitten niin. 1-2 sitten paikalle, mutta Kyllä saakeli se Christopher Lloyd, se on kyllä vanha jo. joo. Musta tuntuu, että se loppukohtaus on niinku ensimmäinen juttu, mikä ne on tehnyt valmiiksi ja sitten niinku se leffan niinku Joo, eli tässä muu leffa. Niinku. loppukähyhän niin kuin sijoittuu sitten semmoiseen huvipuistoon tai siihen vesipuistoon, missä se sitten ammutaan ihan seulaksi ja paskaksi, räjäytellään kaikkea. Ja tehdään yksin kotona ansoja. Ja Sinänsä ihan hauska. Mä tykkään silloin, kun tämähän on vähän niin kuin 80-luvun toimintaelokuva hengessä, siis vaikka kun ollaan huvipuistossa, niin kaikki ne huvipuistolaitteet on niin kuin toimintakohtauksessa käytössä ja sitten myöskin niin, se on se yksi kohtaus, millä tapeltiin siellä verstaalla, niin siinä kun se vedettiin se sirkkeli päälle, ja kyllä joku pistetään päällä siihen, niin se on aina hienoa kyllä, kun tällä käytetään tällaisia työvälineitä niin kuin avuksi tuossa niin kuin toimintakohtauksissa. Ja sitten mä huomasin sen, että practical effektit, melkein kaikki ammuskelut oli enemmän jollain tavalla practical effektit. Ainakin semmoiset, mitkä oli niinku sellainen niinku lähikuvassa. Joo. Ne on kyllä varmasti aitoja. Joo, kyllä niinku aivan. Siis, se Colin Hanksin kuolema oli kyllä vitun siistiä. Siinä on niinku oikein vittu naama räjähti. Joo. En tiedä, oli se ehkä se päähän ampuminen oli varmaan CGI-tehostettu, mutta siis ainakin ne rintaa. Siis ei sitä ainakaan huomannut helposti. Niin. Joo. Ja siis sekin oli se, kun tässä oli ykkösosassahan oli se bussikohtaus. Niin tässä oli kans, mutta se oli vesibussi. Niinku ihan sama kohtaus. Että se niinku tippuu veteen ja sitten tulee takaisin sinne bussiin. Tämä oli periaatteessa, siis tämähän oli rip-ofi ykkösestä ihan täysin, mutta se oli vaan siirretty joku pikkukylään. Niinku kiinnitytkö sä huomioon siihen, että kun sillä lähti se sormi irti tällä päähenkilöllä, Hutchilla, niin oliko se niinku sitä ei se ei edes sanonut mitään, että hei, sori, mulla on sormi irti. Että siis ei se tuntunut kauheasti ainakaan vauhtia hiljentävän. Siis se, että puolet elokuvasta sillä ei ole toista pikkurilliä. En tiedä, aika kova jätkä kyllä. Sitten tähänhän saatiin koirakin sitten osoitettua, että semmonen koirasusikko se nyt oli se sekoitus. Se oli huvipuistossa, että pysykaa kaukana siitä. En mä tiedä, miksi se oli sitten poliisin kuulusteluihin? En mä ymmärrä. Se oli ihan käsittämätön se loppu sitten. Mutta kyllähän tää enteeli, että kolmososa on tulossa. Sitä perattiin selvästi kyllä. Ja mikäs siinä sitten? Manselin perhe voisi lähteä sitten vaikkapa Ranskaan käymään. Se on European Vacation, niin kuin vaan vedetty ultraväkivallalla vaan läpi. Tähän olisi muuten sopinut, jos tässä olisi ollut se Holiday Road, vaikka lopputeksteissä. Niin siis vaikka lopputappelussa, tiedätkö alkaa Mutta joo. Siis Sharon Stone plussa ehdottomasti. Actioni oli ihan hyvää. Ronski kielenkäyttö oli siistiä, etenkin hyvä. Suomentajalle vittu 5 pistettä. Se oli se kyllä otti ilon irti se mitä sai. Eikä tää nyt sillain ei ollenkaan huono leffateatterissa käyntikokemus kyllä ollut. Mutta siis kyllä ykkönen on parempi. On. Mutta jos mä ykköselle heitin 3,5 tähteä, niin sanotaan näitä voiko sanoa heikkoja 3,5 tähteä? Mä annan vahva 3,5 tähteä, koska mä annoin 4 tähteä sillä edellisellä. Kyllä se 3,5 tähdelle on ihan ehdottomasti. Ja kyllä mä tuun uudestaan tän katsomaan, mä tiedän. Joo, ja siis ilman muuta, jos on action funny, niin kyllä tää ei tämmösiä action-elokuvia ihan kamalaa siis usein nykyään ainakaan tuu elokuviin. Niin menkää hyvät ihmiset action funit, niin menkää katsomaan tämän. Joo, käykää oikeasti kattoo ja saatte jotain irtikin tosta. Nyt sitten itse elokuvan pariin ja lähdetään siitä, että tämän on ohjannut semmonen mies kuin Paul Thomas Anderson, joka muistetaan elokuvista Boogie Nights muun muassa, Magnolia ja sitten There Will Be Blood. Kyllä, nämä on ainakin mun mielestä. Jokainen näistä on loistavia leffoja. Pääosissa tässä näyttelee tietysti Leonardo DiCaprio sitten ja sitten Sean Penn ja sitten tämmönen nainen kuin Chase Infinity ja Regina Hall sekä lisäksi Benicio del Toro. No, elokuva kertoo sitten tämmöisestä Bob Ferguson nimisestä äijästä, joka esittää siis Leonardo DiCaprio ja leffa alkaa siitä, että se on osa tämmöistä anarkistista vasemmistolaisjengiä sitten, jotka tekee kaiken näköisiä iskuja. Ja filmi alkaa semmoisella kohtauksella, missä ne tunkeutuu tämmöiseen maahanmuuttajien leirille, semmoinen karkotusleiri sitten, mikä nykyään on ollut vähän tapetilla tuolla USAssa sitten, että semmoisia on perustettu ja meksikolaisia heivataan ulos maasta. Niin se alkaa siitä, että ne vapauttaa nämä vangit siellä leirissä ja samalla sitten tämä ghetto boom
Booty, mä sanoin sitä hahmoa siksi, niin se musta mimmi, niin se sitten vähän niin kuin viettelee tämän kummallisella tavalla tämän Sean Pennin siinä niin kuin siellä, joka on siellä leirin vartija tai semmoinen komentaja, niin se pakottaa sen, niin kuin, että joo, näytäisi kun kikkeli seisoo tällä, että se on niin kuin jotenkin niin kummallinen tilanne, kummallinen kohtaus siitä, että se kiihottuu tästä vaaran tunteesta sitten tämä Sean Pennin hahmo, joka siis on nimeltään semmoinen kuin Steve J. Lockjaw. Mulla on tässä lunttilappu tässä. Niin. Ja se pitää vielä sanoa, niin siis yleensä mä kuvaan nämä ensi-iltavideot sillä lailla, että vaikka Apasin kanssa ollaan just tultu elokuvista, mutta nyt kävin katsomassa tämän yksin, niin ajattelin sitten, että mä kuvaan tämän vähän myöhemmin sitten kotona, kun on monesti parempi sillä lailla, jättää niinku ajatukset hautua ennen kuin purkaa niitä videoille sitten, niin ehkä parin päivän päästä sen sitten ehkä niinku pystyy paremmin pureskelemaan sitten sanoiksi siinä, kun taas just tuoreeltaan, kun kävelee elokuvateatterista ulos, niin halusin tämän vielä tähän alkuun sanoa. No, tosiaan tämä anarkistijengi tekee, se oli French 75-niminen jengi, niin se tekee niitä iskuja, ne räjäyttelee jotain pankkeja ja tällä ja kaikkea. Tämä on hirveän niinku erikoinen tämä alku. Tässä on niinku semmoinen 45 minuutin se alkumontaasi, eli vähän kummallinen oli siinä fiilis, kun mä katsoin, että siis hetken, mistä tämä elokuva kertoo, että alkaako tämä, että onko tämä niinku koko ajan tämmöistä niinku hirveän tämmöistä niinku silppuisaa tarinankerrontaa, se on niinku hetkiä sieltä, hetkiä täältä, siinä edetään tosi nopeasti, eli justiin tämä Regina Hall-hahmo, niin se sitten alkaa vehtaan sitten vähän tämän Leonardo DiCaprion hahmon kanssa ja sillä on vähän peliä myös tämän Sean Pennin kanssa, koska Sean Penn niin kuin jäljittää niitä ja niillä on vähän tämmöinen niin kuin viha-rakkaussuhde sitten, ne on vaarallisia tilanteita ja semmoisia vietteleviä tilanteita ja tämä on ehkä mielenkiintoisinta tässä filmissä sitten tämmöinen niin kuin vihollisten välinen niin kuin tämmöinen seksuaalinen jännite siinä sitten ja kyllä se sitten panee molempia näitä äijä, tämä sama musta mimmi sitten, Ghetto Booty ja sitten ne saa Leon kanssa lapsenkin sitten ja Bob Verkusonin kanssa saa lapsen ja sitten tarina meneekin vähän synkemmille urille, nimittäin erään pankkiryöstön yhteydessä ne ampuu sitten, tämä Regina ampuu semmoinen mustan vartijan siellä sitten ja heitä jahdataan ja Regina jää kiinni ja sitten Sean Penn tulee ehdottaa, että kai sä rakastat mua, että kerro mulle missä ne on ja mä päästään sut niin kuin todistajan suojeluohjelmaan ja tällä ja kyllä se menee, se niin kuin ilmiantaa kaikki kaverit ja tulee rotaksi ja sitten muuttaa sinne suojelu mikä mestaan tällä ja sitten se häviääkin sitten tämä musta mimmi kokonaan tästä ruudusta ja kaikki muut pakenee siinä sitten ja Leonardo DiCaprio, sillä on se vauva sitten hänen kanssaan sitten ja niin sitten tarina siirtyykin 16 vuotta myöhemmin ja tämä on vähän niin kuin jäänyt solmuja sitomatta yhteen siinä ja Sean Penn sitten tämä Steve J. Lockjaw saa kutsun niin semmoisen valkoisten niin kuin superrikkaiden tämmöisen salaseuraan, valkoisten superrikkaiden rasistien salaseura kuin Christmas Adventurers ja ne tekee Pennille sitten semmoisen tarjouksen, että sakeli, että jätkä, tuut meidän niin kuin klubiin, että saat niin kuin kaikkea valtaa ja mammonaa, mitä kaikkea, eli siis tää on just tämmönen niin kuin tämmönen Donald Trump-tyylinen porukka sitten niin. Että tuut sinne, mutta sun täytyy olla ehdottomasti puhdas, että sä et saanut ikinä tehnyt mitään rikoksia ja varsinkaan sulla ei saanut olla ikinä mitään niin kuin, suhteita alempiarvoisiin rotuihin niin kuin, liittyen. Ja tässä tapauksessa sitten Sean Pennillä tuleekin vähän kusisukkaa, että saakeli, että silloin 16 vuotta sitten oli vähän vehtausta ton kanssa. Eli se alkaa tosiaan jahtaa kaikkia tyyppejä tässä porukassa ja sitten tuli niillä varsinkin on Leonardo DiCaprio ja hänen tyttärensä, joka on nyt 16-vuotias ja sitä esittää tämä Chase Infinite. Toivottavasti meni oikein nämä roolihahmot tällä. Ja siitä alkaakin sitten tämmöinen hyvin intensiivinen tämmöinen kujan juoksu sitten, että missä on niin kuin toisessa leirissä on niin kuin about koko Yhdysvaltain niin kuin poliisivoimat ja armeija, tämmöinen oikein kunnon niin kuin tämmöinen SWAT-tiimi, ja niitä johtaa tämä Sean Penn. Ja sitten toisessa ryhmittymässä on sitten Leonardo DiCaprion esittämä Bob Verkusoni, joka on sitten vähän tämä alkoholisoitunut hippi, joka polttelee pilvejä. Yrittää parhaansa mukaan kasvattaa tätä tytärtään siinä sitten. Ja
Ja sitten kaikki nämä French 75-järjestön jäsenet, jotka on maan alla ja yrittää tehdä näitä tämmöisiä niin kuin attentaattiiskuja vielä ja näin. Siitä se lähtee ja sitten siinä matkan varrella, sit kun Leonardo lopulta pakenee näitä kyttiä ja ne hyökkää sen kämpille näin, niin sitten se joutuu ottaa yhteyttä sitten tämän Benicio del Toron esittämän, mikä Sensei johtaa, Sensei Richie tai joku semmoinen. Mutta anyway, se on rehvakas ninjitsu-äijä, joka vetää tämmöistä ninjitsu-koulua ja se on myös niin kuin tämmöisen meksikolaisten porukoitteen niin kuin tämmöinen jonkin sortin vastarintajohtaja siinä ja se auttaa sitten Leonardoa sitten pakenemaan näitä poliiseja. Niin. Kyllä, ne, jotka on nähnyt Paul Thomas Andersonin elokuvia, varsinkin Magnolia ja There Will Be Blood, tietää, että siellä saattaa olla pitkiä semmoisia ikään kuin montaasinomaisia niin kuin intensiivisiä kohtauksia, missä hengästyttävällä tahdilla mennään eteenpäin. Soi tämmöinen intensiivinen musiikki. Tässä ei ole mun mielestä kauhean. Mä kuuntelin kummallista musiikkia tässä. Mä en nyt kirjoittanut ylös, kuka tähän teki musiikin. Mä sitä pimpelipom, kitaralurittelua siinä. Kyllä ne tavallaan sopi tähän ihan hyvin, mutta ei siinä kyllä semmoisia melodioita ollut, mitkä olisi jäänyt päähän. Toisin kuin ne esimerkiksi Magnoliassa tai tuossa There Will Be Bloodissa. Mutta niin semmoiset, että niin kohtaus siirrytään paikasta toiseen tällä ja siihen soi sama koko ajan semmoinen monotoninen musiikki. Ja se on niin selvästi Paul Thomas Andersonin tyyliä. Vähän itse tulee mieleen Christopher Nolaninkin filmit tästä nimenomaan tästä leikkaus- ja tarinankerrontatyylistä. Ja kyllä sitten kun se niin 3 varttia, kun se menee ja on siirrytty 16 vuotta eteenpäin, niin melkein heti alkaa sitten tämä kujanjuoksu sitten pakoon näitä SWAT-äijää siinä, niin heti se niin kuin alkaa, niin kuin, se muuttuu hyvin, niin kuin, silloin se menee niin kuin raiteilleen tämä elokuva, ja silloin mä ajattelin, että okei, tämä on aika hyvää settiä kyllä, että hyvin rakennettua, jännittävää, ja sellaista niin kuin hirveän intensiivistä, dynaamista elokuvakerrontaa kyllä, ja kaikki, tämä on tosi hyvän näköinen elokuva. Tämä on tosi tyylikkäästi kuvattu elokuva. Tähän kuvattiin VistaVisionilla ja IMAX-versionakin myös on tullut. Ne onnekkaat, jotka asuvat tuolla Helsingissä, niin siellähän on toi Itäkeskuksessa vai missä se on se IMAX-teatteri, niin suosittelisin ehdottomasti katsoa tätä IMAXia. Säkeli, että mua vitutti, kun mä olin katsomassa tätä, niin mun ensin piti mennä tuohon Iisense-saliin, mikä siis Tampereella on vissiin Plevnan ainoa 4K-projektori siellä. Niin piti mennä sieltä, mutta oli perjantai ja mä ajattelin, ei saakeli, mä en kerkeä tuohon 5 kyllä millään. Ja sitten Niagarassa se on 18:45. Niagarassa myös on 4K-projektori, joskin Valkokangas ei ole niin kauhean iso, mutta piti mennä sinne sitten, mutta sitten mä en oikein siihenkään kerennyt. Sitten mun oli pakko mennä sitten siihen 20 rööri alkavaan Plevna-näytökseen, ja se oli Plevna 2. Ja koko ajan kun mä katsoin, että satana tää varmaan näyttää 4K:na kyllä, helvetin hyvälle kyllä, puhumattakaan IMAXista. Joo, siis ehdottomasti, jos on vaan mahdollista, niin menkää katsoa IMAX-versio tai sitten ainakin sitä 4K-versio, että siis sen verran näyttävä elokuva tämä on. Varsinkin siis Juman kautta täytyy sanoa, että siis se lopun takaa ajo siellä erämaassa, niin kun se kamera menee sillä lailla, niin kuin, se on niin kuin, tiedätkö Mäkinen tie. Kamera menee sillä lailla, niin se oikein otti jopa tossakin tilassa, niin otti oikein mahan pohjasta, että siis niin kuin, tämä on iso elokuva ja bombastic elokuva sinänsä niin kuin visuaalisesti, että myös äänisuunnittelun osalta kyllä. Että niin kuin, ehdottomasti elokuva, joka kannattaa nähdä nimenomaan elokuvateatterissa isolta kankalta ja mahdollisesti vielä sillä 4K-teräväpiirtonäytöksenä tai IMAXina kyllä sitten. Ja siitä puheen ollen se oli toinenkin hieno kohtaus. Mä oikein mietin, että on semmoinen kohtaus, kun tämä Bob Ferguson, eli Leonardo DiCaprio, yrittää hypätä talon katolta toiselle katolle ja sitten se tipahtaa. Ja siis se tippuu sillä lailla, että se puun oksalle ottaa kiinni tällä. Se on vähän niin kuin siluettina kuvattu, se on hämärää ja tällä, poliisit valot vilkkuu tällä. Siis se tipahtaa siitä ja siis samalla otoksella se hyppää ja tipahtaa, ottaa kiinni siitä, tippuu perseelteen sillä. Ja sitten se samassa otoksella kävelee niin kuin kameran ohi ja se on niin kuin Leonardo DiCaprio. Mä mietin, että miten toi on tehty? Onko toi jotenkin sillain niin kuin leikattu tuossa välissä sillä, että se on tosi seamless niin kuin edittiä? Vai onko se sitten jollain vaijerilla hypännyt sitten tämä Leo itse siinä?
En mä tiedä, siis mä en oikein tiedä, jos se olisi ollut vaijeri, niin miten se olisi niin kuin, tiedätkö, miten se vaijeri olisi saatu pois sitä kuvasta, kun se kävelee kuitenkin siihen. Toi oli movie magicia. Ja siis varmasti siinä on jotain digitaalista triggery-tehosteista käytetty kyllä, mutta niin kuin muuten tää on, ainakaan mä en nähnyt mitään visuaalisia efektejä, eli toisin sanoen siis niin tämä näyttää siltä, että taas niin kuvattu perinteisesti filmille, VistaVision filmille koko elokuva, ja siitä niin kuin äärimmäisen isot propsit kyllä, niin kuin se täytyy sanoa kyllä. Leffan pituus on 2 tuntia 45 minuuttia. Te tiedätte, mikä mun suhtautuminen on näin pitkiin elokuviin, mutta se täytyy sanoa, että se ei tuntunut yhtään pitkältä, että kyllä tämä meni nopeasti. Mutta siis tämä on elokuvateknisesti niin kuin todella niin kuin iso mestariteos ja huippusuoritus, mutta sitten mun täytyy puhua sitä negatiivisesta asiasta. Mun mielestä tämä elokuva saa pitkän miinuksen siitä, että tämä on hyvin alleviivaava elokuva, näin niin kuin poliittisesti. Eli tämä pyytää tämä elokuva nyt sitten niin kuin kannustamaan näitä vasemmisto-anarkistiterroristeja, jotka räjäyttelee näitä tosiaan pankkeja tällä ja vapauttelee niin kuin näitä leirejä, olkoonkin sitten niitä siellä näytettiin, että siellä on vaan lapsia ja vanhuksia, mutta tämä kamera ei näytä, että siellä olisi ollut mitään esimerkiksi gangbangereita ja tämmöisiä niin kuin vaarallisen näköistä porukkaa. No, okei, ei se mitään. Ja sitten toisekseen se, että tämä käännekohta tämän porukan menestyksellä tapahtuu vasta silloin, kun ne ampuu mustan vartija. Joo, se on niin kuin ainoa asia, mikä kaduttaa. Tässä nyt ei varsinaisesti näytetä, että ne olisi ampunut ketään, mutta mä jotenkin en usko, että jos ne räjäyttelee pankkeja jotain tämmöisiä kartanoita tällä, niin eikö sinne yhtäkään ihmisuhria tullut sitten. Mutta tämä elokuva niin kuin nätisti ohittaa tämän asian. Lisäksi kaikki tässä nämä pahikset ne on kaikki valkoisia, rasisteja, miehiä kyllä. No oli tässä yksi niin se intiaani, se pahis oli niitä poliiseja, mikä ilmeisesti joku telotuskuadi äijä, niin minkä takia se sitten yhtäkkiä se vaan vaihtaa mielipidettä ja meneekin pelastamaan tänne yhden hahmon, mä en nyt mene yksityiskohtiin, niin sekin oli sitten niin kuin periaatteessa ainoa näistä, joka ei ollut valkoihanen, niin sekin lopulta sitten niistä pahiksista kääntyy hyvikseksi, mutta kaikki järjestään on tosi pahoja. Sean Penn vetää mun mielestä tässä aivan loistavan roolisuorituksen. Se on niin kuin hauskat maneerissa, vääntelee naamaansa tällä ja se on samalla niin kuin vähän niin kuin tyhmä, mutta niin kuin samalla hirveän uhkaavan olon äijä. Ja jumalan kautta vanha äijä, mutta helvetin skrodessa kunnossa kyllä. Että ehdottomasti propsit siitä Sean Pennin suorituksesta. No Leonardo DiCaprio, kyllä mä tykkään. Se on aina hyvä, mutta tässä, siis oli vähän, mun mielestä se oli tässä vähän ihan samanlainen rooli kuin tuossa Once Upon a Time in Hollywood. Ei tämä nyt huono asia ole, mutta niin kuin, tässäkin tämä niin kuin, periaatteessa ainoa hyvis niin valkoihoinen mies, niin sekin oli kuvattu niin kuin juoppona ja sitten tällainen niin kuin tollona ja vähän avuttomana. Ja se tarvii hirveästi apua koko ajan kaikessa. Okei, ei siinä mitään. Ehdottomasti filmin toinen erittäin hyvä hahmo oli tämä Benicio del Toron tämä sensei. Se oli tosi hauska hahmo. Ja kyllä Benicio del Toro on aina niin kuin se on vangitseva näyttelijä. Se niin kuin saa kyllä niin kuin, kaikista rooleista kyllä niin kuin hyvin mielenkiintoisia juttuja irti. Vaikka tämä elokuva ei tuntunut pitkältä, niin mun mielestä se kliimaksi saavutetaan siinä, kun se aavikkokohtaus loppuu. Mä en tiedä mitä mieltä sä oot, mutta mä olin sitä mieltä, se olisi pitänyt loppua siihen. Pam. Nyt tässä tulee 2 kohtausta, mitkä selventää sitten näiden hahmojen niin kuin, näitä tulevaisuutta siinä. Se ei olisi tarvinnut sitä. Ja sitten tämä vielä niin kuin viimeinen kohtaus, missä tämä gettobuuti ei onneksi tullut sinne mitään lepertele eikä mitään, mutta niin kuin, se kuitenkin niin, lähettää suhteen nyyhkykirjeen sitten, että voi kun silloin en voinut jäädä nyt perheeni luokse, että joku kerta mä vielä tuun sinne. Eli se oli jättänyt oman onnensa ojaan ja lähtenyt vaan ilman sanomatta yhtään mihinkään. Ja sekä pettänyt myös niin kuin kaikki niin kuin nämä vastarintaliikkeen jäsenensä. Ja useat niistä sitten kuolikin sen takia, että nyt tämä elokuva pyytää sitten, että meidän pitäisi jotenkin tunteen niin kuin myötätuntoa niin kuin tätä hahmoa kohtaan. Mietinpä vaan, jos roolit olisi ollut toisinpäin, eli Leonardo DiCaprio olisi ollut tämä joka on rotta ja pettää kaikkia, poistuisi kuvista. Ja sitten tämä musta muija olisi jäänyt sitten yksin huoltajaksi tälle lapselle. Ja sitten tulisi tämmöinen niin kuin nyyhkykirje, niin
Pyydettäisikö tässä sitten niin kuin meitä välittämään siitä tästä kyseisestä hahmosta, niin I don't think so kyllä, että niin kuin näin. Tämä niin kuin ihan oikeasti häiritsi mua tämä tämmöinen niin kuin alleviivaavuus ja niin kuin semmoinen selkeästi tämmöinen niin kärjistäminen. Niin kuin kaikki viranomaiset tämmöiset, ne on niin kuin pelkästään tämmöinen väkivaltakoneisto ja instanssi, mihin ei todellakaan voi luottaa. Ja nämä terroristit ja hipit ja niin, mitä kaikkea siellä nyt onkaan, niin ne on sitä niin kuin luotettavaa porukkaa. Vähän enemmän nyanssia, kiitos tähän. Mutta kannattaako se mennä katsomaan, niin kyllä varmasti visuaalisuuden takia kannattaa mennä katsomaan. Huikea ride oli kyllä ja tosiaan näyttävä elokuva, varmasti vuoden näyttäviä elokuva ja todiste siitä, että vieläkin pystytään tekemään hirveän tämmöistä niin kuin, intensiivistä elokuvaa ja toimintaelokuvakerrontaa. Vieläkin pystytään tekemään. Se ikäraja tälle vähän ihmetytti tälle elokuvalle, että se oli 12 ikäraja, jos oikein muistin katsoa. Mutta siis tämä on ei tämä ole mikään lasten elokuva. Tässä kiroillaan tosi paljon ja tässä oli joitain ihan väkivaltaisiakin kohtauksia kyllä. Ei tämä mikään kamalan verinen elokuva ollut sillain, mutta ja tunnelmaltaan sellainen ahdistava, että ei tämä mun mielestä välttämättä ehkä ole niinku, jos niinku verrataan, että joku Marvel-paska niin on 12 ikäraja, niin, ja sitten tämä on 12 ikäraja, niin kyllä mä sanon, että kyllä tämä on vähän niin kuin ehkä niin kuin semmoinen sopimattomampi kuin Marvel-paska, että niin kuin, en tiedä mikä se ikäraja juttu, mutta niin kuin, kyllä mun mielestä, niin, jos multa kysytään, niin kyllä nyt 12-vuotias voi tämmöisen katsella, mutta siis jos mä suhteutan sen muuhun tämmöiseen, niin kuin mikä on yleensä saanut K16, niin en tiedä. Siitä huolimatta, että tämä vähän häiritsi tämä tietty asia tässä, tämä tietty piirre tässä elokuvakerronassa, niin kyllä mä silti annan tälle niin kuin 4 tähteä. Tämä oli hieno kokemus elokuvateattereissa, ehkä heikko 4 tähteä, mutta mä luulen kyllä vähän, että en mä varmaan tule tätä enää koskaan katsella kyllä. No niin, tulimme juuri elokuvateatterista sitten ja oltiin katsomassa ehkä tää yksi vuoden odotetuimmista leffoista sitten, eli Sisu 2 tai Sisu Kosto. Road to Revenge tai joku. Road to Revenge, että se taitaa olla vaan toi Sisu 2 tällä Suomessa käytössä, että se on ulkomailla sitten käytössä enemmänkin toi nimi, mutta kyllä, tämähän on jatko-osa sitten tälle parin vuoden takaiselle Jalmari Helanderin ohjaamalle Sisu-elokuvalle sitten, joka siis tosiaan niin oli huomattava menestys sitten näin niin kuin kotimaisen elokuvan sarjassa ja tällä varsinkin toimintaelokuvana sitten. Sai paljon faneja ja mehän ollaan tehtykin parikin videoa tästä kyseisestä leffasta sitten ja nyt tulee tässä sitten jatko-osastakin seuraava video. Eli joo, ensi illassa oltiin tuossa justiin tai päivänäytös. Joo. Joo. Elokuvahan kertoo siis siitä, että sota on ohi ja sitten tämä meidän Jorma Tommilan esittämä hahmo sitten menee hakemaan Karjalasta takaisin omaa kotitaloaan. Karjala takas. Joo, hänen perheään on murhattu toisen maailmansodan aikana. Ja sitten lauta kerrallaan ja hirsi kerrallaan sitten pakataan talo sitten kyytiin ja lähdetään viemään takaisin Suomen puolelle kyseistä taloa. Ja no, hänen perheen murhaajalla hän jäi sitten vähän hommat kesken. Ja hänet vapautettiin, että hoitaakseen tämän tehtävänsä loppuun, eli saada tämä Jorma Tommilan esittämä hahmo sitten, niin kuin mä en muista tätä nimeä oikeasti, mä oon vitu huono nimien kanssa. Aatami. Jota esittää siis Stephen Lang. Yes. Ja hän lähtee sitten tämän perään ja sen jälkeen alkaa tulla eri chaptereita. Suomeksi sanottuna hommat alkaa rankkenee. Vastustaja kovenee. Joo, tässä voisi sanoa, että niin, tässä oli rekkakenttä, sitten oli lentokonekenttä ja sitten oli sukelluskenttä ja sitten oli junakenttä. Panssarivaunukenttä myöskin. Kyllä joo, että toiminnan määrässä ei ole kyllä kitsasteltu, että ihan samaa luokkaa kuin ensimmäinenkin, joskin ehkä vähän monipuolisempi. Kyllä. Voisi sanoa. Joo, ja tässähän nyt oli venäläiset sitten vastustajina, mikä mun mielestä on ihan hyvää vaihtelua sitten, ettei aina näitä väsyneitä natseja sitten. Niin, ja ajankohtaista. Ja ajankohtaista kyllä joo. Ja siis tässähän ollaan Neuvostoliiton puolella, eli Karjalassa. Joo. Ja sieltä ne tosiaan hirsiparruja meinaa tuoda. Ja ihme kyllä, että kyllä ne hyvin ne hirret pysyy messissä kaiken tämän tohinan keskellä. Kyllä joo. Joo.
Uppovat hirret, niistä tehdään lauttaa ja tämmöistä sun muuta. Tää jätkä on ihan supermies, ihan käsittämätön soturi. Joo, ja siis jos mietitään sitä, että ensimmäisessä sisussa niin se oli supermies, niin tässä se on mun mielestä viety jo niin enemmän ihan nextille levelille. Ja siis musta tuntuu, että tää on vähän niin kuin ehkä jopa komedia. Alkaa olla. Tiedätkö, siis tää tuntuu, että tää on paikkoja niin kuin semmonen niin kuin, keljukojotti. Tiedätkö, semmoista huumoria, niin kuin, että okei, lentää raketilla. Raketilla lentää, niin kuin, tiedätkö, niin kuin lentää ovesta sisään ja kieppuu maassa. Tiedätkö, niin kuin tommosia kohtauksia, mikä tappaisi. Niin kuin. Ja sitten se, kun ensin tuli lasinsiru selästä sisään ja sitten tuli vielä rotanloukku. Niin... Joo, mulle tuli Frank Drebinin sekoilut siinä. Sitten tuli vielä alastomanaiset huumorit. Että, kyllä tää oli enemmän kieliposkessa tehty kuin eka. Kyllä musta tuntuu, että tässä oli selvästi niin kuin ymmärretty se, mikä niin kuin ykkösessä viehätty ja viety se niin kuin, tiedätkö, niin kuin eteenpäin, se estetiikka. Siis tää on tosi simppeli elokuva, kuten ensimmäinenkin. Mutta niin kuin, ehkä jopa vielä simppelimpi. Ja siis niin kuin, ensin niin kuin, paetaan, sit jäädään kiinni ja sit paetaan taas. Siis, niin kuin, tässä ei ole absoluuttisesti mitään muuta sisältöä tässä niin kuin, elokuvassa. Tämä on mun mielestä ehkä samalla aikaa. Niin kuin, tämä on sekä niin kuin, filmin vahvuus että myös se vähän heikkouskin. Eli siis voisin kuvitella, että tällä, niin kuin, tämä on helppo niin kuin, markkinoilla ulkomaille, tiiäksä, kun tässä on koko ajan niin kuin, tiiäksä, aina joku uusi toimintatilanne, eikä tässä ole kauheasti juonta. Mutta toisaalta taas sitten tästä puuttuu se semmoinen niin kuin uutuuden viehätys sitten. Tähän siinä on se, ekahan sen vei. Niin, että niin kuin tässä ei ole enää sitä niin kuin uutuuden hohtoa, että periaatteessa jos tykkäsit sitä ekasta, niin tämä on niin kuin ihan sama niin, kama. Siis sä tiedät mitä on tulossa, niin sanotusti, että se ekan on nähnyt. Niin. Joo. Eli tämä niin käytännössä jatkuu suoraan siitä. Kyllä. Ja, mutta tässä on vaan lyöty niin kuin yksi pykälä lisää niin kuin toiminnan kohdalta, ainakin niin kuin mun mielestä. Joo. Ja sitten myöskin veren määrässä yksi pykälä lisää. Joo, ja siis tämä ei kyllä niin kuin pitele niin kuin yhtään niin kuin, aisoissa mitään, niin kuin, että meno on entistä hullumpaa ja siis äijä kaatuu kuin raatteen tielläkin konsanaan kyllä. Niin kuin, että siihen niin kuin pistetään ryssää halkipoikkia pinoja. Ja siis oli hyviä highlightseja. Ehkä mun suosikkokohtaus kaiken tämän niin kuin tauhkan keskellä oli kuitenkin se, missä se hiippaili siellä, tiedätkö, siellä vaunussa, missä niitä sotilaita nukkui. Ja siinä tuli vähän tämmönen, siinä tuli oikeastaan ainoa kohtaus, tuli vähän niin kuin jännitystä, tunnelmaa niin kuin siinä. Mulle taas oli se, kun sitä kidutettiin ja sitten se oli piilottanut, Piru Piakoinen oli piilottanut puukon reiteensä, että siis suoraan saatana reiden sisään. Joo. Ja sitten kun se repi sen pois sieltä, niin oli kyllä aika hienosti oli tehty, aika graafisesti sanotaan. Joo. Voisikohan tässä olla sillä, rupesin nyt vaan miettimään tässä, että niin, voisikohan se johtua siitä, että tämä ei ole Sisu 2, että niin, tämä on vaan Sisu, se Revenge. Joo. Niin, sen takia, että välttämättä sun ei tarvitse olla niin kuin edes tietoinen, että on niin kuin ensimmäinen Sisu-elokuva. Että niin kuin tämä toimii, siis ihan helposti tämä toimii niin kuin ihan omana. Ihan. Sun ei tarvitse ensimmäistä olla edes nähty pohjalla. Ei todellakaan. Ja siis ei todellakaan ole mitään juonielokuvia. Ja siis se on vähän niin kuin se myös, siis huonoa siinä se, että siis kun Steven Lanki, se on tosi hyvä näyttelijä. Jorma Tommila on myös hyvä näyttelijä. Mutta kun ei tässä, tämä tarina ei niin kuin anna mitään, niin kuin, tiedätkö, missä ne niin kuin pelaisi muuta kuin yrmyilisi. Ja mä niin kuin, siis siinäkin kun tuli sitten tappelu, lopulta päästiin tappelemaan siinä, niin näiden kahden titaanin välillä, niin sitten en mä niin kuin aistinut mitään sellaista oikeeta niin kuin, tiedätkö, vihaa siinä, koska ei niillä ole ollut mitään niin kuin, muuta kuin se kidutuskohtaus semmoista niin kuin, kanssakäymistä. Se on vähän tämän tyylisten elokuvien ongelmakin vähän sillä, että siis, jos puhutaan tämmöisestä niin kuin yhden tilanteen elokuvista, vaikka niin kuin Red Redemption, niin eihän siinä niin kuin tai siis oikein pääse kiinni siihen, että sillä on yhdessä yksi niin kuin, taka-ajokohtaus. Periaatteessa tämä on yhtä taka-ajokohtausta koko. Ja tässä oli muuten aika paljon viittauksia myös niin kuin Indiana Jonesiin. Niin kuin siinä. Eli pistetään niin kuin moottoripyörä siihen niin kuin pinnojen väliin ja se äijä lentää tällä. Ja sitten kun se roikkuu siitä niin kuin edessä siinä siinä rekan siinä niin kuin keulassa, niin aika paljon viittauksia oli kyllä tuohon niin Indiana Jones ja kadonneen aarteen metsästä. Jaha, no niin, kiitoksia paljon. Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon. Oi, no niin, jutella vielä ennen kuin aletaan syömään. Joo.
Niin ja Rambo. Rambo. Joo, mitäs voi sanoa, koska Niinpä. Jalmari Helander, hän tekee uuden Rambon, että repikää siitä. Niin, että niinku, kyllä täytyy sanoa, että niin, vaikka ei nyt mikään elokuva taiteen merkkiteoksia on, niin siis kyllä siis on ihan niinku, siis tosiaan niinku peukut pystyssä ja siis niinku, on mielenkiintoista nähdä, että miten sitten Helanderi pärjää tuo Hollywoodissa sitten. Joo, ja se. Mä odotan, ja jos jollekin sen suo, niin Jalmari Helanderille, että hän on tehnyt pitkän uran. Sillä on pitkä amatöörileffojen uraa pohjillaan ja tosi hieno nähdä, että alkaa sitten tuottaa myös hedelmää. Esimerkiksi Sisu 1, niin todellisessa kulttimaineessa tuolla ulkomailla. Joo. Esimerkiksi muun muassa Joe Rogan on maininnut omassa ohjelmassaan Sisu-elokuvasta. Ja puhumattakaan lukuisista vlogaajista. Ja siis se, että sen budjettihan oli 6 miljoonaa euroa sen ensimmäisen ja tuotti sitten niinku reilusti puolet niinku enemmän. Oliko se 14 jotain. Ja tämän leffan budjetti, tämä on huomattavasti kalliimpi, eli tämähän oli 12 miljoonaa. Mä luulen kyllä, että varsinkin kun tässä on Sony on nyt levittäjänä tuolla ulkomailla, eli siis niin kuin Lionsgatein sijasta, niin mä veikkaan, että ne pystyy enemmän vielä pistämään volyymiä sillä. Ja juuri sen takia, että tämä on varmaan niin kuin määritelty sillä, että se ei ole niin kuin kakkonen, vaan se on niin kuin Sisu ja Road to Revenge, vai mikä? Miksi mä tosiaan Stephen Lang saatu tähän ja ottaa huomioon, että on tosiaan Stephen Langilla on tulossa joulukuussa vielä yksi iso Avatar 3 on tulossa. Ja niin kuin, että kyseessä on oikeasti kovan luokan näyttelijä ja kulttimaineessa. Mulla hän on aina tuossa Hardwaysta. Joo, se on ihan sika hyvä siis. Onko se niinku rankka keikka vai mikä se on? The Hard Way, eli missä on James Wood ja sitten Michael J. Fox, niin se on rankka keikka ja The Hard Way on. Joo, siis todella loistava. Mä suosittelen, katsokaa. Siinä muuten Stephen Lang on todella hyvä. Siinä Don't Breathissä hän on siis, mikä on niin varmaan parhaiten tunnetaan tällä hetkellä ehkä. Mutta siinä, mullakin mä aina ensimmäisenä muistan sen Party Crasher, crash, crash. se menee sinne. Erikoinen sarjamurha. Joo, vitu hullu äijä. Mutta siis Avatar 2, ei kun 3 tulee, niin siis mä veikkaan, että saattaisiko siinä olla sillä tavalla, että niin samoihin aikoihin pistää niin sellainen, että niin pääsisi siihen samaan niin imuun sitten, mikä tuossa. Mutta on oikeasti erittäin karismaattinen mies ja hienoa oli, että saatiin suomalaisen elokuvaan tämmöinen kaveri. Ehkä semmoinen, mitä mä kaipaisin tässä vähän niin kuin lisää. Siis, kyllä tässä oli pilkeä silmäkulma, se oli tässä huumori, mutta ehkä jopa vielä enemmän. Vähän niin kuin, jotain semmoista, niin kuin, esimerkiksi siinä oli hyvä esimerkki just tämä rotaloukkujuttu. Vähän lisää semmoista, että se on aika yrmyilyä tuossa. Ja jotain, jos ne meinaa jatkaa vielä tätä, niin mä toivoisin jotain lisää. Tässähän ei sanonut siis sanaakaan. Tähän niin ensimmäisen lopussahan se sanoi, että saisiko jotain pienempiä aseteleita, niin saatana raskasta kantaa. Joo, siis tää selvästi se perattiin sitä samanlaista, mutta sitten se meni. Ei tarvitse sanoa mitään. Tommi Korpela tuli siinä lopussa sen kirvesmiesten kanssa rakentamaan hänelle uutta taloa. Mutta en mä sitä tarkoita, että niin kun Sisu 3 pitäisi olla niin kun, tiedätkö, Ride 2, Ride Redemption. Niin kun, että, siis niin kuin sanottu, siis mun mielestä tämä yksinkertaisuus on myös tämä vahvuus. Kyllä. Mutta niin kuin, esimerkiksi joku niin kuin, vitu Sisun veli tai joku tulisi niin kuin mestoille, niin kuin, että joo, vielä uskomattomampi äijä. Niin, lähtisi kaksistaan. Vähän niin kuin juhlajatkin on topea ja ammu. Niin, joku tämmöinen ulottuvuus siinä, niin se voisi olla ehkä tehdä poikaa. Joo, ja sitten erikseen pitää mainita myös, että tämä on Virossa kuvattu. Tämä muutamat kuvaspaikat, ihan se Kallio Seinämät, mä tunnistan, että Jokevassa on varmasti kuvattu se kohtaus. Ja ilmeisesti ei Haapsalussa, vaan Viljantissa oli kuvattu ainakin se tuulimyllykohtaus. Sen mä ainakin erotin siitä. Ja muutenkin mä katsoin, että lopputekstissä oli tosi paljon virolaisia nimiä. Joo, mä luulen, siis tässä oli varmaan Tommi Korpela ja sitten toi Jorma Tommila. Mulla tulee aina mieleen Jorma Ollila jostain siitä, mutta niin ne oli varmaan ainoat suomalaiset näyttelijät sitten. Joo, mutta siis oli oikeasti siis. Mä voin sanoa, että toi Jorma Tommila niin ihan mieletön karisma, ihan mieletön. Vittu mihin kuntoon se oli laittanut. Se ei siis mikään nuori kaveri enää ole. Että. Ja siis se on näitä näyttelijöitä, mikä pystyy niin kuin ilmaiseen itseensä niin kuin sanomatta mitään. Ne tunteet ja kaikki se.
Siis se oli oikeasti aika koskettaviakin kohtauksia, missä se oli. Siis se on hämmästyttävää, kun on kuitenkin rooli, joka ei niinku sano sanaakaan. Paitsi Niin olihan tässä koirakin mukana. Että, niin. Sillä ei huonosti käynyt, mutta ihan vittu mitä se on käynyt. Kyllä aika rankan elämän se koirakin läpi. Joo, jumalauta, on kestävä koira ja kestävä äijä ja kestävä koira ja kestävät kaikki kestää hän sikana niinku väkivaltaa kyllä. Kyllä. Mutta joo. No, heitetään sitten. Mä annan tällä 4 tähteä. Joo. Mun mielestä tämä oli 4 tähden elokuva ja siis voi sanoa, että ihan oikeasti tämä maailman niin kuin mittakaavassa niin kuin, ihan mitä tahansa leffaa vertaa toimintaelokuvaa. Tämä pärjää millä tahansa maailman toimintaelokuvaa. Joo, ei tarvitse olla yhtään häpeissään siitä, että tämä on suomalainen. Joo. Että tämä näyttäisi jotenkin niin amatöörimäiseltä tai paskalta. Ei todellakaan. Että siis ihan niin kuin siis Hong Kong, Hollywood niin kuin on niin kuin samalla mittakaavalla. Siis varsinkin Euroopassa, Pohjoismaissa, niin ei tarvitse hävitä. Ei. Joo, ja sitten mä oon ihan varma, että Jalmari Helanderilla on valoisa tulevaisuus edessä. Joo. Jos tämä käyrä on tätä luokkaa, mitä se Niin, mä siis todellakin toivon, että tämä on hyvä hitti ja mun on vaikea nähdä, että miksi tämä ei olisi. Niin, aivan. Miksi tämä ei olisi, jos tämä on kuitenkin todella pienellä budjetilla verrattuna joku vitun Marvel-paskaan. Joo. Niin, tän ei tarvitse niinku tienata mitään 100 miljoonaa, että se Ja pääsee. tällä on jo kulttimaine, sillä ekalla on syntynyt, niin mä oon ihan varma, että ne samat, jotka sen ekan kävi katsomassa, tulevat katsomaan myöskin tämän ja uusi yleisö tulee myöskin löytämään tämän. Joo. Mä nyt kuitenkin mä annoin sille ensimmäisen 4 tähteen. Mä menen 3,5 tähteen, koska tää on vähän niin kuin, tässä ei ole enää sitä uutuuden viehdytystä ja vähän kierrättää samat ideat tässä. Ja sitten mun mielestä se ensimmäinen yhteydenotto oli vähän silleen, vähän pikkasen hengetön, mutta mä kuitenkin sain 4. Itse sain 4. Joo, ja siis ehdottomasti, jos olet toimintaelokuvan ystävä, niin kyllä tää kannattaa mennä katsoa. Ihan niin. Ei välttämättä, jos et ole, niin siitä ei välttämättä. Ja ehdottomasti tämän vuoden suomalainen tapaus. Joo, siis no siitä ei kysettäkään. Joo. Bring Her Back, ja se on australialainen elokuva, jonka on ohjannut David ja Michael Philippou. Ja tuossa kun käytiin katsomassa tuota Weaponsia nyt tuossa vähän aikaa sitten, niin siihen tuli se traileri sitä ennen ja se herätti mun mielenkiinnon kyllä sillä lailla, että se oli semmonen niin kuin mysteerinen, ei kertonut paljon mitään itse niin kuin tapahtumista, jotain mystistä manaussettiä, mikä on kuvattu videolle ja tällä ja lapset katoo ja mitä ikinä tapahtuukaan ja siinä sanotaan, että joo, ton vois kyllä käydä kattoo ja nyt sitten kun tuli sitten se ohjelmisto tuossa Finkinolle, niin siinähän luki, että tämä elokuvan ikäraja on K18 ja se oli niinku semmonen, mikä meikäläiselle myi heti tämän kyseisen elokuvan kyllä. Eikä kyllä kadottanut, että menin katsomaan, mutta onko se tosiaan K18-arvoinen? Sen minä tulen vastaamaan tässä videossa. Eli tämä tarina kertoo 200 nuorukaisesta Andy ja Piper, jotka jää sitten orvoksi tällä yllättää. Heidän isänsä kuolee ja ne sitten menee tämmöiseen ottolapseksi tämmöiseen niin tosi kummalliseen perheeseen sitten. Perheeseen, jossa on vaan Laura, tää niin tämmönen sijaisäiti ja sitten semmonen kummallinen pikkupoika nimeltä Olli, joka ei puhu ja näyttää kummalliselta ja käyttäytyy kummallisesti ja näin. No, ei se kauhean hyvissä merkissä olla sitten kyllä tää heidän yhteiselo. Se menee heti vakoileen tää Laura tän Andyn puhelinta ja kaikkea tällä. Ja pikkuhiljaa niin kun alkaa tosi selvästi tulee ilmi, että ei ole ihan puhtaat jauhot pussissa tällä Lauralla sitten. Tää ei ikinä mene kauhean niin kuin selvästi siihen, että mistä tässä on kyse. Tää antaa vaan viitteitä tää elokuva. Hienosti tehty filmi. Tässä on semmosia niin kuin videopätkiä, mitä tää Laura kattelee, missä on kotivideolla kuvattu jotain ihmeen romanialaista manausta tai jotain tosi creepin näköistä, että jotain tällä ja sitten se on joku, teeksä, silmät aukeaa tällä ja silmät on ihan valkoisena tällä ja siinä katsoja alkaa ihmettellä, että okei, mistä tässä niin kuin oikein on kyse, että mikä tämän kaiken takana on. Ja koska tämä on australialainen elokuva, tämä ei missään vaiheessa niin kuin, teeksä, rautalangasta väännä, että joo, minä tein sen koska näin ja tämä tehdään sen takia, koska on tämmöisiä voimia tällä. Tämä jää vähän niin kuin katsojan niin kuin, teeksä, itse pääteltäväksi sitten, että missä tässä kaikessa on kyse. Mä en nyt mene todellakaan spoilereihin, koska tää on ensi-ilta elokuva ja varmasti siellä on paljon semmosia tyyppejä, ketä tämän tyylinen elokuva voi kiinnostaa. Joten niin kun, mä vaan niin kun annan yleisfiilistä tässä, että miltä se tuntui. Ohjaaja se David ja Michael Philippou, ne on aikaisemmin tehnyt semmoisen
semmoisen leffan kuin Talk to Me, joka on ilmeisesti joku tämmönen Manaus-filmi. En ole todellakaan nähnyt. Tää taitaa olla näitä vain suoratoistoon elokuvia, jota en nyt kauhean usein katsele kyllä. Mutta tässä kyllä tää filmi ainakin antaa kyllä hyvän kuvan heidän ohjaustaidostaan. Tää on tosi minimalistinen elokuva, että tässähän on periaatteessa niinku vain niinku nämä 4 henkilöä, oikeastaan 3. Andy ja sitten tää tyttö, siis unohdin muuten sanoa, että se on sokea sitten tää Piper. Andy ja Piper ja sitten tää Otto äiti Laura ja sitten se Olli, joka sitten pikkuhiljaa alkaa muuttua vähän erilaiseksi, mitä ensin arveltiin kyllä, niin tunnelma on suorastaan niinku tämmönen hirveän melankolinen tällainen. Tää on selvästi vähän niinku allegoria tämmöisestä niinku perheväkivallasta ja hylätyksi tunnetuksi tulemisesta. Tässä ei ole kyllä niinku yhtään ollenkaan huumoria, mitä Weaponsissa oli runsaasti kyllä, ainakin mun mielestä oli. Tää on niinku hyvin synkämielinen ja tämmönen niinku surumielinen elokuva kaiken kaikkiaan. Kauhu tulee siitä, että tää on niin outo ja tämmönen groteski nää tarinan tapahtumat. Tässä ei niinku pyritty niinku rakentaa tämmösiä niinku jännitys, sitten tanaan jumpscareja. Tässä juuri ollenkaan ei ollut jumpscareja kyllä. Mutta täytyy kyllä sanoa, että siinä oli yksi kohtaus, mikä se niinku oikeasti suorastaan säikäytti mut, koska se tulee niin puskista ihan yhtäkkiä. Mä en kerro ketkä ne hahmot on siinä, mutta on 2 hahmoa on siinä kuvassa tällä. Se on tommoinen seesteinen kohtaus. Ja sitten tulee yhtäkkiä semmoinen tus! Niinku suoraan niinku nyrkkinaama ja se on tosi aidon näköinen lyönti. Mä oon sitä, wow, wait a second, herra jestas, mitä täällä tapahtuu? Että se yhtäkkiä tinttasi sitä toista niinku suoraan silmään. Niinku. Että niinku tässä just sai niinku kuvan siitä, että tää on niinku nimenomaan tämmöistä niinku perheväkivallan tutkiskelua ja sitten niinku kuvainnollista, vertaistaa sitä tämmöiseen niinku yliluonnollista. Oliko se yliluonnollista? Kyllä se varmasti oli yliluonnollista, mutta tämä elokuva ei koskaan niinku selitä mitä. Ja se on mun mielestä aivan loistavaa. Siis mä tykkään elokuvista, jotka jättää auki asioita sillä että katsoja voi ne itse ehkä niinku päätellä, jos haluaa. Voi itse jopa niinku keksiä tämmöisen niinku kehystarinan sen kaiken niinku ympärille, mitä just on nähty. Se on mun mielestä niinku parasta kauhua. Ja tää on niinku tosi epämukava fiilis. Niinku. No, tosi monessa paikoissa on semmonen, että niinku, ei satana, menisi jo tää kohtaus. Vähän niinku, ei nyt välttämättä myötä häpeä, mutta sellainen epämukavuus, se on jopa niinku käsin kosketeltava. Ja se, että niinku, kun tämä elokuvan ikäraja on K-18, niin kyllä mä melkein ymmärrän sen, että minkä takia K-18. Tässä on siis tosi semmoista niinku häijyä kohtausta, semmoinen niinku pikku, siis se lapsen suuhun pistetään veistä ja se niinku alkaa niinku syömään sitä veistä niin, että se hampaat, niin se on niin kuin lähikuvassa kuvattu, hampaat lähtee tällä. Ja niin kuin sitten kaikki tietysti tämmöisen puremista, mikä on kuvattu lähikuvassa. Ja siis niin kuin hammasväkivaltaa, siis tää, se purraan yhdessä kohdassa, purraan tämmöistä niin kuin, tiskiä. Pöydän niin kulmaa pöydän kulmaa purraan niin, että oikein lähikuvassa hampaat alkaa niin raksahtelee irti. Se oli kyllä just semmoista näästiä settiä. Niin en mä sano se niin suoraan ehkä body horroria. No okei, kyllä se body horror siinä mielessä, että se oli tosi tämmöistä niin viskeraalia ja niin mässäilevää. Siis sillä, että niin jotain vaurioa tehdään bodylle. Ja kyllä se vähän niin antaa vinkkiä siis siihen, että tässä on kyseessä jotain, jota on jonkun sisällä, ihmisen sisällä, mutta ei ikinä anna selitystä, että mitä siinä on. Että ei ole mitään sellaista jotain lonkeroa tulee yhtäkkiä tai joku salma tulee sisältä. Ei mitään semmoista, vaan kaikki tää voi ihan tapahtua aidossa maailmassa, mutta se olisi kyllä todella creepyä. Ja creepy on kyllä mun mielestä tämän elokuvan avainsana. Ja siis mä en todellakaan voi suositella tätä siis semmoselle ihmiselle, joka ei ole yleensä ei tykkää välttämättä kauhua katsella, eikä yleensä tykkää semmoista tiivistunnelmaisista elokuvista, niin sellaisille henkilöille mä en todellakaan voi suositella tällä. Mutta kyllä mä itselleni suosittelisin ja kaikille samahenkisille, koska tää oli todella hyvin tehty elokuva. Hyvin kuvattu. Tää tunnelma pitää tosi hyvin pihdeissä. Mä en tiedä ketä nämä näyttelijät on. Nopeasti mä vilkasin tosta niitä näyttelijätietoja, niin ilmeisesti ainakin yksi henkilö oli siinä Talk to Me -elokuvassa, jota en siis on nähnyt, mutta
nämä on ilmeisesti kaikki australialaisia näyttelijöitä ja todella loistavaa työtä tekee kyllä. Varsinkin tää veli-sisko kaksikko Andy ja Piper, niin siis mä en vittu hetkeäkään epäile, etteikö ne olisi oikeasti veli ja sisko kyllä. Ja siis se on suorastaan jo koskettavaa heidän suhteensa. Ja menemättä mihinkään spoilereihin, niin se lopussa siis on oikein semmoinen niin kuin kouraisevaa hetkeä kyllä tämä elokuva tarjoilee kyllä. Niille, jotka odottavat esimerkiksi vaikka Seistä mamma ampuu, jos olisi ollut katsomassa, jos odottaa semmoista perinteistä kauhuelokuvaa, niin kuin odotti Weaponsista, niin heille tämä ehkä varmaan on jossain määrin pettymys. Tämä ei ole mikään semmoinen, kauhu-actioni niin sanotusti, eikä tässä ole mitään selvää niin kuin loogista päämäärää, loogista uhkaa, vaan niin kuin, tämä on niin kuin nimenomaan semmoista niin kuin outoa, pahaenteistä, pahan suopaa tunnelmamehustelua. Ja mun mielestä semmosia elokuvia tehdään aivan liian vähän ja oli tosi kiva käydä katsomassa tällään kesähelteellä sitten vielä tämmöstä elokuvaa. Kyllä mä annan tälle 4/5. Semmonen elokuva, mistä ei niin kuin osaa sanoa, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Että se voi mennä oikeastaan mihin vaan ja kuka taista hahmoista saattaa niin kuin yhtäkkiä kadota kuolleena sitten pois kankailta, niin sitä ei ikinä tiedä. Ja siis se on just semmoista niin kuin, kauhuelokuvatuotantoa, mistä mä tykkään. Tää oli vissiin A24 se tuotantoyhtiö, niin ei varmaan tuottama, mutta levittämä. Ja sehän on vähän tämmönen independent tuotantoon erikoistunut firma sitten, niin sen kyllä huomaa, että ne on varmaan poiminut sieltä Australian filmimarkkinoilta tämän sitten ja tuonut sen sitten USA ja Euroopan levitykseen siinä. Ja ihan hyvä niin, koska muuten tää välttämättä ei olisi tullut niin kuin täälläkään teattereihin, vaan kenties olisi sitten tullut suoratoistoon sitten, mistä ainakaan meikäläinen ei olisi sitä koskaan nähnyt. Oltiin katsomassa tää uutuuselokuva 28 vuotta myöhemmin sitten ja sehän on siis jatkoa sitten tälle sarjalle, leffasarjalle 28 päivää myöhemmin ja 28 kuukautta myöhemmin. Josta toivottavasti olette katsoneet tämän edellisen meidän videon sitten Apassin kanssa. Mutta siellä on Apassi ja siellä on Seistä mamma ampuu, äiti on messissä siellä ja porukalla käytiin katsomassa. Meitä oli myös Catsmatch ja Catsmatchin pojat ja he poistuivat jo paikalta sitten jo. Kyllä. Mutta tämä elokuva kertoo siis, että 28 vuotta myöhemmin siitä, kun zombihommat on alkanut tuolla Briteissä ja Skotlannissa ja näin. Ja se on semmoinen skottilainen saari. En muista sanottiinko sen nimeä, mutta kuitenkin siellä on semmoinen yhteiskunta, joka elää tällään eristäytyneenä muusta maailmasta. Se on koko Brittien saaret ja Skotlanti ja kaikki on semmoista karanteenialuetta siellä. No, se on semmoinen pieni saariyhteisö, missä ne elää sieltä ja lähtee sitten aina silloin tällöin koittelee vähän rohkeuttaan sinne sitten isommalle saarelle, mikä on zombeja täynnä sitten. Ja sitten Spike ja sen poika, Spike isänsä kanssa lähtee sitten. Onko tää vähän tämmönen miehuusriitti sitten mennä? Niin, tää on 12-vuotias tää. 12-vuotias on tää poika. Ja oli tosi hyvä. Niin siis näyttelijä, tosi hyvä näyttelijä. Todella hyvä. Joo, ei se hänestä jää nämä asiat ainakaan kiinni. Että kyllä todella loistava. Lapsnäyttelijällä on taas löydetty. Kyllä. Joo. No, siellähän sitten totta kai vähän zombeja on. Ja ne palaa sitten sieltä pienien takaiskujen jälkeen sitten maihin. Ja sitten tää Spike saa vähän niinku tietää siitä, että niinku, siellähän saattaa olla semmonen sitten lääkärismieskin siellä saarella, mikä polttelee tämmöisiä rovioita. Ja sittenhän on sen äiti, Spiken äiti on sellainen päästään vielä. Sitä vaivaa joku kummallinen mielisairaus tai jotain ja Spike sit päättää ottaa äiten messiin ja lähtee sitten sinne erittäin vaaralliselle zombivyöhykkeelle sitten etsimään tätä kyseistä lääkäriä. Mutta siinähän oli muuten yksi ruotsalainenkin. Joo. Kyllä oli joo. Sieltä löytyy semmonen sotilasäijä sitten, joka auttaa heitä vähän aikaa, nimeltä Erik. Ja mä oon ihan varma, että se kerran puhuu suomea siinä. Mutta... Joo, se sanoi, että eikö se sanonut, että mitä vittua? Mitä vittua on se? Jotain se, mustakin tuntuu, että se sanoi sillä lailla, mutta ei nyt mennä ihan vielä torille juhlimaan tätä suomalaisuuden kunniaa sit kuitenkaan. Joo, mutta ainakin Ruotsissa hän kiroili, sen mä kyllä kuulin ja ymmärsin. Mutta huonosti kävi kundille, että niin se vaan tuli
Jason Momoan näköinen zombi ja tuli ja rempi sen pään irti. Joo, uutuutena tässä on myös sitten tämmöiset niinku berserker-zombiet, jotka sitten... No vähän niinku alfoja. Niin, selitetään sillä lailla, että niinku tämä virus sitten vaikuttaa tällainen steroidien tapaan sitten niinku näihin tiettyihin yksilöihin siinä sitten. Se oli vähän niinku tämmöistä uutta. Ja lisäksi sitten nähtiin myös raskaana oleva raivotautinen zombi, joka synnyttää sitten. Kyllä. Kyllä voisi sanoa, että tässä on paljon kaikkia uusia elementtejä sitten niin kun, verrattuna sitten tähän aikaisempaan tai edelliseen elokuvaan, vai mitä? Toki zombiet on ennenkin synnyttäneet. Joo, eli siis ei ole eka Brain Dead ja Dawn of the Dead remakeissa ainakin. Ei ole eka kerta, mutta siis... Tiedättekö, tämä vauva pelastettiin, koska hän ei ollut zombi? No mistä ne sen tietää? No kun se oli mun ihmisen näköinen rauhallinen. No sekö selittää sen? Joo, Niinhän siinä 28 viikkoa myöhemminkin siitä äidistä oli. Se oli rauhallinen, mutta silloin se oli kuitenkin zombi. Joo. No, Mutta joo, siis ensinnäkin pitää myös mainita tämä osa, että tämmönen juttu, että tämä oli ensimmäinen osa trilogiasta. Tämä tulee olemaan kolmiosainen tämä päätös, tämä 28 vuotta myöhemmin. Ja tämä oikeasti, tämä vauhti ei ollut kyllä päätä huimaavaa, kun mentiin eteenpäin. Tässä oikeasti käsiteltiin ehkä 2 tai 3 päivää. Joo, ja mun täytyy sanoa, että mä vähän yllätyin siitä. Tää oli erilainen, mitä mä ajattelin. Ihan erilainen filmi. Tää ei niinku edes oo niinku välttämättä keskiössä tässä niinku tää tämmönen selviytyminen tai zombihommat, vaan ihan aidosti. Tässä oli hyvää niinku tämmöistä dramaattista otetta myös niinku sitten. Siinä oli käsiteltiin kuolemaa ja sitä sairautta ja sitten myös vähän niinku perheväkivaltaa ja tämmöistä. Kyllä, pettämistä. Ne. Tänne. Voidaanko me pysähtyä johonkin, ihan rauhassa keskustelemaan tästä? Niin, mutta ei tarvitse koko ajan, niin mä taistelen, että mä pidän teitä ruudussa tässä. No niin, tässä on hyvä. No niin. Jep. Istuun oikein vai? Minä oikein istuun, kuules. Niin. Niin tosiaan, teemat on tässä huomattavasti erilaisia kuin sitten taas niin kuin yleensä tämän tyylisissä elokuvissa voisi olettaa, vai mitä olette mieltä? Joo, kyllähän se oli. Ja mä pahoin pelkäsin aluksi, että tää tulee olemaan joku Walking Dead. Niin. Koska siinä oli se poika ja isä. Joo, ja sitten se isä vielä oli niin se Walking Deadin rikin näköinen, kun sillä oli se parta. Joo, sitä mäkin ajattelin, että tää menee tää on tämmönen rahastusjuttu ja tää menee samoja uria, mutta onneksi ei ollut. Mun mielestä tässä oli hyvin osattu löytää omia uusia uria tähän. Tää oli tarinaltaan mielenkiintoinen. Kaikki hahmot oli mielenkiintoisia ja ennen kaikkea sellainen ehkä aidon tuntuisia tämän tyyppisen elokuvan. Mä en muista, koska mä viimeksi oon tuntenut pelkoa zombieita kohtaan. Tässä oikeesti oli pitkästä aikaan pelottavia zombiä. Kyllä minäkin hyppäsin siellä oikein viimeisen päälle. Vittu se Jason Momoan näköinen zombi ja se iso, jolla näkyy se munakin koko ajan. Niin se oli oikeesti iso ja vitun pelottavaa. Ja se vaan tuli sieltä. Joo, mutta mulla ei ollut mitään odotusarvoa tässä elokuvassa. Ihan kauhistuin, kun sain selville, että tämä on siis zombielokuva. Mutta tämä oli kiva. Kyllä mä tykkäsin tästä. Ja lopuksi oli vielä tämmöistä oikein niinku tämmöistä tyypillistä zombimeininkiä, että kuinka oikein zombeja vähän niin kuin otettiin hengiltä. Mutta jos on ymmärtänyt oikein, sä et ole nähnyt 28... En mä mitään tämmöisiä ole nähnyt. Et ole nähnyt? En. Mutta miltä tämä oli kiva. Mutta eihän sulla tullut... Tää ei välttämättä varmaan vaadi ollenkaan sitä, että sulla on aikaisempaa tietämystä. Tää mun mielestä selitettiin ihan hyvin tässä, että mistä tässä on kyse, eikö niin? Joo, totta kai. Ei tässä mitään epäselvää ollut. Joo, ne lähti siitä saarelta, mutta se... Huomasitteko, ne eli vähän semmoista vähän niin kuin keskiaikaa. Että ne ei tiennyt sit loppujen lopuksi, että tämä poikakaan, että mikä on kännykkä tai mikä on internet. Tää Svedu siinä puhui kaikkea tämmöistä nykyaikaa, niin se poika ei se ei tiennyt. Nopeasti sivilisaatio rapautui. Ja olipas kerrankin virkistävää katsoa elokuvaa, että ei selitetty asioita kuin maailmalle tyhmimmälle ihmiselle. Joo, siis tässä mentiin hitaasti ja varmasti, eikä tarvinnut ei tullut semmoinen olo, että nyt mua pidetään tyhmänä. Joo, ja sitten se, että niin kuin mä sanoinkin silloin yhdessä vaiheessa siinä, että okei, mä en oikein tiedä, että mihin tää menee ja mä tykkään siitä. Että tää ei ole niin
tiedätkö, ennalta arvattava. Joo, tämä ei ollut valmiiksi pureskeltu. Tässä oli, tosin oli pitkitetty jossakin kohtaa vähän liikaa. Joo, mutta se ei ollut mun mielestä huonolla tavalla pitkitetty, vaan niin kun, mun mielestä siinä oli ihan asiaa kyllä, että niin kun oli tehty. No, kun sitä vauvaa raahattiin ympäri mettää, niin se oli vähän joo. Se oli vähän niin kuin liian Niin ja sitten periaatteessa ei olisi tarvinnut myöskään esitellä niitä juhlia, kun ne tuli sieltä takaisin. Mun mielestä sekin oli vähän ajan täytettä. Ehkä joo, mutta niin kuin, mun mielestä se ei ihan kuitenkaan sekään ihan niin turhaa ollut, vaan niin kuin se oli semmoista niin kuin, periaatteessa niin kuin maailman rakentamista ja siis semmoista vähän niin kuin tämmöistä niin kuin uusi keskiaikaista kulttuuria, mitä siinä esitettiin. Niin kuin. Ja siis sekin, että mä tykkäsin siitä kanssa, että se ei mennyt niinku tavallisia uria siinä, että niinku, nyt se isä lähtee niinku etsiin niitä. Sitä isähän ei näytä ihan vaan lopussa siinä, kun niillä tuli se riita ja ne pakeni sieltä. Että niinku, se oli vähän niinku, yleensä ei tapahdu noin, vaan niinku, yleensä se on niinku näytetty sillä, että nyt ne pistää partion pystyyn ja lähtee etsiä. Molempia näytetään, mutta ei tossa näytetty oikeastaan. Mutta kato, sehän sanoi se nainen siellä portilla, että sinua ei lähdetä etsiä. Että saat oman sä oot omillas, kun sä lähet sinne toiselle saarelle. Joo, mutta tässä oli vähän erilainen tilanne, koska niinku poika otti sairaan äitinsä mukaan. Niin, se kusetti niitä muita. Niin, että olisi hyvin kuulunut kuvaan, että se isä lähtee, että nyt mä menin yksin ettiin. Ei, niin kato, vauva tuli ja vauvalla oli äitin nimi ja sehän ihan sekosukkiinsa. Siis mulla on kritiikkiä tästä, niin 2 asiaa, mistä mä en tykännyt. Siis oli se, että tää on kuvattu jollain sakeli iPhonella tai jollain. Tää näyttää paskalta, siis tosi monessa paikassa. Pimeällä, nopeissa liikkeissä. Siis tää näyttää siltä, että tää on kännykällä kuvattu, ihan oikeesti. Mä en siis, se näytti siltä, että monta kertaa mietin, että onko tässä tää teatteri, onko tää salissa jotain häikkää tässä projektorissa tai jotain sellaista. Se ei näytä mun mielestä hyvältä, se ei ole tyylikästä. Älä Danny Boyle, älä käytä sitä niin oikeesti. Kukaan ei tykkää siitä. Ja toisekseen, mä olisin leikannut viimeisen 3 minuuttia ihan hevon perseeseen, koska siis se muuttuu ihan erilaiseksi. Se muuttuu tämmöisen vähän niin kuin splatter-akrobatia temppu-sirkukseksi. Se muuttuu kellopeli appelissa. Mä en ymmärrä, että siis niinku, sen verran mä ymmärrän, että siinä on niinku tarkoitus, että se on cliffhangeri seuraava elokuva. Ja näitä siis on tulossa ilmeisesti 3 elokuvaa. Mutta niinku se, että hei, ihan aidosti. Siis mä olin ainakin cliffhangeri oli jo myyty mulle kyllä tässä, että ei sen tarvi enää näyttää, että tulossa seuraavassa jaksossa. Katos, tää jätti nyt katsojalle sitten sen oman tulkinnan. Kyllä. Että mä käsitin näin, että hän myi tavallaan sielunsa paholaiselle, koska sillä miehellä oli se risti väärinpäin. Että se liittyi tavallaan niihin zombeihin tai jotenkin sillä tavalla, siis että se selvisi. Mä sen käsitin niin, että siis tässä pelataan seuraavaa elokuvaa ja siellä tulee uudenlaisia ihmisiä sitten, että ketä vastaan se joutuu niin ja siis mä taas käsitin sen näin, että tommonen perinteinen hidas zombien elokuva tulee saamaan täysin erilaisen jatkoonsa. Että jos tässä tulee tosiaan 3-osainen lopetus, niin mistä sä tiedät, että se... Mä en tiedä, mutta siis mä ajattelin, että kun mä Danny Boylen jonkin verran sen ohjaustyyli, tää voi olla tää jätkä, tää kokeilee jotain tämmöstä. Jos se tekee 3 täysin erilaista elokuvaa. Se voi olla, tiedätkö, että se 3. voi olla jopa komedia. En tiedä, mutta osaa sanoa yhtään mitään tähän. Jos näin tulee sitten kuitenkin olemaan, niin siis mun mielestä tää oli vahva aloitus tämmöiselle trilogialle. Siis, niin tyhmältä tuntuu sanoa, niin tää on mun mielestä paras 28 päivää tuotus. Joo, siis heittämällä, siis se, että tavallaan tää ei ole ehkä varmaan mikään tämmönen genren rakentaja, mutta tää oli niin kuin sanottu, huomattavasti erilainen mitä mä oletin. Tää oli parempi mitä mä oletin ja tää oli ehkä jopa koskettavakin paikoin kyllä. Erittäin hyvät näyttelijät. Kyllä. Siis todellakin. Ja kukaan ei maininnut häntä tässä meidän yhteisvideossa, mutta tässä kotimatkalla tää tuli mieleen. Totta kai on mainittava Ralph Fiennes. Ihan loistava rooli hänelläkin. Semmonen vähän hyvin tämmönen kapteeni Kursmainen roolisuoritus, mutta ei kuitenkaan sillä lailla uhkaava niin kuin sitten oli tää vähän ennalta arvattavasti oli tässä ensimmäiset 28 päivää myöhemmin elokuvassa. Ei vaan, hän olikin semmonen rauhanmies ja eksentrinen rauhanmies ja tää luurakennelma oli kyllä ihan mun mielestä
idea, joka oli kyllä niin kuin erittäin mielenkiintoinen. Vaikka mä puhuin paskaa kuvan laadusta, niin se ei tarkoita sitä, etteikö tässä olisi hienosti niin kuin kuvattuja kohtauksia. Niin kuin hienoja sommitelmia oli kyllä ja tarinassa on mun mielestä kautta linjan on imua kyllä. Hyvää koreakin. Hyvää korea. Melkein parasta näistä kolmesta. Voidaanko sanoa, että menkää katsomaan? Kyllä, Todellakin. mä voisin olla kyllä samaa mieltä, että kerrankin niin kuin, voidaan, siis ihan vilpittömästi voin kyllä suositella, että kannattaa käydä katsoa. Tämmöisenä sateisena päivänä, pilvisenä, kylmänä kesäpäivänä, niin tää oli kiva. Joo. No montako tähteä tää kiva oli sitten? Ai, no jos mä annan vaikka 3,5, että en mä sitä 4 nyt, mutta 3,5. Joo, se on ihan hyvä. Multa tulee 4 tähteä ihan helposti, ei mitään. Ja itse asiassa ihan mielenkiinnolla kyllä odotan ensi vuotta. Joo. Ensi vuonna hän pitäisi ne 2 osaa tulla. Itse asiassa lyhyenkin ajan sisään. Saa nähdä. Joo, ennen kuin mä sanon omat arvosanani, niin se olkoon huomioitavaa tässä, että kaikki seurueistamme ei pitänyt tästä elokuvasta. Että niin ainakin Catchmatch sanoi, että vittu, tässä ei ole mitään hyvää, tää oli ihan sikapaskaa. Että Hän sanoi rahan tuhlausta. niin, että Catchmatch voi sitten kommentoida siihen alas omat mielipiteensä sitten kyllä, mutta pitäkää se mielessä, että tää saattaa jakaa mielipiteitä kyllä. Mutta tällä kertaa raatimme on harvinaisen samaa mieltä. Minä annan myös 4 tähteä ja yllättävät 4 tähteä. Ja en odottanut juuri mitään, mutta sain erilaista ja parempaa kuin ajattelin. Menkää katsomaan, kyllä. Alex Garlandin ohjaama Warfare, joka perustuu sitten äijän kuin Ray Mendozan näihin muisteluihin tuolta Irakin sodasta, että 2006 vuonna käytyihin erikoisoperaatioihin, jota siellä sitten varmasti montakin tehtiin ja tämä oli yksi niistä ja tämähän oli semmonen vähän niin kuin harvinainen tapaus tää tämmönen, koska harvoin nykyään tulee tämmöisiä sotaelokuvia tonne oikein elokuvateattereihin asti. Ei mitään typerää Marvel-paskaa tai mitään sellaista yliluonnoista paskaa, vaan tää oli ihan oikein tämmönen realistinen sotaelokuva ja hyvin yksinkertainen, erittäin bare bones elokuva. Ja oliko se hyvä, niin se on se, mitä tässä nyt aion pohtia ja kertoa teille sitten tästä elokuvasta. Hyvin yksinkertaisesti tässä on tämmönen merijalkaväki-tiimi, jota suojaa. Se on sellainen tehtävä, että tämmöinen erikoiskommandojoukko, joka on sitten niin kuin pestattu suojeleen tämmöistä Bravo-komppaniaa, kun ne tekee jonkun operaation tuolla. Ja sitten tää porukka hyvin yksinkertaisesti pienen erittäin lyhyen johdannon jälkeen menee sinne sitten kaupunkiin keskellä yötä, joku tämmöinen irakilainen kaupunki, ja ottaa sieltä sitten tukikohdakseen tämmöisen jonkun niin kuin asuintalon, missä asuu pari perhettä, irakilaisperhettä. Ja siinä sitten ne jää kytikseen sinne ja pikkuhiljaa huomaa, että nämä irakilaiset vapaustaistelijat, mitä ikinä onkaan, niin on sitten ilmeisesti spotannut, että siellä on tämmöinen niin kuin jotain epäilyttävää tapahtuu. Ja kyllähän siinä sitten, koska tämä on sotaelokuva, niin sitten alkaa tuota pikaa rähinät sitten ja ammuskelu alkaa. Ja ensin se lähtee siitä, että granaatit heitetään jostain sellaisesta tuuletusräppänästä sisään ja paukkuu tällä ja näin. Hyvin, siis tää on todella yksinkertainen elokuva siis siinä mielessä, että tässä ei ole mitään niin kuin tämmöistä niin kuin hahmokehittelyä juurikaan, lyhyt esittelytä, ketä nämä on nämä ihmiset ja näin. Ei mitään niin kuin, tiedätkö, juonen kehittelyä, ei. Tää on yksi tehtävä, joka menee pieleen ja myöskin sitten niin kuin se jälkipyykki siis siinä, että miten tää porukka saadaan pois siitä. Että siellä tulee ensin sellaista panssarivaunua, mitä nämä on tämmöiset panssariauto, mä saan tykit katolla, niin siellä on varmaan jotain sotaeksperttejä, jotka osaa selittää että, mutta tulee ensin auttaa ja sitten tienvarsipommi räjäyttää ja sitten vakavasti haavoittaa niin kuin muutaman tyypin tästä joukkueesta ja näin. Sitten tulee lisää porukkaa paikalle ja pikkuhiljaa ne alkaa saamaan tätä porukkaa sitä pelastaa. Hyvin saman tyylinen kuin Ridley Scottin toi Black Hawk Dawn, eli Isku Mogadishu, mutta tää ei ole läheskään niin sanotaan patriottinen. Musta
vaikka tää on Alex Garlandin elokuva. Mä en oo nähnyt sitä Civil War-elokuvaa, mikä on se edellinen elokuva. Mä oon nähnyt häneltä sen Ex Machina ja sitten ton mikä se oli se Extinction, mikä oli se Natalia Portmanin science fiction elokuva. Ja tämä sama ohjaaja on sitten myös käsikirjoittanut esimerkiksi 28 päivää ja viikkoa myöhemmin. Että mä oon aina pitänyt sitä, se on semmoinen vähän niin kuin science fiction tyyppi, mutta tässä ei ollut mitään science fictionia, eikä siis mitään niin kuin, olen ymmärtänyt, että siinä on vähän tämmöistä poliittista sanomaa tässä Civil Warissa, mutta sitä en ole nähnyt tosiaan, en pysty kommentoimaan. Mutta tää on hyvin niinku tämmönen niinku yksi tehtävä, yhdet äijät, juuri mitä, siis hyvin niinku, tiedätkö, vähän dialogia. Ja kaikki dialogi about mitä tässä on keskittyy siihen, että niinku, miten vitussa täältä päästään helvettiin. Miten tää sotilasyksikkö toimii. Ja se on mun mielestä niin kuin tosi virkistävää ja hienoa. Ja tää on jotenkin kummallinen elokuva siinä mielessä, että tää on tullut elokuviin. Tää tuntuu siltä, että tää voisi olla just tämmönen niin kuin Netflix-elokuva. Ja mä oon tosi iloinen, että tämmöisiä niin kuin vielä tehdään niin kuin elokuvateatterilevityksiä. Ja tossa justiin ICC salissa kun kävin kattoo, eli kaikki niin kuin siis helvetin iso ruutu ja helvetin jykevät äänet, mennään tähän äänisuunnitteluun kohta, niin oli hieno nähdä niinku tämmönen, miksi sen sanois, siis niinku tämmönen viestitön sotaelokuva, jossa on siis niinku pääosissa niinku tämä tehtävä, ei niinkään yksilöt, vaan niinku tehtävä ja miten siitä selvitään, niin se oli niinku hienoa vaihtelua kyllä. Joo, tämän elokuvan suola on nimenomaan tää äänisuunnittelu. Ja siis tämmönen niinku periaatteessa niinku inhorealismi siinä mielessä, että okei. Tuliasujat laulaa. Pam, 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 pam. Helvetin realistiset ääniefekti, helvetin kovalla. Ja sitten myöskin niinku, siis tämmönen niinku shell shock. Harvoin on kuvattu tämmönen niinku, shokkiefekti on tullut näin hyvin niin kuin filmille tallettu, tai no digitaalisesti tämä varmasti on kuvattu, niin siis siltä bam, joku räjähtää savua, pelkkää niin kuin sellaista kaaosta. Siinä on hyvä esimerkki, siinä on se yksi kohtaus, missä se just tienvarsipommi räjähtää, ja sen jälkeen se ruutu on ihan täynnä savua. Hetken aikaa tuntuu, että ollaan niin kuin Triads-elokuvassa, tietäjät tietää. On ihan täynnä savua ja niin se otetaan nokisia naamoja ja tällä. Joku huutaa, tiedätkö, niin kuin ammottavia haavoja. Suolet on levinnyt siihen juman kautta. Siis tämmöistä niin tosi inhorealismista. Ja niin se äänisuunnittelu tukee sitä. Se on sekavaa radioviestintää, mikä pyörii niin katsojan ympäri siinä. Saakeli. Pyörii katsojan ympäri se radioviestintä ja sitten kuuluu koko ajan niinku sellaista niinku monotonista kivuhuutoa niinku ympäriinsä. Ja siis tosi hyvin käytetty monikanava ääntä tässä, että jossain vaiheessa mietin, että kuka satana höpisee mun selän takana ihan perkeleessä. Mutta se olikin Dolby Atmos-järjestelmä, joka siellä supattaa taustalla. Onnistunut elokuva kyllä siinä mielessä. Ja sitten ne haavoittuneet, kun ne huutaa ja on kuvattu niitä haavoja, siis tosi näästin näköisiä niin näitä tämmöisiä avohaavoja, siis siinä ne karjuja, siis niin niitä liikutellaan. Mä en muista, että niin olisi vähän aikaan näkynyt noin niin tuommoista noin kouriintuvaa esitystä tämmöisestä haavoittumista, kun tässä leffassa kyllä oli, että se oli jotenkin hienoa, tai no hienoa, mutta niin kuin siis niin kuin ennen näkymättä, tai mä en ainakaan muista, että kyllähän jossain Sotamies Ryanissa on tämmöisiä, näin esimerkkinä, mutta ei noin pitkään ja niin kuin yksityiskohtaisesti kuvattu. Että se vähän niin kuin on tää elokuvan pointti, on niin kuin se, että nuoret jätkät on siellä niin kuin keskellä sotatannerta ja se sota on tosi niin kuin inhorealistisesti kuvattu. Siis joo, ja senkin, että miten ne käyttäytyy siinä nämä meidän hahmot on se just, että siellä ei ole niin kuin semmoista, että minä olen nyt sankari. Ei sankari hetkeä, ei mitään. Ja niin kuin ne jätkät on siellä niin kuin sellainen niin kuin, okei, ei välttämättä tiedä mitä tekee ja tekee sellainen sekavia asioita. Esimerkiksi just niin hyvän esimerkkinä on se, että ensin miten reagoidaan räjähdykseen, vaikka se, että okei, missä mun ase on, missä mun tavarat on. Ja sitten se, että ne niin kuin rynnäköi siihen yhdessä kohtaa kadulle,
Ja yksi niistä vaan ottaa sitten moukari, millä siis ei ole mitään virkaa. Mutta niin kun, nämä on varmaan niin kun justiin semmosia asioita, mitä oikeasti on tapahtunut. Ja tosiaan tämä Ray Mendoza, joka on yksi näistä ohjaajista, niin, tai toinen näistä ohjaajista, tämän siis Alex Garlandin lisäksi, niin se on varmaan niin kun kirjoittanut nämä ylös, että just tämmöistä siinä tilanteessa tapahtui tai jossain muussa tilanteessa, että niin kuin, ei tommosia oikein olisi järkeä keksiä. Kaikki näyttelijät on tosi hyviä, ainakin sopii tähän rooliinsa, ainakin osaa hyvin karjua. Nämä oli pääosin tuntemattomia mulle. Sen yhden jätkän niistä mä tunnistin. Se oli siinä jossain Black Mirrorin alkupään seasonissa, ja sitten oli tässä myös sitten Michael Gandolfini, joka on ilmeisesti James Gandolfinin poika. Että en muista, olisinko häntä aikaisemmin missään leffassa nähnyt, mutta tässä hän nyt sitten oli, ja en itse asiassa ole varma, ketä se näytteli. Mulla on hyvä käsitys siitä. Yksi jätkä niistä oli ihan Gandolfinin näköinen, niin se varmaan oli se. Joo. Teknisesti hyvää jälkeä, siis mä oon ihan varma, että tässä on käytetty paljon digitaalisia tehosteita, mutta siis mä katson oikeasti sillä silmällä ja koitin katsoa, että okei, missä kohtaa on digitaalinen efekti. Esimerkiksi lopussa, kun ne soitteet panssariajoneuvot tykittää sitä taloa ihan paskaksi, niin mä yritin katsoa, että onko nuo digitaalisesti tehty nuo räjähdykset. Mä en pysty sitä kertoa. Että siis, okei, ne talot ei hajoa silloin kunnolla. En tiedä, missä kohtaa tulee digitaalinen efekti ja missä ei. Että siis kyllä nykyään siis olisi mielenkiintoista nähdä joku dokumentti tämän tekemisestä, että niin missä esitettäisiin tätä, onko niin visuaalisia efektejä, mutta toisaalta taas niin en mä tiedä, haluanko mä tietääkään. Siinä mennään siis kaikki tässä näytti tosi aidolta. No okei, no tietysti mä tiedän se, että siinä oli se kohtauksia, missä toi hävittäjä niin kuin tekee sitten ylilinnon, show of force, niin sanotusti. Niin ei ne nyt oikeasti ole semmoista kuvannut tietenkään. Mutta siinäkin mä katoin sitä, että kun ne savu pöllähti silleen, että säkkeli, että toi savun pöllähdys on kyllä tosi aidon näköinen. Että voisiko ne olla sitten ne tykinkin laukaukset sitten tehty tällä CGI-paukulla niin sanotusti. En tiedä, mutta siis niin kuin sotaelokuvassa just on tärkeää, että niin kuin se ei näytä siltä. Esimerkiksi ne tankit olisi tehty vaikka CGI-nä ja räjähdys, joku tuliräjähdyksiä tällä. Niin kuin, jos mä selvästi näkisin, että ne olisi tehty niin se ottaisi mut heti pois niin kuin, siitä leffasta. Ja kaikki realismi, mitä siinä on rakennettu, niin olisi heti niin kuin, cancelled. Mutta tästä en saanut semmoista reaktio kyllä, ja hyvä niin kyllä. Joo. Kaiken kaikkiaan sotaelokuvana oli oikein hyvä, vähän erilainen, eikä tosi koruton elokuva. Ja kaikki kunnia siis tämmöiselle ihmiselle, joka tosiaan työkseen tämmöistä tekee. Niin, toi on ihan kauheata hommaa, enkä haluaisi kyllä semmoiseen ryhtyä sitten, mutta eihän sitä koskaan tiedä. Jos tilanne käy, niin sitten ehkä pitää. No ei toivota semmoista kyllä. Kyllä mä sanoisin, että kannattaa käydä katsomassa, jos ei tämmönen niin kuin sodan realismi hirvitä. Tää oli paikoin niin kuin aika sellainen fiilistä tuli kyllä. Mutta jos ei semmonen hirvitä, niin kyllä mä suosittelen, että kannattaa käydä katsoa. Ja kyllä se on hieno nähdä tämmösiä nykyäänkin vielä elokuvateatterissa, tämmösiä sotaelokuvia, mikä ei ole tehty niinku, mikä ei sijoitu, niin ja sekin vielä sijoittuu niin kuin nykyaikaiseen sodankäyntiin, eikä mihinkään toiseen maailmansotaan. Niin hieno oli siis nähdä semmonen, että kyllä kannattaa käydä katsomassa. Ja mä roiskasen tälle kyllä varmaankin sitten täydet 4 tähteä sitten jo. Ainakin näin ensivaikutelman perusteella sitten. Kävimme katsomassa tämän uutuuskauhuelokuvan, eli Weapons, joka on ohjannut tämä Jack Cracker-niminen äijä, joka on sitten joku semmoista elokuvaa on kehunut kuin Barbarian, mikä on tuolla Disney Plusalla, mutta meikäläinen ei ole nähnyt sitä, koska ei mulla mitään näitä suoratoistovermeitä ole kyllä, etkä säkin varmaan. Ei teillä ole semmosia mitään, mutta Weapons nyt sitten ja mentiin katsomaan. Se tuli perjantaina ensi-iltaan ja nyt on sunnuntai, kun tätä nauhoitetaan. Niin. No tää oli olevinaan niinku kauhuelokuva ja kyllähän siinä vähän tuli pimeydestä jokut naamarit esiin, mutta joo, ja joku kirkkukissia kauheasti ja oli yksi kohta, missä mä säpsähdin. Joo, kyllä mutta se ei. Siis olisi kiva sanoa jostain elokuvasta niin kuin aina
niin kuin antaa hyviä pisteitä ja oikein kehua, mutta mä en nyt tiedäkö tykännyt yhtään. Joo. Lapset huusi hulluna siellä, meni ympäriinsä. Siinä odotti, että siinä niinku tapahtuu sitten lopuksi joku käänne. Mutta sitten kun siinä vähän niinku kerrattiinkin niitä kohtauksia, niin jotenkin mä mietin siinä, että jos tää tulisi televisiosta, niin menisin maate kyllä, en kattoisi loppuun. Joo. Mutta mä nyt tulkkaan tämän katsojille, eli elokuva kertoo sen siitä siis, kun sä tuossa pienessä kaupungissa sitten niin joo. eräänä iltana, eräänä iltana sitten erään luokan kaikki oppilaat, paitsi yksi, häviävät sitten yöhön. Joo, 17. Juosten sillain niin kuin kädet sillain liitäen. Niin kuin. Ja sitten se on tosi kummallinen tapaus ja sitä ihan FBI:tä myöten tulee tyypit selvittää, että mitä täällä oikein tapahtuu. Ja sitten on kuukausi mennyt vai mitä, että koulu avataan taas uudestaan. Ja sitten siellä on niin kuin erilaisia ihmiskohtaloita sitten tässä, aletaan niitä seuraamaan, että meillä on tää opettaja, tää sanoo, Juliette, joo, jota kyllä näytteli tää, mikä sä oot nähnyt siinä Anna-elokuvassa. Niin, Inviting Anna. Joo, ja oli kyllä kovatasoinen näyttelijä siinä. Ja tässäkin onnistuu, en mä sitä sano. Joo, ihan hyvä. Julian, eli tää on vähän tämmönen vähän niin kuin Pulp Fiction -tyyli, vähän Reservoir Dogs -tyyliin tehty, että tää niin kuin hyppii ajassa, tää niin kuin palaa samoihin tapahtumiin, mikä on mun mielestä ihan hauska ratkaisu tällainen kauhuelokuvassa. Sitten meillä on Josh Brolinin esittämä se Matthew, sen poikan nimi oli Matthew, mutta siis sen isä. Niin, se isä sitten, nyt nimet ei ikinä jää mulla päähän, mutta kuitenkin hänen tarinansa seurataan, se yrittää löytää sitä poikaa, makso mitä makso. Ja sitten meillä on tämä poliisi, joka sekaantuu tiettyä kautta sitten tähän samaan tapaukseen. Ja samalla sitten tämä narkkari nimeltä James, jostain syystä hänen nimensä mä muistan sitten. Joo, nämä oli oudot ensinnäkin nämä henkilöt siinä. Niin. Sitä voisin nyt tässä sanoa, että oli hyvin kuvattu kyllä. Joo, oli tosi hyviä kuvakulmia. Se oikeastaan niin kuin pelasti tästä nyt, että jos pisteitäkin pitäisi antaa, niin ykkönen sitten tulisi niistä. Niin. En mä tiedä, mä oon ihan eri mieltä. Siis mun mielestä tää oli tosi freesi tämmöiseen niin kun, ensinnäkin tää mun mielestä idea oli niin kun omintakeinen. Toteutustapa oli tosi freesi. Näyttelijät oli kaikki tosiaan tosi hyviä oli kaikki näyttelijät. Tämä opettajanainen ja se oli Josh Brolin aina on hyvä näyttelijä kyllä. Ja myöskin tää oli mun mielestä tässä oli ihan tehokkaasti rakennettu näitä jumpscareja, mistä mä en yleensä tykkää. Mutta sitten täytyy vielä sanoa, että tää oli hirveän hauska mun mielestä monessakin kohtaa, tiiäksä. Ainakin mua naudatti niinku tosi paljon, kun nämä tulee nämä aivopestyt tyypit kohti ja ne ei pysähdy niinku sitten ei niinku yhtään millään. Ja se aina joku nousee kiljuu ja se heittelee sitä ympäriinsä. Ja sitten jotenkin tämmöisiä absurdia tilanteita oli kauheasti. Ei, tässä ei ollut kyllä siis. Sitten kun se mummeli tulee sinne kouluun, tulee juhtelemaan sille rehtorille ja sitten kun rehtori on sen poikaystävänsä kanssa siellä syömässä sämpylää ja se tulee sinne keskellä päivää sinne kotiokylään. Tappaa, joo. Joo, siis sen verran, voiko tässä nyt sanoa, että silloin oli semmoinen tikku, johon laitettiin sitten verta ja niin sitten rupesi, ja sitten kelloa soitettiin, niin sitten alkoi. No, eihän kukaan ei tosta tajua yhtään mitään, niin sä voisit puhua tuommoista. Sitten jos menee kattoo sen elokuvan, niin että no niin, tää oli se juttu sitten. Joo. Ehkä se mulle vähän niin kuin jos mä nyt tästä kritiikkiä annan, niin ehkä se viimeinen niin kuin, sanotaan niin kuin, puoli tuntia voisi olla ehkä niin kuin tehokkaamminkin toteutettu siinä. Että vähän niin kuin kun sinne tulee se juju, tulee selville, että mistä tässä on kaikessa kyse, niin vähän oli sellainen, että se on tämmönen juttu. No, okei. Mä olisin ajatellut, että tää on joku UFO-juttu tai joku semmonen, tiedätkö? Minkä takia tämän nimi on Weapons tämän elokuvan edessä? Niitä lapsia jotenkin. Ei ne ollut aseistettuja. Jotenkin taivaalla oli semmoinen iso pyssy ja jotain ammuttiin, mutta ei se mitenkään liittynyt. Ei se liittynyt tähän mitenkään. Niin. Se oli sen uni. Se oli niin kuin itse tulkinut tämän asian sillä lailla, tämä kyseinen hahmo. Tässä ei ollut siis päätä, ei häntä. Tästä ei tullut yhtään mitään. Jaa, mä tiedä. Tämä oli ihan rahahaaskuuta, sanon minä. Ja jälleen kerran oli rahahaaskuuta sitten.
Joo, mutta niinku, no kyllähän sä siellä säikähdät koko ajan. Yhden kerran. Koko ajan. Yhden kerran. No ensin lyödään haarukalla päähän ja sitten niinku tuikataan huumenneulalla naamaa ja kaikkea tämmöistä tässä tapahtuu kyllä. Ei kyllä, jotenkin ei pysty nyt kyllä tähän meneen yhtään. No kumpi sun mielestä oli parempi toi 28 vuotta myöhemmin vai tämä? No se oli niinku sinänsä parempi, että se oli vähän syvällisempi se juttu. Että se perustui niinku jotenkin johonkin tässä, mutta tässä vaan huvin vuoksi vaan niinku. Niin, hyvin epätavallinen kauhuelokuva mun mielestä kyllä. Ja jos mietitään viime vuotta, mitä niin kuin moni kehui sitä, sanon mikä toi Nicolas Cage on siinä se, saakeli, nyt en muista nimeä, se sarjamurhaaja juttu, Funny Face, joku Joker Face. No mä kirjoitan sen tohon kuvaan alle sitten. Niin jos miettii sitä, niin kyllä tää oli mun mielestä paljon parempi. Ja siis ainakin niin se mua viihdytti tosi paljon enemmän. Joskin mä olisin ehkä voinut toivoa siihen, että pientä vähän ehkä tiivistystä ja vähän ehkä joitain juttuja olisi voinut kyllä jättää siihen Ei, pois. mikään ei pelastanut tätä. Mikään ei sun mielestä pelastanut. Eikö sun mielestä mikään ollut tässä hyvä? No ei ollut. Ei ole. No mikä oli huonointa? No kun siinä katsoja niin kuin odotti oikeasti, että siinä tapahtuu joku juttu. Kyllähän siinä aika paljon tapahtuu. No eipä siinä kuule, kun tikku katkaistiin, niin kello soi, niin ei. En mä tykännyt. Joo, no toi ei olisi kyllä ehkä semmoinen asia, mikä mulle ekana tulisi mieleen kyllä, mutta kyllä mä ainakin suosittelen tätä kyllä ja mä antaisin arvosanaksi, sä annoit ykkösen. Joo, ykkönen. 1/5. Niin, 1 miinus. Joo, ei mä oon ihan eri mieltä. Mä kyllä tosiaankin voin suositella tätä ja mä annan 4 tähteä kuule ja mun mielestä kesän, ainakin jos kauhuelokuvista puhutaan, niin kyllä mun mielestä kesän paras. No eikö kauhuelokuvissa pitäisi olla niinku kauhuissaan vähän niinku koko aika, mutta tässä oli vaan, että no joo, kylppärin ovi menee rikki, äiti pistää päänsä. No just noin. Niin. Eli tosiaan olimme katsomassa tämän remake-elokuvan, tai oikeastaan kirjafilmatisoinnin, eli The Running Man. Tältä vuodelta Edgar Wrightin ohjaama ja siis sä tykkäät varmaan Schwarzeneggerin elokuvasta. Joo, ihan vitusti. Niin, no siis miksi näitä pitää aina tehdä uudestaan? Siis tää on ihan vitun paska. Niin, meillä on vähän semmoinen ihme putki, että ekaksi tuli tää Predator Badlands ja sitten tämä, että ja ei oikein lähtenyt. Ja vielä Karate Kid. Niin, siis ihan hirveä. Siis ja eihän me muuta tehdä kuin haukutaan leffoja. Niin, siis se on ihan hirveetä. Joo. Ei mennä pakko ottaa se. Siellä on tullut katsomasta palautetta, ei muuta tehdä kuin haukutaan elokuvia. Mutta nyt voin ilokseni sanoa, että tässä tulee ihan aidosti, me kusetettiin teitä, tulee ihan aidosti oikeasti kehuva arvostus. Tässä saattaa olla sitten spoilereita, että jos olette menossa kattoon, niin ehkä kannattaa pysäyttää video ja sitten katsoa sen jälkeen. Kyllä. Mutta joo, Ben Richards, eli sama äijä, mikä oli tuossa ensimmäisessä, tai Schwarzeneggerin Running Manissa, niin tässä se on muutettu sitten, että tämä Ben Richards onkin semmoinen perheenisä. Joo. Saanut kenkää töistä. Joo, ja vähän semmoista niinku moraalisaarnojen takia, että hänestä on tommonen niinku, että eikö se ollut saarnannut jotain? Se oli valittanut jostain työturvallisuudesta. Joo, siis se oli moraalisaarnannut. Niin, ja sitten se on joutunut pihalle siitä ja heidän tytär, silloin hän on musta tytär, se on musta vaimo siinä, tai tyttöystävä, ja se on kuumeessa. Joo. Pahassa flunssassa. Niin, ja kun on tulevaisuuden maailma, niin silloin täällä ei todellakaan mitään sosiaaliturvaa. Mistään ei huolehdita yhtään mitään, jotta ne haluaa sille lapselle lääkkeitä, niin sitten on liityttävä tähän game showhun. Niin tarvitaan vitusti rahaa, koska se pelkästään flunssalääkkeet on ihan saatanan kalliita. Ei edes vitusti, vaan sehän on ensin menossa siihen toiseen peliin, mutta sitten se ei ole minä halunnut tulla tänne Running Maniin, mutta sitten vähän niin kuin puolipakotetaan siihen. Joo. No, tai sanotaan näin, että tämä Josh Brolinin hahmo niin kuin puhuu sen ympäri. Eli tosiaan Josh Brolin näyttelee tässä sitä Dan Killiania, eli se mikä oli tosiaan alkuperäisessäkin Schwarzeneggerin elokuvassa. Siis Free V-nimisen kanan toimitusjohtaja. Niin, ja se on semmoinen koijari, siis semmoinen justiin myyntimies ja osaa puhua tosi hyvin. Ja sitten se saa sen osallistumaan tämän Ben Richardsin tähän showhun. Tämä on siinä mielessä erilainen tämä approach. Ja nyt sitten katsojat, ne jotka olette lukenut tämän alkuperäisen Stephen Kingin kirjan, me ei olla. Ei olla. Niin, mutta mä oon ymmärtänyt, että siinä on se justiin tämä aika on 30 minuuttia, 30 päivää. Ja siis niin kuin pelin alueena on koko USA. Joo.
tai siis koko Yhdysvaltain valtio siinä sitten. Ja tää on mun mielestä ihan hieno, freesi lähestymistapa tähän kyllä. Tykkäsin tosi paljon. Joo, ja siis ensinnäkin tämä niinku ultimaattinen niinku fasismi, mikä siellä pauhas menemään, minkälainen se Jenkkilä oikeasti oli. Että mulle tuli väkisin mieleen, tiiäksä, Paul Verhoevenin Kulta-ajan elokuvat, missä tehtiin semmoista niinku tekastuja ohjelmia ja tällaisia tekastuja mainoksia ja tämmöisiä näin, että siis aivan mieletön kuvaus siitä tulevaisuudesta. Ja siis se, että miten niinku uskottava se on tehty siitä. Niinku. Siis mun täytyy tietää, että tämä menee ehkä mun suosikki niin tämmöiseen tulevaisuusdystopia-kuvaukseen, koska se on tosi lähellä niin nykypäivää. Joo. Ja siis on mun mielestä hyvällä maulla tehty kaikkea nämä tämmöiset niin digitaaliset, tai siis tää voisi olla nykypäivää jo. Että tässä ei ollut mitään semmoista kamalan erikoista, tiedätkö, että ei ollut lentäviä autoja. Ei niin. Ainoa mikä siinä oli se, mikä ehkä nykyään voisi olla, siis nämä tämmöiset leijuvat drone-kamerat, mutta kyllä nekin aika lähellä taitaa olla. Kyllä taitaa olla. Ja sitten kun siis tässä oli selvästi tosi paljon CGI:tä, mutta mä en kyllä missään vaiheessa niin kuin jäänyt tuijottaa. Tää oli siis... Mehän aina kritisoidaan tosi vahvasti, jos on liian selvää CGI:tä. Niin tässä niinku mulle yhtään kohtaa oikeastaan. Siis, no, siinä oli hyvä esimerkki, se mitä me haukuttiin vitusti, siis Predator Badlands. Sanoin nyt vielä, että eikö se ollut 1 tähti? Joo, siis mä voin antaa enempää. ei pysty. Niin, mutta siinä heti näkyy alussa, kun ne hyppii ne ukot siinä, tiedätkö, että okei, tää on kokonaan tehty CGI, tää luolataistelukohtaus. Ja ne muut, tietysti se on vähän erilainen filmi, se sijoittuu toiselle planeetalle, mutta tässä näki, että siinä on paljon oikeita stuntteja ja oikeita tappeluita ja ei ollut mitään sellaista, että joku lentää niin tiedätkö, ja helikopteri lentää, joku hyppää siinä, vaan tää oli niin aika lailla niin sidottu todellisuuteen nämä action-kohtaukset, vaikka oli siellä uskomattomia juttuja kanssa. Oli, mutta siis olihan tää niin mieletön stuntti-show, siis silleen, ja nämä toimintakohtaukset oli ihan vitu hyviä, ei nyt äkkisiltä tuu mieleen. Siis täytyy sanoa, että tää elokuvan rytmitys on uskottavan hyvä. Siis, ehkä varmaan yksi parhaita, mitä mä oon koskaan tavannut. Se on hirveän intensiivinen koko ajan. Se kantaa, mitä tämä oli, 2 tuntia 15? Joo. Niin, se kantaa koko keston ajan. Siinä oli muutama kohtaus, mä ajattelin, alkaako tämä vähän menee nyt siihen suuntaan, mutta kyllä se nopeasti, jos se alkoi vähän menee näin, niin nopeasti se teki se, mutta ei No mulle tuli se, kun se meni sinne maalle, että mitähän tästä nyt tulee. Mutta sit vittu se menikin täydellisesti. Eikä siinä jääty kauhean kauan hengailemaan siihen. Ei missään niillä ole yhdessä paikassa kauhean. Ja tässä on aika paljon hahmoja, Kyllä. Eikä ollut niin. Verrattuna vaikka Predator Badlandsiin. Tässä ei ole sellaista sidekickia, mikä tulee heittää vitsiä koko ajan. Semmoista ei ollut. Kyllä tämä aika lailla yksin meni. Että se tapasi taas uuden ja sitten se joko päästettiin päiviltä tai jotain vastaavaa. Niin. Ja hei, mitäs siitä oot mieltä? Siis mä olin ensin sitä, ei vittu, tää on taas tätä vittu paska. Että kun, se traileri antoi tästä vähän ihan mielenkiintoisen kuva, mutta ehkä vähän tämmöisen ehkä komediallisen kuva. Mutta sitten kun mä en edes huomannut katsoa, mutta kun tultiin tuohon elokuvaan, mä katsoin, ei vittu, tää on 12 ikää. Mä ajattelin, onks tää nyt taas joku vitun PG-13 tai lasten elokuva? Ei siis tää on ihan kovan R-ratingin elokuva. Tässä kiroillaan. Veri lentää. Ja siis väkivalta on paikoin aika brutaalia. Niin. Siis koska tää on ohjannut Edgar Wright. Ja siis se tiedetään, että se mies kyllä varmasti on ensimmäisenkin ton Running Manin suuri fani, koska sehän on leffafriikki. Niin se on juuri oikealla tavalla osannut päivittää tän tähän nykyaikaan. Ne on kaikki ja on silmää tämmöiselle väkivallalle, kuten ollaan nähty jo Shaun of the Deadistä lähtien, niin huomaa, että tää on hyvällä maulla tehty, että ei ole lähdetty nyt semmoiseen että mikään kohtaus ei näytä huonolta siis. Se vähän ottaa se Edgar Wright kaikista omista leffoista ne hyvät puolet ja tuonut tähän. Esimerkiksi Baby Driverissa ne autoilukohtaukset on ihan vitun siistää. Niin on tässäkin. Tässä on autoilukohtaukset, se on aivan mielettömiä. Joo, ja siis tässä oli siis tosi monipuolisia actioneita, että oli takaa jo siellä hotellissa ja sitten autolla takaa jo ja oltiin lentokoneessa ja mä tykkään siitä, että ensin oliko se New Yorkista sen lähtee ja sitten se siirtyy Bostoniin ja sitten en mä muista mikä se paikka oli. Mutta tässä on kyllä hyvin sellainen, myös paljon mutkia matkassa. Kyllä.
Ja se siis toi meni tosi nopeasti se aika, ei olisi uskonut. Että siis mä pidin, tää olisi ollut joku semmoinen 1,5 tunnin leffa, niin jos, siis mulla ei tullut missään vaiheessa niin edes haukotus tai silleen, niin kuin, tää oli ihan mielettömän, varmaan yksi vuoden parhaita, siis melkein vuoden paras elokuva ton Nosferatun ohella. Se on teknisesti se on viime vuoden elokuva. Niin. Että sehän tuli, mehän mentiin... Heti alussa, se tuli tammikuun alussa. Joo. Mutta niinku, siinä lopussa oli hauskasti tehty, siis se tarina lähti vähän oudoille urille, se, kun me ei oikein tiedetä, että mitä siinä tapahtuu. Ja sit kun tää vähän niin kuin heittää sellaista twistiä koko ajan, että kun se Free TV, niin se pystyy koko ajan muuttelemaan niitä. Ja tämähän on ajankohtainen, niin kuin siis, että nyt nykyään ailla voidaan muuttaa tuolla. Ja myöskin se ajankohtainen siinä mielessä se kritisoi tämmöistä niin kuin, siis kulutusyhteiskuntaa ja siis tämmöistä niin kuin riistoyhteiskuntaa. Joo, ja se tekee ihan vitusti pilkkaa niillä. Esimerkiksi Kardashian ohjelma oli ihan vitun. Americans. Americanos. Ja semmoinen saippua opera. Sitä se on voinut vähän enemmänkin saada. Niin, mä olisin halunnut oikeasti nähdä niinku semmoisen... Niin, että ne olisi jotenkin saatu nidottua siihen, että se olisi käynyt vaikka päästään päiviltä tai jotain. Niin mä ajattelin, kun se yksi tuli siitä, kun se kidnappasi sen yhden naisen, niin mä ajattelin, että se oli yksi niistä Amerikaanoista. Olisi voinut ihan vitun hyvä olla. Mutta tässä on selvästi tämmöinen niin kuin, hyvin tämmöinen yhteiskuntakriittinen sanoma ja vähän semmoinen Paul Verhoeven tyylinen, niin, satiirinen sanoma. Kyllä. Tämä ei sillä ärsyttävällä tavalla niin kuin alleviivaava, vaan niin kuin, siis tämä on nimenomaan viihteen ehdolla tehty tässä koko ajan. Joo, ja siis se niinku, ihan oikeasti niinku, tämän päivän tapahtumiin ottaa todella paljon kantaa, niinku, että tämmöinen fasistinen meininki niinku, on. Ja etenkin siinä yhdessä kohtaa, missä tuli niinku, nämä niin sanotusti poliisi tuli niin Proud Boys ja pilkattiin ihan suoraan, että ja Proud Boysit on niitä Donald Trumpin niitä pahimpia kannattajia, jotka tulee tyyliin aseitten kanssa käy kaupassakin. Ja musta tuli vähän Glenn Powellin fani. Että ihan mä oikeasti odotan, mitä hän tulevaisuudessa tekee. Meidän vitun skrodeen kuntoon ja kaikissa hän näytteli ihan vitun hyvin tässä. Sillä on just tämmöistä tarvittavaa action-sankari-karismaa. Ei ole liian tunnettu vielä. Ja siis se oli samalla hauska, mutta samalla niin kuin on niin kuin myös dramaattinen henkilö tässä. Että siinä on se justiin se perhe on vaakalaudalla tässä ja se pääsee niin kuin mun mielestä hyvin pistämään niin kuin paljon tämmöistä tunneskaalaa siihen, mikä ei välttämättä ole. Esimerkiksi kun me mietitään tämän John Wick-elokuvaa, niin siinä ei välttämättä ole tommoista kyllä. Ja tässä ei ole mitään semmoista, niin kuin, tiedätkö, ammutaan 100 äijää, John Wick. Niin kuin sanottu, niin siis tää on hyvin sidoksissa niin semmoiseen niin kohtalaiseen realistiseen toimintaan. Niin, ja sitten se, että niinku, ei se niinku varsinaisesti tappanut. Sehän räjäytteli paikkoja, että sitten se porukka, joka sinne tunki sinne taloon, niin hän kuoli räjähdyksessä, ei hän varsinaisesti ollut siinä. Ja Josh Brolin. Josh Brolin ihan vitu. Joo, ja siis se on tässä oikein kunnon. Joo, mulla. Kiitos. Kiitos. Sitä saa. No niin, vähän tuli burgeriasta. Aina pitää aina esittää. Niin, siis toi Josh Brolin oli toisessa mun mielestä, mikä on ollut ihan tämän vuoden kärkifilmi, eli Weapons. Joo. Se oli hyvä, mä näin sen jälkeenpäin, mutta ei oltu yhdessä katsoa. Niin. Ja sitten tässä oli muutenkin sillä niin hassusti Schwarzeneggerinkin saatiin tähän leffaan yhdistettyä. Siellä oli semmoisia uuden aallon niitä seteleitä. Uusia dollareita. Niin, uusia dollareita, niin siinä oli pärstänä Schwarzeneggerin hymyilemässä siinä. Ja se on muuten hyvä vielä siinä yhdessä kohtaa, kun ne sanotaan, että tuuthan tänne lentokentälle sitten, että presidentti limittää sut uudeksi saalistajaksi sitten. Ja olisi ollut hyvä, että se olisi ollut Schwarzenegger odottelemassa sitä. How you doing? Okay, where is that guy? I'm gonna salute him. Sitä. Musiikki. Ihan vito. Siinä se Richard lives. Joo. Se oli niinku se huuto oli jotenkin integroitu hauskasti siihen biisiin. Niin Richard lives. Joo, mutta sitten yksi vähän miinustakin tulee. Eli kato, kun siinä alkuperäisessä oli sellainen, että oli niinku jääkiekkoilija, oli moottoripyöräilijä, oli moottorisahan kanssa, sitten oli se sähkömies ja sitten oli se
lentämä. Jim Browni lenteli sillä ihmeen vitun rakettirepulla. Ja, et siinä oli vähän mielinkuvitusta käytetty niissä välivastuksissa. Tässä puuttuu kokonaan tällaiset. Ne oli hyviä nää äijät. Niin. Ne oli vähän tämmösiä niinku Gestapo-tyyppiä. Joo, ja sitten aina kun ne tappoi jonkun, niin ne meni kameran eteen poseeraan. Mä tykkäsin sitä pääjehusta, millä oli se maski päässä. Aika uhkaavaa tuntui näin. Mutta mä oon ihan samaa mieltä, että niinku olisi ollut hauska, jos siellä olisi ollut just tämmöisiä välivastauksia, että hän on oopperalaulaja. Niin. Mutta niinku, siellä jos on joku katsomista lukenut sen Kingin alkuperäisen kirjoituksen, tai kirjan, se oli Richard Bachman nimellä kirjoitettu, niin kertokaa, miten ne on kuvattu ne saalistajat siinä? Mä veikkaan, että tää tulee kanssa sitä kirjasta, että ne on niinku yhdenlaista porukkaa, eikä mitään ne sähkömies, oopperamies, moottorisahamies. Joo. Ja tiedätkö, minkä mä olisin kaivannut vähän kanssa? Mä olisin toivonut, kun tää on Edgar Wrightin elokuva, niin olisi ollut Simon Pegg, tai sitten se Nick Frost, jos on ollut vaikka se taustalla. Niin, olisi kyllä saanut piilottaa ne sinne. Ja... Mutta voi olla, että ne on siinä katsomassa, eikä mä voi huomata. Niin. Mutta mitä täytyy nyt sanoa, niin Edgar Wright, niin helvetti. Se on tällä hetkellä mun mielestä yksi parhaita, Refnin ohella parhaita ohjaajia. Se on niinku, että siis mä todella mielenkiinnolla odotan, mitä hänen jatkoon niinku... Mä en ole nähnyt niitä uusia, siis One Night in Soho ja mä en ole nähnyt sitä. Okay. Ja sitten mä en ole nähnyt Baby Driveria, en ole nähnyt. Baby Driver on hyvä. Sen mä oon nähnyt, mä en ole Sohoa nähnyt. Joo, okei. Mutta siis Shaun of the Dead ja siis Cornetto-trilogia on aina se, mikä mulle tulee ekana mieleen. Ja kyllä tästä lähtien tääkin tulee ekana mieleen. Pitäisikö katsoa se Scott Pilgrim Against the World? Niin, se on kuulemma vähän semmoinen erikoisempi. No ihan mielenkiintoinen, kun mä sanoin, että Edgar Wright ei ole kauheasti paskaa tehnyt. Että mä niinku ihan mielenkiinnolla oikeasti, ja mä toivon pelkkää hyvää äijälle, että oikeasti me tarvitaan tämän kaltaisia ohjaajia, jotka rikkoo rajoja. Että... Joo, ja sitten musta tuntuu, että monesti musta tuntuu, että mitenköhän ne on saanut tehtyä tämmöisen elokuvan niin nykypäivänä. Tää on aika tämmönen semmoinen fuck you. Joo, siis fuck you. Tää vittua koko ajan joka suuntaan. Siis se oli musta hienoa nähdä. Ja ison budjetin elokuva, $110 miljoonaa. Että vittu, mä vuoden alussa kiroiltiin sitä just, että pelkkiä remakeja tulossa tänä vuonna, ja miten vittu kävi? Tämän vuoden paras elokuva sattui sitten olemaan remake. Nyt tulee varmaan pyhä hävästys, mutta mä voin... Yleensähän on semmonen, tiiäksä, sulla on semmonen... Sä oot nähnyt hyvän leffan elokuvateatterissa, sulla on semmonen fiilis, että kova. Mutta mä oon ihan varma, että kaiken tämän hälvettyäkin, niin kyllä mä sanon, että tää oli parempi kuin Schwarzenegger. Ja helposti. Ihan helposti. Vaikka mä tykkään, älkää alkaa kun vittuille, mä tykkään siitäkin tosi paljon, mutta mun mielestä siinä on paljon mun mielestä puutteita siinä. Siis tää oli vitusti laaja. Mä tykkäsin tästä, että se maailma oli iso. Se oli iso ja sitten toi rytmitys oli täydellinen. Mä en äkkiseltään keksin, missä olisi ollut semmonen, että kaikki meni tasapainossa silleen, että toimintakohtaus, rauhoittuminen, taas tulee semmoinen välivaihe, mikä ei ollut ollenkaan tylsä, ja taas toimintakohtaus, rauhoittuminen, välivaihe, mikä ei ollut tylsä. Nimenomaan, siis se oli niin sanottu siis suvantovaihekin, nekin on sellainen tosi intensiivisiä. Niin. Se tarina etenee siitä huolimatta. Ja vitun huippuja hahmoja. Ja... Siis hyvin ohjattu elokuva, kaikin puolin hyvin tehty elokuva ja viihdyttävä ennen kaikkea. Ilman muuta kannattaa mennä todellakin katsomaan. Joo, ja siis toi leffateatteri on muuten semmoinen, että tää oli ihan täydellinen tossa salissa. Joo, Iisense salissa oltiin, eli 4K. Ja tämä varmaan filmille kuvattu. Ainakin siltä se näyttää tosi pitkälti. Se on filmimäistä kuvaa. En voi tästä nyt olla. Joo, ja aivan varmasti hommaan sen itselleni hyllyyn. Mutta tiedätkö mikä oli kaikista jännintä tässä? Tää jätti vähän silleen, että mahtaakohan joku tarttua siihen, että tähän tehdään jatkoa siitä. Niin, ei tää ollut silloin mun mielestä sillä lailla cliffhanger, että ärsyttävällä tavalla. Että mä vähän pelkäsin yhdessä kohtaa, että kohta tulee lopputeksti, se jää kaikki auki. Mutta ei jäänyt. Siis kyllä tässä selvitettiin kaikki, mutta mä mielellään voisin katsoa Running Man 2 kyllä, että joku peli jatkuu taas. Niin, saa nähdä, että se jätettiin sen verran, että saa itse katsoa ja päättää, miten se jatkuu. Helvetin jees kyllä, että mä annan ihan helpot 4 tähteä. Mä annan helpot 4,5 tähteä. Ehkä mäkin annan 4,5 sitten kyllä. Ja ilman mitään kysettäkään, niin kyllä vuoden paras. Ei siis kyllä. Mutta voi olla, että joku oli parempi, mitä meillä on nähty, mutta hei, siis tää on tässä ja ehdottomasti vielä kerran lämmin mahdollisin suositus kyllä, että
Menkää katsomaan, kun kerrankin on hyvää vanhan ajan action-elokuvaa tarjolla. Vai mitä? Kyllä. Olen ylpeä sinusta, että jaksoit katsella tänne asti. Hirveän mammuttivideo kyllä ja toivottavasti näit jotain uuttakin siinä. Se vielä piti sanoa, että muutama filmi multa jäi kokonaan välistä tänä vuonna, mitä on se ehkä halunnut katsoa. Esimerkiksi Sinners, mitä on kehuttu tosi paljon ja sitten oli se Aronofskin filmi, toi Caught Stealing, niin se olisin halunnut nähdä kyllä. Ja sitten oli vielä se, missä näyttelee se Pedro, joka on aina paskalla, niin toi Eddington, niin ne olisi muun muassa ollut semmoitteita, mitä ne nyt vaan jäi välistä, että en ole vielä tähänkään päivään niitä nähnyt, mutta kenties sitten ensi vuonna sitten. Nyt hyvää uutta vuotta ja hei, tää vuosi tehdään taas tästä hienoja. Kiitoksia, että katsoit ja palataan uusissa videoissa sitten, kunnollisissa videoissa sitten asiaan. Moro!